Oikein hyvää uutta vuotta 2008! Tai siis Kusetin 2026. Ja tervetuloa Videospacein uuteen vuoteen. Elikkä periaatteessa samat jutut, vanhat kujeet, mutta vuosi on kuitenkin eri. Ja kyllähän ensimmäisenä sitten ollaan tämmöisessä videopyrssi-lähetyksessä sitten. Mä koitan nyt saada tän äänen. Se pomppas, mä en tiedä, se pomppas toi ääni johonkin hevon pusiin tosta, koska nyt mulla on tää langaton mikrofoni, niin se on nyt tässä niin kun, tiedätkö, mulla on se tossa 3,5 tuuman piuhassa, eli se ei ole USB:llä, joten se pitäisi olla ilman mitään kontrolleja, eikä sen pitäisi kyllä pudota sitten nyt sillä lailla, mitä se on ennen tapahtunut, mutta katsotaan nyt, mitä tapahtuu. Niin, ja nyt kun mä säädin tätä, niin sittenhän täältä multa unohtui kokonaan sitten säätää toi superchatti-laskuri. No se on toi, kun vuosi on vaihtunut, niin ei oikein muista edes kaikkia juttuja sitten, joo, mutta hei, mitäs teille kuuluu? Mä säädän äkkiä ton, miten teillä on vuosi vaihtunut? Ottakaas nyt vähän niin pistän sieltä niin. Tänään tosiaan tehdään sillä lailla, että käydään Videopörssin joulukuun kaupat. 4K:sta aloitetaan, sitten Blu-rayta, sitten DVDtä ja sitten VHS. Vähän traderaakin vilkastaa ja sitten lopuksi sitten katsotaan vähän sitten mitä koko vuotena kävi sitten kaupaksi. Että kyllähän nyt tänään tulee paljon erilaista asiaa sitten kyllä. Se on taattua. Se on aivan taattua nyt sitten. Katsotaan, ettei mulla ollut mulla on tässä Devaus-serveri auki tossa justiin. Mä lisäsin tänään uuden toiminnon tonne Videopörssiin. Elikkä kuten viimeksi lupasin, niin liitä Videopörssi ilmoitus Videospace-julkaisuun. Elikkä sä kirjaudut Videospace-tunnuksilla sinne ja pystyt kirjautumaan sitten sinne sieltä. Ja testasin, että toimii, se oli vähän hazardia pistää just niin kuin tuntia ennen, tai 2 tuntia ennen lähetystä, niin ihan siis tosi merkittävästi uusia ominaisuuksia tonne. Mutta ei siinä nyt niin kauheasti, vähän course-erroria ja environment-erroria, mitä siinä nyt pääsi tulee, mutta ei se nyt niin kamalan katastrofaalista ollut sitten, joo. Puumany on väsyneenä, miten siun vuosi on alkanut? Ihan ok, että ei mitään erikoista ja tosiaan tänään veljenpoika kävi tuossa, oli pari tuntia hoidossa tuossa ja pelattiin vähän Nintendo Switch 2, sillä on semmonen pelikone, niin Street Fighter, mikä se on? Street Fighter 6, joku semmonen. Street Fighter 6, niin se onkin aika haastava peli kyllä, perkele saakeli. En kyllä, vaikka kyllä voisin sanoa, että olin jossain määrin kyllä Street Fighter asiantuntija sitten mitäs täällä nyt näkyy? Joo, okei. Ottakaas nyt vähän tää on nyt jotain ihan hevon pussy-meininkiä näyttää täällä ruudussa. Ihan hevon pusyä. No niin, nyt pitäisi olla kunnolla kuntoon kyllä. Täällä ollaan vähän säädin systeemeitä vaihteeksi tässä jo. Mutta nyt ei pitäisi ainakaan äänen kanssa pitäisi olla ne robot, joks on maailman paskinen. Eikä ole. Ei varmasti ole. En ole tänään itse asiassa, en käynyt ulkona ollenkaan, joo. Siis, mä ajattelin, että vittu, ei siellä tarvi nyt käydä kyllä. Ei todellakaan tarvi käydä ulkona tänään. Ja mulla on vittu polvi vähän kipeä. Mä en tiedä, se on varmaan kipeytynyt tosta, kun on tuolla kuntomatolla vetänyt joka aamu tossa. Että varmaan huomenna ei tarvi kyllä. En vedä kuntomatolla kyllä mitään. Joo. 134 ihmistä katselee, kiva juttu, että olette vielä tänäkin vuonna messissä. On vähän ollut tässä tämmöistä yleisökatoa tässä on huomannut, että ei ollut johtuukohan se joulun pyhistä vai onko mut kanseloitu uuden vuoden jälkeen sitten, että en tiedä mistä johtuu kyllä, mutta eiköhän se, yleensä kyllä tammikuu on vähän hiljaisempi siinä sitten, mutta on kiva, että olet sinä täällä tänään sitten kyllä, joo.
Kävin eilen ja oli kyllä aivan perseestä, sanoo Puumanyö. Niin, ootteko pitänyt uuden vuoden lupauksia? Mitä teillä nyt olikaan sitten kyllä? Hollolassa on -10. Mutta kyllä arpajaispalkintona vielä löytyy pari Skifi-trilogiaa niille, joilla ei vielä ole, tai sitten tavallisia filmejä sitten kyllä. Ville Komonen on saanut paketit. Hei, mulla on 3 pakettia lähettämättä arpajaispaketteja. Mulla on kyllä ne, 1 ei ole pakattu, mutta 2 on pakettu ja pistetty postiin jo niin kuin ilmoitus siitä, mutta oli tänään tarkoitus mennä käymään postissa, mutta en mä sitten mennytkään käymään saakeli, kun oli helvetin kylmää ja muutenkin polvi kipeä tällä, mutta joo. Media kanseloi Vilhon äärimmäisen oikeista mielipiteistä, niin siinä varmasti kävi kyllä. Niin sitä Hei, onko tämä äänentaso ihan hyvä, tiedätkö, että ei säriä eikä mitään semmoista. Pitäisi vähän ehkä pistää hiljemmalle. Tämä uhkaavasti pomppii aina tuo punaisen puolella. Niin kuin sanoin, mä oon nyt tässä, en ole USB:ssä, vaan sitten tässä 3,5 tuuman piuhassa tässä tuossa. Otetaan vähän gainia pois, että se ei ole ihan tossa, nyt se oli varmaan vähän liikaa pois. Nyt olisiko siinä ihan hyvä? No niin, joo. No niin, kai se on ihan hyvä. Ghost Dog menee katsomaan Park Chan-wookin uutuuselokuvaa. Mikäs se semmonen on kyllä? Ihmiset tehneet uuden vuoden lupaukset, eivät katso rivoja live-striimiä. Nyt kai mä fullsia arvointoihin. Ainoa fullsi, mitä mä voisin pistää tuohon, olisi toi Manhattan Baby DVD, mutta se sulla varmaan Ville Kommonen jo on. Ei mulla nyt ole fullseja tässä poistettavissa mistä antaa kyllä. Mikrofonina siis on ihan langaton mikrofoni, mikä mulla on ennen ollut, mutta siinä on ennen ollut ongelma se, että se putoo tuosta USB:stä. Mä joudun aina irrottaa ja pistää se takaisin, että se toimii. Mutta nyt kun se on tuossa 3,5 tuuman piuhassa kiinni, niin siinä ei ole mitään USB-kontrollia, että se on suoraan äänikorttiin kiinni, niin sen pitäisi toimia kyllä, ainakin putoamatta kyllä ihan hyvin kyllä. Saa nähdä kuinka kauan tipaton tammikuu kestää. Hyvin se kestää. Nyt mä pistän tällä rennosti roskapönttöä vasten ton toisen jalan, missä on kipeä polvi. Ja sitten aletaan käymään itse asiaan, eli joulukuun videopörssikaupat. Haluatteko, että tehdään sille, että niin kun käydään 4K, käydään joulukuu ja sitten heti perään niin kun 4K-vuosi, vai ei? Kyllä me tehdään sillä, että käydään ensin niin kun osasto kerrallaan. Se ei kauheasti ollut, koska joulukuu on aika hiljasta aikaa tuolla lopussa. Niin tehdään ensin, että käydään se joulukuu läpi ja sitten käydään vuoden kovimpia kauppoja jo. Ja lopuksi sitten vapaata selailua. Kyllä tässä on ihan sikana kaikkea. Don't worry, että kyllä tässä varmasti puhuttavaa riittää, kyllä. Ja morjesta Kimmon leffavlogi sitten kanssa, niin. Onko mitään uusia kanavia perustettu sit lähiaikoin? Nyt kova tyyppi, joka pystyy katsomaan uuden Toxikin. Joo, kyllä se tuli katsottua. Joo. Miksi Einari Keskiauho näytät keskisormea? Kaima perkele. Mikä Ville miestä on paras kalkkuna ikin? No, mulla ensimmäisenä tuli mieleen toi Death Promise. Elikkä uhkaava kosto. Se on ihan sika hyvä. Mä tykkään siitä. Mutta ei se nyt välttämättä paras ole, mutta se nyt tuli ekana mieleen kyllä. Joo. Noniin. Jes, mutta otetaan viskiä sitten, jos tulee superchatteja ja sitten arvontaa. Ja lopuksi sitten kuitenkin supersäkkijäsenten arvonta kaikista huolimatta sitten kyllä, johon kaikki on sitten yhdellä äänellä mukana. Sitten kyllä te tiedätte, sama meno jatkuu kyllä. En ole katsonut F1-movie. Enkä ole katsonut vielä Manhattan Babyä, mutta äkkiähän mä sen tosta katoin. Tai siis mä nähnyt sen joskus ja se oli ihan paska siis, mutta mä oon nähnyt sen vaan sen leikatun VHS. Että mä en ole DVDtä nähnyt kyllä sitten. Stranger Things Netflix-sarjasta. Juu, en oo kattonut, enkä katso. Siis se on ihan, that's for damn fucking sure, että mä en sitä aio katsoa kyllä. Joo. No niin, mennään videopörssiin ja nyt sitten herrat ja naiset sieltä menkää siihen live videopörssi
.com kautta live, tai tuosta viivakoodista, mikä näkyy tuossa, tai QR-koodista, siitä pääsee siihen osoitteeseen. Ja jos kaikki toimii hyvin, niin sen pitäisi mennä koko ajan sitä samaa, siis se pitäisi samalla lailla mennä nämä sivut vaihtua, mitä mä tässä ohjelmassa vaihtelen. Että jos haluatte semmoista kokeilla, niin koittakaa ihmeessä kyllä. Katsotaan, onko tämä nyt sitten online, tämä nyt sitten, että tämä vaihtelee. Sitä en vielä tiedä, mutta kohta se tiedetään. Mutta siellä on nyt siis uutuuksia on tuolla Videospaceissa, eli siellä on nyt tämä Videospace-nappi. Eli sillä pystyy kirjautumaan sitten tuonne, mä en voi näyttää sitä nyt tässä, mutta jos sulla on Videospace-tunnukset, niin sä voit kirjautua sillä ja sitten liittää Garbage Pail Kids The Movie Videospace-julkaisuun sitten. Tehdäänpä se heti tässä. Mä näytän sen. Te ette näe, mitä mä tässä teen, mutta nyt on liitetty se. Ja kun toi refreshataan toi ikkuna, mentiin nyt tohon toiseen, mutta nyt kun se refreshattiin, niin huomaatte, että siellä on nyt linkitetty Videospaceen tämä. Kuka tahansa Videospace-tunnuksilla voi tällä hetkellä tehdä se ja poistaa, jos tulee moka, mutta sitten voidaan myös poistaa, ei voi muiden tekemiä ilmoituksia poistaa siinä, mutta joo. Mutta se, noin niin kuin skannasin QR-koodi ja pankkitili tyhjeni sekä neitsyys meni. Eli se toimii juuri niin kuin sen pitääkin. Hyvä soijamakkara. Joo. Mutta ensimmäinen videopörssin kauppa on sitten tämmönen kuin Garbage Pail Kids. Ja satuin huomaamaan, että Henkka Alterstream Mediasta teki videon tästä, eikä kamalasti pitänyt tästä kyseisestä VSU-julkaisusta, mutta mä kyllä jossain määrin tykkäsin tästä. Tää oli just semmonen typerä elokuva, mitä mä ajattelin. Siis tyhmät maskeeraukset, vaikka ne on John Carl Picklerin, on tavallaan semmonen niin kuin hälläväliä asenne tässä elokuvassa ja hyvät musiikit, se täytyy kyllä sanoa, että vähän niin kuin Beverly Hills Cop musiikit ja tykkäsin siitä. Tavallaan nyt aika lälläri elokuva, ei tule missään vaiheessa olemaan mun suosikkielokuva, mutta sanotaan näin, että juuri sellaista, mitä 3 tähden 5, mitä odotinkin. Ja tässä on tosiaan tää hieno VSA-julkaisu. Ja 50 on about semmonen, mitä sä olisit osta heti hintaan myös. About postikuluineen, niin Videncard Syndromastakin maksanut sitten. Semmonen oli myyty sitten 18. päivä joulukuuta sitten, juuri ennen juuri ennen joulua sitten, joo. Sanokaa, jos käytätte tätä QR-koodia, niin toimiiko se teillä sillä lailla, että se muuttuu tää sivu. Pitäisi aueta myös tämä iso ruutu siellä sitten ihan automaagisesti sitten. Joo, hyvä. Mutta semmosella käynnistetään tää lähetys sitten ja fucking on. Hei, mä unohdin muuten vaihtaa ton scrollaavan teksti. Mennään vaihtaa se nyt tässä samalla kun ollaan toi scrollinen, niin. Joo, se on toi. Eli videopörssi, oliko se nyt 48 sitten jo? Videopörssi. 48. Oh yeah. Ja huomenna niin videotalkissa sitten Vinegar Syndrome, toi Members Week on käynnissä. Katsotaan vähän huomenna sitten, että mitä Vinegar Syndrome viime vuonna julkaisi. Mä käyn läpi jokaisen julkaisun ja niin kuin sanon, että tää on siis live-lähetys, niin sanon, että oliko se kannattavaa olla hyllyssä. Ja katsotaan, miten ne pinkat menee sitten ja katsotaan sitten, tilaanko mä sen ensi vuodelle tämän sitten monthly subscriber, yearly subscriberin sitten, mikä maksaa sen 1 000 €, vähän reilu sitten. Joo, katsotaan. Vinegar Syndrome tulee kyllä nykyään liikaa tätä 2/3 tähden 5. No on vähän kyllä samaa mieltä, mutta katsotaan huomenna, miten ne puntit menee sitten. Joo. Jees, no niin, jep. Sitten mennään eteenpäin. 185 ihmistä katselee. Hyvä juttu, oikein hyvä juttu. 4K-julkaisusta sitten vielä muutama. Tässä oli Dark City. Multakin löytyy tämä. Limited Edition. Hieno edition kyllä ja
Itse asiassa täytyy kyllä sanoa, että tämä leffa oli paljon parempi, mitä mä muistin. Että mä olin vissiin nähnyt vaan viimeksi niin kuin elokuvateatterissa. Ei se mun mielestä mikään klassikko, mutta tavallaan niin kuin visuaalisesti tosi kiinnostava. Ja mä en ollut ikinä nähnyt tuota Director's Cuttia, mikä siis huomattavasti on parempi. Siis siellä on pieniä lisäyksiä, tai pieniä muutoksia, mutta huomattavasti parempi. Eli se theatrical cut alkaa sillä kohtauksella. Käytännössä selitetään kaikki, mitä sen elokuvassa tapahtuu. Mutta siinä Director's Cutissa ei ole sitä intro ollenkaan. Se on huomattava parannus siihen kyllä. Hyvä Kimmo laitto peukkua tälle livelle. Tehkää kuten Kimmo. Pistäkää livelle peukkua kyllä. Stranger Things on ollut väsyttävä jo monella kaudella, mutta viimeinen on ihan omaa luokkaansa. Joo, siis... Joo. Mä oon varmaan kertonut tämän aikaisemminkin, mutta mulle kyllä piisasi se Stranger Thingsin 3. kausi. Se oli vittu niin tervajuontia, siis niin vittun paskaa kuin vaan olla. Mutta mä ajattelin, että katsotaan tää nyt loppuun, kun nyt kerta ollaan aloitettu. Ja sitten kun se loppuu, mä otan vittu, that's it. That's fucking it. Ei enää koskaan. Never. The old man left the house. Never to return. Joo. Mutta joo, 50, 52 € ja 1 huutaja on ollut siinä sitten. No, miksei se muuten näytä tuota huutajaa, en tiedä. Mutta kuitenkin siinä on semmonen. Ja tässä ei ole kauhean montaa. Ei, no Showgirls, joo, Verhoeveni 54 €, ihan passeli hinta. Tää on hyvä julkaisu tää VSU. On se mulla tossa, mutta en mä sitä nyt tähän esiin ottanut sitten kyllä. Niin joo, Dark City 4K meni tosi nopeasti, kyllä myi loppuun, että se täytyy kyllä mainita. Se oli hyvä, kun huomioit siitä. Mä joudun ostamaan sen käytettynä jälkeenpäin, koska en painanut liipasinta. Ja nyt sitten, jos joku siellä empii Hardboiledia Arrow-videolta, niin mä veikkaan, että se on semmonen, mikä myy ennen loppuun, ennen kuin se edes julkaistaan. Tiedätkö? Että jos se meinaa tostaa Hardboiledi, niin ehkä kannattaa toimia heti. Siis puhun Arrow-videon julkaisusta kyllä. Oskari Valtonen on menossa saunaan. Hyvää iltaa, Oskari Valtonen kyllä, joo. Joo. Miss 45, se on kans kyllä helvetin hyvä julkaisu, kyllä. Sitten tässä oli kans hyvä Arrow-videojulkaisu. Nämä on just tämmöistä 50. Nämä on hyviä limited edition julkaisuja. Eli Silence of the Lamp. Mulla kyllä oli se Kino Lorberi, mutta epäilemättä tämä on parempi julkaisu, tämä Silence of the Lamp. Ja on muuten saakeli, että on kyllä hyvä filmi, ei siitä mihinkään pääse. Se on ihan taattua totta kyllä tämä. Dark edelleen Stranger Things herättää huomioon. Tutipuntti sanoo, että ihan liikaa draamaa ja hahmoja ja tosi paljon plot convenience paskaa kyllä. Onko parempi kuin Tuhrihampa? En tiedä. Mä oon siis vittu en muista koska olisin Tuhrihampaat nähnyt. Ihan vitun paskaa varmasti. Hei, tää muuten pitää tilata jossain vaiheessa, tää Intruder. Tää on Saksan julkaisu, 4K, eli Scott Spiegelin Intruder, onko se nyt sitten 35 € uutena siellä, Retro 63, kun se on sitten .de. Niin sieltä noita voi tilata, niin tässähän on se hieno juttu, että tässähän on myös suomenkieliset tekstit. Se lukee täällä, että Untertitel, Deutsch, English, Italiens, Finnish, lukee täällä. Ei ole Swedish, mutta jostain syystä on Danish ja Finnish, mutta ei Swedish. Yes, torille, torille, satana, ruottipoika jäi ilman Intruderin tekstitystä. Paljonko Ville maksoi tuosta Painainen Elm Street 4K elokuvaboksista? Se oli vissiin, kyllä mä sen siinä videolla sanoin, mutta oliko se niitä postikuluineen, siitä tuli hintaa yhteensä joku 99 € tai jotain semmoista. Ihan ulkomuistista heitän nyt ton jo. Tässä onkin hyvää dialogia, joo kyllä. Ai oisku on saunassa nyt. Hei oisku, sä oot yksi niistä, kenen paketti mulla on vielä arpajais. Oliko se nyt sitten jouluaaton lähetyksestä, niin se on mulla tossa lähettämättä vielä, mutta pakattu on ja tulossa kyllä. Että. No niin, Jaate Sakari, niin huomasin vasta nyt, että täällähän on taas meihemi päällä. Kyllä, ei mitään taukoa olla pidetty tässä, enkä niin sanonutkaan. Janne S. siellä on jo huolissaan, että etkö meinaa ollenkaan pitää talvitauko. No ei nyt oikeastaan. Ei kai, ei mulla nyt sillä. Jos te jaksatte näitä katsella, niin mä jaksan näitä tehdä kyllä. Joo.
Elm Street Boxissa ei ole siis muissa ollenkaan tekstitystä, paitsi tuossa, tai siis suomeksi ei ole tekstitystä muissa kuin ensimmäisessä. Älä kysy miksi. Sitten muutama, niin nämä kyllä löytyy. Nämä löytyy mullakin, just ihan samat, ei kun ne ei ole, mulla on ihan Nordic-julkaisut näistä, mutta siis näähän on niin vitun DNR raiskattuja julkaisuja kyllä. Nämä on näitä just niinku ihan alkuaikoina Blu-ray, 4K Blu-ray julkaisuja, että nämä on ihan paskasti tehtyjä julkaisuja kyllä. Siis kuvanlaatu ei ole mikään hyvä kyllä näissä. Ja tässähän on justiin se, että saa nähdä, pitääkö huhut paikkaansa, että nyt tulisi oikeasti, Disney on työstämässä sitä, Theatrical Cuteista ollaan työstämässä sitä Special Editionia nyt, varmaan, jos se on tulossa oikeasti, niin veikkaisin, että se julkaistaan May the 4th, eli May the 4th be with you, eli toukokuun 4. päivä sitten. Se olisi kyllä hienoa. Mä lupaan ostaa nekin, sit vaikka en ole mikään suuri Star Wars-fani olekaan, niin moneen kyllä voin kyllä ostaa ne. No, vittu, mä en vittu voi sietää sitä. Se kohtaus, missä ne menee sinne, vittu, mun on pakko kelata se tai hypätä chapteri. Eikö se ole siinä Jedin palussa, kun ne menee sinne baariin tai sinne Jappatehutiin, että siinä on se musiikkiesitys, missä on se vitu äijä. Se vitu olio, millä on ne isot pusuhuulet. Siis mä en pysty katsoa sitä, se on niin vitun kuvottavaa paska. Ja siis se, että siis, kun ne vittu menee sinne Tatooinille ajaa sillä liidokilla, niin minkä takia siinä on pakko lisätä semmosia vitun kohtauksia, että joku astuu kamelin paskaa. Siis ne CGI-hahmot. Minkä takia? Se on establishing shot. Niin sä oot tehostanut, George Lucas on tehostanut sen sillä lailla, että se on pistänyt sinne CGI-tyyppejä, jotka niinku oikein kerjää huomioon itselleensä. Siis semmoisia niinku sketsejä CGI-in. Joo. Kyllä, mutta katsotaan. Mutta 60 on mennyt ostaa heti hintaan sitten 26. päivänä, eli Tapanin päivänä sitten tämä setti sitten. Sitten, no tässä näitä ulkomaisia, mennään niitä ohi oikeastaan, en mä tiedä tästä sitten. Tää on näitä umbrelloja, mutta puhutaan vaikka tästä Dogmasta. Tää oli mulle ihan niinku helppo pääs kyllä tää Dogma, että vittu, mä oon joskus sen nähnyt sen DVD ja mun mielestä se oli ihan vitun paska, niin se ihan vitun ärsyttävä paska. Mun pitäisi katsoa ehkä se uudestaan. Mutta en kyllä ole nyt ostamassa sitä uudestaan. Tiedätkö? Mä tiedän, että sillä on faninsa, mutta tää oli just tämmönen, tiedätkö, että Jesus is cool, uskonto on cool ja se on jännittävä asia. Siis mä en voi sietää semmoista. Mä en pysty, tämä ei sovi mun maailmankatsomukseen kyllä. Mutta Jaate Sakari, kyllä on tiukkaa, jäykkää suuhun jos löytyy. Vuoden ensimmäinen superchatti, onneksi olkoon. Miltäs nyt tuntuu Jaate Sakari sitten? Minusta tuntuu ainakin helvetin hyvältä. Vielä on Singletoniakin vielä jäljellä sitten kyllä, niin oi. Oh yeah. Oh mama, vuoden ensimmäinen viskihörppy tekee hyvää. Uskokaa tai jälkeen. Joo, siis mä olin uutena vuotena ihan kiltisti kotona kyllä, että kattelin, mitäs mä kattelin, pari filmiä taisin kattoo, en käynyt missään, ei ollut mitään, ei ollut ketään missään, kukaan ei kaivannut mua yhtään missään, niin en mä sitten mennyt yhtään mihinkään. Joo, Dogma 4K meni heti Umbrellolta loppuun, oli ilmeisesti odotettu julkaisemuna. No siis mä tiedän, että se on yleisesti, siis ihmiset jostain syystä tykkää tosta tosi paljon, mutta ehkä mä katson sen joskus uudestaan. Olen pahoillani, jos nyt tuli taas kärkästä tekstiä, mutta se on yleensä meikäläisen tyyli. Mutta semmoinen muistikuva mulla vaan on, että en tykännyt. Tullut vuosi tuntuu auringon kierrolta ja kierrolta. Näin uskonnossa kasvaneena voin kertoa, että uskontoon liittyviä elokuvien edellinen vaivaannuttava katsoja. Voin kuvitella jo. Hei, otan osaa. Vähensin pari Jeesus-pistettä sinulta kommenttiesi vuoksi.
Hei, siellä on Halloween Jack. Welcome to 26. Mitä mieltä Book of Ilaista? Joo, ihan vitun paska. Ihan vitun paska. Joo, ihan vitun paska. Ja Vanska, hei, hyvää iltaa. Jatkettiin viimeksi Miami Vice maratonia. Viimeksi katsottu oli Golden Triangle Part 2. Niin, siis joo, mä aloin miettiä sitä korealaista action-filmiä, että oliko sitä kakkonen, mutta joo, siis Miami Vice, joo, se oli hyvä jakso kyllä. Soita livenä Apassille. Mitä mä sille sanon? 5 euroa, Villiko. En mä nyt taida, kun se on vielä siellä reissussa, niin en mä taida nyt soittaa kyllä. Ei me oikeastaan kenenkään kanssa mä en ikinä soittele enää. Soittelet se puhelimella kenellekään. Niin. Ainoat ihmiset, joita mulle soittaa puhelille. Mutta hei, kiitos Ville Kommonen kuitenkin, kiitos. Ainoat ihmiset, mitä mulle soittaa puhelimella on veljeni ja sitten äiti. Ei kukaan muu oikeastaan. Ja sitten kaikki joku vitun puhelinmyyjät, saatana. Ande Silver 1233, come on Rattel, come on, vuoden eka Rattel, come on. Joo, Red State oli aika hyvä, sen mä muistan kyllä. Red State. Risti ja linkkuveits, en oo ikinä kuullutkaan uskontoleffoista semmoiset. Joo, lähinnä me chatatään kyllä WhatsAppissa ja muualla sitten kyllä. Hei, vuoden viimeinen Ultra HD, eli Hyvät, pahat, rumat dollarin trilogia. Mielestäni tämä on kyllä viime vuoden ehkä parhain, ellei paras julkaisu, niin kiistatta parhaimpia julkaisuja. Ja eikö se ollut niin, että toi HPR Limited myi heti loppuun, tai siis ennen kuin julkaistiin. Mä en tiedä, onko noita dollarsia ja few dollars, onko niitä jäljellä enää. Mutta tässä on myyty sitten koko paketti, ja sehän on helvetin hyvä paketti kyllä. Mutta 160, nimittäin uutena 35 puntaa Arrow-videolta, että siinä on tullut vähän huutonetti, out of print lisää kyllä, ja se on oikein meininkä. Se jumalauta Vihtori Simberg, että 5 € luvassa on kovat taista rahoitteetilla varmasti tänäkin vuonna, ja kohta paukkuu, saattaa Vihtori Simberg, oi. Ja Juuso Paakko heittää lisää viskiä, kiitos arpajaispakettia, tuli haettua eilen postista, joo. Okei, lisää viskiä kaadetaan sitten, joo, Juuso Paakko ja Vihtori Simberg. No tässä on kyllä jo ennestään, mutta eikä on parasta juoda nopeampaa kyllä, joo. Joo, siis mä en voi sietää End of Days. Se on ihan vitun paska. Siis siinä on ihan hyviä visuaalisia juttuja kyllä, mutta siis se mitä se elokuva oikeasti sisältää, niin ei saatana kyllä paska. Ja sitten on Freakazoidi. Freakazoidi on ollut nytten 67 kuukautta jäsenenä ja hyvää alkanutta vuotta. Hyvää alkanutta vuotta myös Freakazoidi. Se oli viime vuoden joulukuun 4K Ultra HD, ja hei mä tajuan, että tässä ei ollut kuin 3 viikkoa välissä, ja sitten siinä on ollut myös joulu välissä, joka on varmaan perinteisesti hiljaisempaa, mutta ei se mitään, nyt ei seuraavan kerran, sitten on taas pitkä aika tulee sitten seuraava videopörssi, niin tämä onkin aika nopeasti tuli nyt se edellisen jälkeen. Mennään sitten ihan seuraavaksi Blu-rayhin sitten, ja suomalaiset Blu-rayt tässä nyt sitten katselussa. Ensinnäkin aloitetaan tästä. Death Wish nämä 2-5. 68 €, eli nämä on nämä suomikantiset, nämä väkivallan viholliset. Tietäkää se, että väkivallan vihollinen 2 on leikattu versio, se on R-rated versio, siitä puuttuu huima määrä raiskauskohtauksesta. Mutta jos se ei harmita sinua, niin silloin se on ihan hyvä julkaisu kyllä. Joo, 68 € tässä tämä kyseinen setti, ja sillä on hyvä aloittaa. Mulla saattaa olla yksi erittäin kova, tai nyt onkin yksi erittäin kova videopörssi uutuus Blu-ray-hinnoista. Ihan kovimpaan kärkeen menee sitten, että stay tuned. Sitten onkin
Okei, import-paketti. Eli tässä on Stallone, Over the Top, Incubus, Prisoner of War ja Raven. Alright, eli ai tässä on aika helvetti. Se on 19 leffa. Okei, tää on kunnon paketti. Tässä oli vaan noin vähän kuvia, sit toi ottaa 5 kuvaa tuolta. Tässä on ihan hyviä kyllä. Mutta joo, ei nyt mennä ohi leffapaketeista sitten kyllä ja mennään seuraavaan. Hei, nyt on kerrankin semmonen, mikä multa löytyy kyllä. Joo. Mitkä on sinun Deathwish-suosikit? No, me tehtiin kyllä video näistä. Kyllä se on ihan selvästi on. Deathwish 3 on kyllä. Dollar Trilogy on toka kovin. Zombie Flesh Eaters on ton. Zombie Flesh Eaters on Ville Komosen mielestä kovin. Ai siis mitä, onko Italiassa julkaistu Contamination 4K? Onko? Herranjestas. Mitä mieltä, Ville, olet Stallonen Over the Topista? Mun se on paska elokuva. Ihan oikeesti. Mä haluaisin tykätä siitä, mutta se on ihan vitun tylsä paska. Se on kuin Karate Kid, mutta niin kuin, tiedätkö sä, vaan niinku rekkakuskilla ja kädenväännöllä. Niinku. Siis I'm very sorry, Mr. Stallone. Mä haluaisin tykätä sitä enemmän, mutta en pysty. Hei, Samuel Tre, 10 kuukautta on ollut Supersäkki jäsenenä. Ei katkenut vaikka YouTube-varoitu. Hyvä, Samuel Tre, hyvä. Ja hei, menin sikaisen Ristilä ja Linkkuveitsellä. Tarkoitin elokuvaa Juokse poika juoks. Kuule, en ole nähnyt tätä kyseistä elokuvaa. Tai ainakaan muista. Mä muistan, että meidän piti joskus, tiedäkö, peruskoulussa lukea tää kirja. Ja se äijä, mikä oli sen kirjoittanut, niin se tuli sinne puhuun. Siis mä tiedän, että se puhuu englantia. Eikö se ole joku meksikolainen äijä? Ja se tuli laulaan sitä jotain Jeesus-laulua. Ja mä muistan, että vittu, tää vitutti saatana. Mene vittuun. Se juokse poika juokse, se on niinku hyvä siinä alussa. Niin kauan kuin ei ole Jeesus-juttuja. Mutta sitten menee vituiksi kyllä ja nopeasti. Sitten kun tulee Jesse-kuvioihin saatana. Over the Topissa on hyvät juustoiset musat. Leffa on kyllä haalea vettä. Joo, ihan samaa mieltä. Siis niinku, mä haluaisin tykätä sitä, mutta kun ei lähe, niin ei lähe. Joo, ei lähe, niin ei. Mutta joo, oliko siinä Vincent D'Scolan musiikit, vai oliko se eikä siinä Giorgio Moroderin musiikit ollut? Vince D'Scola varmaan taisi olla. Milloin se Tenet tulee paskasaavissa? Siis voi vittu, mä haluaisin kyllä Tenetin nähdä paskasaavissa. Vittu se oli paska. Karatekit käteenvedolla. Noniin, mutta hei, mennään eteenpäin sitten ja kuulkaas, sitten tulee vanha kunnon klassikko, Piina. Elikkä Piina on myyty sitten sieltä 89 € sitten ja mä linkitin sen Videospace-julkaisuunkin. Eikö 91 €, anteeksi. Ja siitä ei ollutkaan tältä vuodelta taida olla aikaisempaa Blu-ray-merkintää tästä, mutta kuitenkin te tiedätte, että Piina on ollut vaikka kuinka monta kertaa videopörssissä. Olisiko tää 91 aika hyvä semmonen keskihinta, mitä siitä on maksettu, että en nyt muista automaattisesti ulkoa tätä. Mutta voidaanhan me katsoa tästä, te ette näe tätä, mitä mä näen täältä, jos mä näen mitään tästä. Mikäs siellä nyt tökkii? Aha. Joku saatana. Vittu. No. Mikähän tässä nyt configuration error.
äsken toi toimii ihan hyvin. Mutta 10 kuukautta Kummidus on ollut kanavan jäsenenä. Hyvää iltaa kaikille. No hyvää iltaa Kummidus. Hyvää iltaa Kummidus. Ja niin, tosiaan vielä Rob Reinerille sitten kyllä rauha hänen sielulleen sitten kyllä. Se piti vielä sanoa tästä kyllä, että näinhän siinä kävi. Hieman ikävästi kyllä. Joo. Mennään eteenpäin sitten vielä Blu-raysta. On tossa vielä muutama. No joo, James Bond-boksi satasella mennyt. Onko se kaikki noin Suomi James Bondit sitten jo? Mutta ohitetaan filmipaketit, Marvel-paketit. Nyt sitten tulee viimeinen Blu-ray sitten ja ai jumalauta. Mun mielestä ei ole ennen ollut videopörssissä tätä. Ja aika lailla menee ihan kärkihintoihin suomalaisissa Blu-rayissa. Go! Ei juman kautta, go! Elikkä oliks tää 2000... Mä muistan, mä oon nähnyt tän elokuvateatterissa ja ei tää nyt mikään kauhean hyvä filmi ollut. Semmonen, joo, kai se nyt katto niinku, mutta ei kyllä kauhean hyvä. Ville Komonen heittää 5 €. Ei, Rusplay julkaisi Contamination spekkuversiona. Hivenen parempi kuin Arrow. Ahaa, joo, että se on Blu-ray-julkaisu. Mutta Go on sitten myyty niinkin kova hinta kuin 180 € 50 lähtöhinta, 180 nyt on tuohon pistetty sitten. Ja siis Go on tämmönen, miskä se sanotaan, semmonen niinku, tiiäksä, 90s elokuva sitten ja miten toi nyt sitten sanois, 90s elokuva ja semmonen niinku yhden yön kujanjuoksuelokuva. Tästä on niinku 1 000 000 vuotta, kun mä oon viimeksi nähnyt tämän. Siis mä oon nähnyt tän elokuvissa ja olin sillä, että joo, ihan joo, kai se nyt kattoo. Mutta niinku, en mä itse asiassa suoraan sanottuna, mä en edes tiedä, että tästä on suomalainen Blu-ray kyllä. Mutta semmonen löytyy Suomi-kansilla ja siitä on maksettu kyllä ihan jäätävä hinta kyllä. No niin, Svedkin sanoo, mitä paskaa, itselläni juuri tuo Go Blu-ray ja näkyy olevan Suomi-julkaisu. Joo, ei se nyt varmaan paskaleffa ollut, mutta siis semmonen niinku, ihan joo, mutta siis mä en olisi ikinä niinku olettanut tämmöstä hintaa tälle elokuvalle kyllä, mutta tietäkää se, ja myöskin sitten toi Svedkin, niin jos se on hyllyssä, niin siitä saattaa saada oikein rahaa kyllä. Mutta tässä on ollut 79 huutoa ja 5 eri huutajaa. Se tarkoittaa sitä, että siellä on potentiaalisesti 4 huutajaa, jotka voi sitten maksaa tästä ihan hyviäkin hintoja sitten kyllä. Joo. Huhhuh. Jäätävä hinta. Born American. Mitä sä tarkoitat, Jaatesakari? Siinä oli Blu-rayt. Katsotaan sitten seuraavaksi vielä joulukuun DVDitä. Mun mielestä täällä ei ole mitään kauhean erikoista. Että te tiedätte sen, että näitä sarjoja taas oli paljon kyllä tässä. Tähän jos muistatte, niin tänhän mä myin. Elikkä, hetkinen, mitäs nyt tuolla tapahtuu? Toi vaihdu toi ruutu tuolla. Jaha, mitäs fuckheadia? Mitäs fuckia täällä tapahtuu nyt sitten enää tohon? Otetaan tosta toi. Mitäs fuckia? Mutta Daryl, nyt puhun täältä Darylista. Ei se nyt vaihdu enää. Elokuva ei siis ole paska. Ihmettelen, että tämäkö joku harvinais. Niin, sitä mäkin ihmettelen kyllä. Siis todellakin vahvasti, että. Eiköhän toi nyt toimittaa sen.
No nyt se toimii. No niin. Eli Daryl, niin tämänhän mä myin joskus sitten mä en millään muista, että millä hintaa mä tän myin tän Darylin kyllä. Mutta kyllä se meni aika kalliiseen hintaan. Mutta Daryl ihan, no joo, semi-ok elokuva, että tämmönen kasaritieteisseikkailu, missä pikkukillejä on kyllä. Daryl Hanna. Ai jaha, se oli tajunnan virtaa se jäätävä hinta, jäätävä polto. DVD, paras osia, sanoo Halloween Jack. Joo. Siinä oli Daryl, ja se oli tosiaan 60 myyty 22.12. Ja tietysti sitten Blondi tuli taloon. Mikäs voisi olla mukavampaa kuin Blondi, joka tulee taloon? 11 DVDtä, 65 €. Joku on ostanut sitten 17.12. Toivottavasti se on saapunut ennen joulun pyhiä, niin nyt on varmasti katseltu koko DVD-paketti. En muista, että mä olisin ikinä katsellut yhtäkään jaksoa Blondi tuli taloon elokuvaa tai ohjelmaa, mutta kyllä se joo, muisteli sen, että tää oli suosittu sarja silloin back in the day kyllä joo. Joo. Oliks tää muuten tää muija, joka on tässä kannessa, niin eikö toi ole salkkareissa tää vasemmanpuoleinen? Jos nyt oikein muistan. Pitäis soittaa Raulille, että tiedätkö, koska Rauli tietää kaiken salatuista elämistä. Sitten 14.12. tietysti Hovimäkeä on ollut kyllä jo. Metsoloissa, okei, no ei se sitten ole salkkarissa jo. Mutta Hovimäki, te muistatte tän, että tämähän on myös sikakovaa hintaan kyllä, mä en tiedä miksi, mutta nythän siellä Hovimäkeä on myyty jälleen kerran. 65 € ja tämähän on, montako jaksoa tässä nyt sitten on, että 3 viimeistä tuotantokautta. Okei. En ole nähnyt yhtäkään jaksoa kyllä jo. Minkäs elokuvan juontaja suosittelisi mun katsovan huomenna? No mä en tiedä mitä vaihtoehtoja sulla on. Onko sulla joku Netflixi vai mistä sä niitä leffoja katot sitten? Suomi-sarjoissa on jännä, että mitä halvemmat tuotantoarvot, niin sitä suurempi kulttimainen hinta. Niin. No halvoista tuotantoarvoista puheen ollen, niin tässä on jälleen kerran, ei videopörssiä ilman Uuno Turhapudo täydellistä kokoelmaa. Kyllä 70 on maksettu. Ja jälleen kerran mä sanon taas, että ei se ole paha hinta 20 elokuvasta, mutta sanotaan näin, että se on aika kova tuomio sitten kyllä, jos sä joudut katselemaan 20 Uuno-elokuvaa, niin se saattaa olla mielenterveydelle vahingollista kyllä niin kuin tiedätkö. Todellakin pahemmalla kaavalla sitten. Katsele Anne K, katsele toi Salo Sodomaan 120 päivää. Ei ole täydellinen Uuno-kokoelma. Peli puuttuu, se on aivan totta. Vain peli puuttuu. No sepä se. Vitsi kun pystyisi katselemaan videopörssiohjelmaa, tiedätkö niin 15 vuotta aikaisemmin ajassa. Niin jos sä pystyisit katsoa vuonna 2010 tai 2005 vaikka, niin sitten voisi katsoa tätä, niin sieltä voisi napsia ja tehdä hyvät sijoitukset sitten 2020. Ai niin, meillä on 2026 vuodessa sitten jo. Siis no mä en vittu, okei siis, joo mä en tiedä, että oliko Uunot halpoja elokuvia, mutta voi olla, että Loiri kuittaisi niistä aika paljonkin rahaa sitten, mutta ei ne ainakaan tuotantoarvolta, jos puhutaan tuotantoarvoista, niin ei niissä kyllä se kauheasti kyllä loista, mielestäni. Hamptonin mikä on Hampton? Siis Hämeenlinna vai? No mikä Hampton?
Joo, mikäs tää tämmönen Tarzan Collection on? Elikkä 73 €, 17.12. on Podista myyty tämmönen Tarzan Collection. Mä en oo ennen nähnyt tämmöistä collectionia. Mutta näkyy, tää on varmaan Scandiboxi sitten siinä, että joo, tää on tanskalainen julkaisu. Että mä en tiedä, onko tätä Suomessa julkaistu edes tätä, mutta siinä on joku halunnut oikein kovaa sitten suomiteksi tätä boksia ei liiku missään. Eli niin siis sanokaa, onko tämä julkaistu suomalaisilla kansilla sitten, että on peltiboksi. Mutta anyway, joo, en tiedä siitä, mutta sen mä tiedän, että en mä kyllä ostaisi kyllä 73 € kyllä. Onko Ville katsonut milloin viimeksi veturimiehet heiluttaa? No, varmasti 30 vuotta sitten. Suomi-boksi Weissmullerista taisi mennä just kovemmalle. Ahaa, eli siitä on Suomi-boksi. Tarzan nyt on harvinaisen. Tänään löysin pari Suomi-tupla DVD-euroa. Hienolla on. Hienoja on. Mutta joo, mua kiinnostaisi nähdä toi Tarzanin Suomi-boksi. Nimittäin tässä listalla sitä ei kyllä ole. Jos se on mennyt justiin vähän aikaa sitten, niin ei ole. Hei, tämmönen boksi. Nyt mulla taas on näyttää näitä, niin kyllä. Vanha kunnon avaruusasema Alfa. Elikkä oliko tässä nyt niin, että tässä on ensimmäinen tuotantokausi näissä kahdessa DVD-levyssä, DVD-paketissa sitten. Volume 1 ja 2 Future-filmiltä. 73 € on maksettu sitten tästä kombinaatiosta sitten. Elikkä joo, osta heti hintaa. Tampereelta myyty. Mä en tiedä, onko siellä paljon tamperelaisia, tai onko ne muualla kaupungissa ollut juttu, mutta siis silloin kun oli TV Tampere, niin mä muistan, että vittu noin tykitti koko ajan TV Tampere, niin avaruusasema Alfaa. Niin mä siis en ole ennen kuullutkaan siitä. Siis nyt puhutaan varmasti joku vuosi 95 tai jotain semmoista. Niin en ole ikinä kuullutkaan siitä. Ja kyllä mä aloin tykkään sitä pikkuhiljaa, että vähän tämmönen niin kuin, köyhän miehen Star Trek siinä, mutta oli siellä hyviä juttujakin ja mielenkiintoisia skifi-jaksoja sitten kyllä. Mutta siis ne pyöritti ihan koko ajan sitä, että niin kuin, iltapäivisin tuli koko ajan avaruusasema Alfaa. Joo. Oon kerran kattonut noi Alfat ja silloin kun ostin, varmaan jostain Discshopin alennuksesta, varmasti just joku 10 € kappale tai jotain semmoista. Ja silloin katsoin, että joo, ihan hyvä. Ja taisi olla niin, että siitä on tulossa joku 4K-boksi, mutta ei ole kyllä meikäläisellä, ei ole hankintalistalla kyllä, ei tosiaan. Mutta joo, epäilemättä siellä. Oho, 245 ihmistä katselee, jes. Oi. Hyvää uutta vuotta nyt kaikille, joka jälkeenpäinkin tuli sinne lähetykseen. Ja laittakaa sitä tykkäystä, ja jos on joku tyyppi, joka ei ole tilannut vielä kanavaa, niin sano, että tilaa kanavan, tai tilaa itse kanavaa, jos et ole vielä tilannut kanavaa. Mä oon ollut tässä nyt vähän kanseloituna ilmeisesti, niin on tilaajia vaan poistunut sitten, eikä ole tullut uusia sitten. Että en tiedä. Ehkä monet siivoo sitten tilauslistaansa vuoden lopussa, tai sitten Mutta joo, kiva, että siellä on niin paljon ihmisiä nytkin katsomassa kyllä. Varsinkin videopörssi-lähetystä, niin joo. Jees. Hei, alrighty then, niin mennään eteenpäin, sano mummo lumessa, ja nyt siirrytään DVD:den, vai siirretäänkö me jo DVD:stä? No ei, yksi DVD, okei, otetaan 2 DVDtä vielä. Onhan näin nyt pakko aina. No okei, 3 DVDtä vielä. TV-sarja, kotimainen TV-sarja. Kuka osaa ensimmäisenä arvata, mikä tämä seuraava on? Siinä on semmonen ainakin 3 erilaista nykyään rasistiseksi tuomittavaa vitsiä. Yksi liittyen mustalaisiin, yksi liittyen saamelaisiin. Mikäs se 3 oli sitten? No okei, 2 ainakin. Näin on. Oma pahan on menetyksessä, ketkä on tilautet. Sieltä kyllä iso osa. Aivan oikein, kyllä iso osa. Ei vaiskaan, se on Pultti Boysit siinä sitten. 100 €, 58 jaksoa Pultti Boysia. Ai, kyllä. Oliko siinä vielä joku 3 joku juttu, mitä mä muistelen? Voi olla, että mä muistin oma Mogadishu Avenue.
Apuva! Joo, mutta siinä hei, Karstulasta on myyty, osta heti hintaan. Siinä ei tinkimistä tarvinnut, vaan se oli pakko saada pultit pois, kyllä. Toi on sen takia, kun se toinen julkaisu on pätkitty hahmottaen, tossa on koko sarja pultti. Ai joo, niin tästä taisi olla muuten puhetta, että siinä on niinku vaan kohtauksittain se. Joo. Hei, kuka käyttää tätä QR-koodia? Sanokaa, että onko sen toiminnassa, jos siellä joku käyttää sitä, niin onko siinä mitään vikaa? Että jos, niille, jotka katsovat kahdella ruudulla, niin he voivat käyttää sitä sitten. Että se samalla pitäisi tämän niin kuin videopörssisivun vaihtua, kun mä klikkailen täällä. Esimerkiksi pitäisi aukeaa tämä kuva siihen sulle ja pitäisi vaihtua sivu samalla lailla. Tämä on huipputeknistä multimediaa. Skannasin ja alkoi kännykässä pyörimään supertähdet revat levällä. No ne, Evil Von Rete kokeilee QR-koodia. Mä en tiedä toimiiko se soijamakkaralla, koska soijamakkara heittää vitsiä vaan. Which is nice. Vitsi is nice. Mutta sitten toisiksi viimeinen DVD. Oi. Pekko perkeleen, Pekko paskapää, saatana, Pekko paskapää. Sieltä se tulee aikamiespojan poikamies aika ja poika ja massahurmaa ja unissa kävelijä ja munissa kävelijä ja muukalainen. Itse asiassa tämän mainoksen ei muuten pitäisi näkyä siellä, mitä te näette tuossa televisiossa. Mun täytyy se säätää . Joo. Sen ei pitäisi näkyä tässä niin kun se kuuntelee sitä lähetystä. Tai siis Mutta joo, aina Pekka. Joo, ei vittu, tosta muuten tuli mieleen, että mulla on vielä jossain niin paskasaavia varten katseltavana se Rampe ja Naukkis, kaikkien aikojen superpari. Ei vittu. Joo. No, mun täytyy säätää toi, että sen ei pitäisi näkyä ton mainoksen siinä lähetyksessä. 169 oli Pekko. Ei paha, ei yhtään paha. 5 elokuvaa, eli se on sitten vähän reilu 30 sitten. Onko se 35 sitten melkein per jakso sitten kyllä. Joo. Sitten yksi vielä. Muumi on numero 1. 280, mutta onhan tässä sitten 25 levyä Muumia ja tää Pyrstötähti DVD. Ja eikö tässäkin on nyt sitten tärkeää se, että ne on alkuperäisillä duppauksilla, eikä millään paskavitu duppauksilla, vaan alkuperäisillä motherfucker badass duppauksella sitten. Minä en tiedä Muumeista hevon vittuakaan, mutta niin kun sen mä en tiedä, että nämä on aina korkealla on videopörssissä. Tälläkin kertaa ei jääty nuolemaan näppejä. 280. Kiitti käsipäivää, kaupat tuli. Ja mulle ei näyttää nyt muumeja teille, koska meikäläisellä ei ole muumeja. Vai onko? Ehkä mä kerään jotain muumikatalogia ja sit mä myyn ihan vitun kallilla ja saa ihan vitusti rahaa saada. Siinä on vassokuu. Ne haluaa kuulla ne samat ääninäyttelyt niin kuin pentuna, joo. Itse asiassa mä en tiedä minkä takia, siis mä oon tosta Chrome-selaimesta ton ottanut ton QR-koodin, siis se on ihan Chromeen sisään rakennettu toi. Mä en tiedä minkä takia siihen tulee toi T-Rex, ei mitään tajua. 600 on ollut kovimmillaan, tietää veli-Pekka Koskinen sanoi. No siis siinä on jo muumifania kyllä. Joo, hei, siinä oli DVDt. Ja sitten ennen kuin mennään omasta mielestäni kiinnostavampaan osastoon, niin katsotaan vähän laserdiskejä. Joo, eli tässähän on nyt sitten sillä lailla, että nyt on oikeastaan ollut yllättävän hyvin laserdiskejä myyty tai siis jopa Suomessakin. Eli Riders of Lost Ark, Widescreen Edition. Tää on ehkäpä hienompikin kuin se japanilainen, minkä mä ostin kyllä. Niin 30. Tää on poikkeuksellisen kallis suomalaiseksi Laserdisc-ostoksi kyllä, joo.
Jane, moro, eksyin tänne, just oli tilattava kanava, että pääsin kommentoimaan. No morjesta Jane, kyllä kannatti kommentoida, tervetuloa chattiin. Kuinka sinun uusi vuosi menee? Oletko nähnyt elokuvan Riders of the Lost Ark? Joo, kyllä. Mutta miksi mä muuten aloitin kalliimmasta? Mä en kyllä tiedä. Mun piti näyttää kyllä tästä. No, mennään nyt siitä, kun aloitettiin. Toinen oli Pelastakaa sotamies Ryani. On japanilainen tämmönen Obi-bandilla varustettu laserdiski. Ihan hieno näköinen julkaisu, mutta ehkä vähän tämmönen, että en mä tiedä, kun jaksaisinko mä tämmösiä. Niin kuin... No onhan sotamies Ryani on hyvä filmi, mutta en mä ehkä haluaisi. Onhan mulla se 4K kyllä, mutta ei se ole semmoisen, mitä mä keräisin kyllä. No niin, tietysti Jane on nähnyt sotamies Ryanin, joo. Tai ei kun kadonneen Artemis. Sitten hei, katsotaan. No, Mel Gibsonin Bayback Japsi-levyllä. Täytyy sanoa, että siis elokuvissa katselin tämän silloin tuoreeltaan. Sitten ei juuri ollenkaan. Ja sitten nyt kattelin sen, kun oli se suomalainen Blu-ray, missä on se siis se Director's Cut. Täytyy sanoa, että se oli tosi hyvä. Tosi hyvä leffa. Paljon parempi, mitä mä muistin kyllä tuon. Ja ihan erilainen siis. Ne Director's Cut ja toi Theatrical Cut, ne on molemmat ihan erilaisia filmejä kyllä. Eikä siis molemmat on ihan hyviä versioita kyllä. Veli-Pekka Koskisella on kivoja Van Dammeja, 15 € kappaletta torissa. Joo, siis siinä olisi kyllä varmaan niin kuin oma jakson paikka niin kuin Videospace-ohjelmaan jakso, että niin kuin Paybackin toi Director's Cutin tarina, siis siinä jouduttiin painiin kyllä niin kuin paljon. Eikö se ollut niin, että se oli joku toinen ohjaaja oli tehnyt sen loppupäin? Oliko se niin, että se oli pakosta joutunut kuvaan niin kuin ihan uudestaan sen koko loppuhuipennuksen? Joo, kyllä se on Point Blankista. Vähän niin kuin remake. Tai siis se ei ole niin kuin varsinaisesti sama elokuva, mutta ne perustuu samaan lähdemateriaaliin. Se on niistä se sama juttu. Sitten, hei, Forbidden Planet, 15 €. On muuten hieno. Tää kyllä kelpaisi meikäläiselle. Kyllä japsi tämmönen. Special Edition sitten on myyty Forbidden Planetista. Nää taitaa olla samoja mitä... Oi jumalauta, The Vein heittää 20. Hyvää iltaa everybody. Hei, The Vein. Yes! Aika rampa! The Vein! Holy shit! Ei, mitäs Veinille? Mites on vuosi käynnistynyt? Otetaan Veinille nyt 20. Nyt tulee lasi täyteen. Perkele. Alkaa viski loppuun. Täytyy seuraavaan ohjelmaan hommata sitten lisää viskiä sitten, mutta The Veine. Mutta joo, Fantastic Skiffy Classic kyllä, ja hieno tämmöiset isot laserdiskit, 15 €, olisin melkein jopa voinut ostaa, mutta yleensä kun mä menen selaa kasuaalisti noita, niin en mä käy tuolla kattoo laserdiskejä, mutta pitäisi varmaan mennä käymään kattoo laserdiskejä enemmän. Mutta hei, jotenkin musta vähän tuntuu, että on ihan kiva nähdä, että siis tiedätkö, laserdiskien hinnat on vähän niin kuin kasvanut kyllä. Joo. Mutta joo, eipä siinä, katsotaan vielä sitten, hei, tämän mä tiedän, että tää oli vissiin joku Videospace-katsoja vissiin ostanut tämän Blown Awayn, kun oli lisätty Videospaceen tämä. Oi jumalauta, joo, kyllä. Blown Away, jos siellä nyt sattuu tämä ostaja olen katsomossa, niin sanokaa ihmeessä. Ja vittu, en vielä tähän päivään mennessä, en ole nähnyt Blown Away-elokuva. Mikä on sun kallein ostama leffa ja paljon se maksoi, kysyy maapallolainen. Se oli Muumion haudan kirous ja oliko se nyt sitten 470 €, mikä on sairas hinta, minä tiedän, mutta mä oon ammattilaisidiotti, tiedätkö?
Mä teen tyhmiä juttuja ammatikseni. Se oli paljon rahaa se. Ja se oli VHS siis. Jane sanoi, että mä oon niin iällä, että oon käynyt katsomassa Star Warsit, kadonneet aarteen metsästä ja Bondit, turhapodot heti kun ne on tullut leffana. Nuorena olin elokuvafriikki ja VHS-videoiden vuokra. No niin, siinä. Olet tullut oikealle kanavalle. Miksi et saa aikaisemmin löytänyt tätä kanavaa? Nyt vasta joudut tilaan sen, että pääsit kommentoimaan. Eikö ole mukaan aikaisemmin huomannut? Mä oon, 2015 vuodesta puhunut paskaa näistä kyseisistä filmeistä kyllä. Joo, mä en oo koskaan nähnyt Blown Awayta. Mä yritän muistaa tilata sen, sit kun tulee WoW HD:n seuraava alennusmyynti. Se Kinolorberin se 4K. Mä yritän muistaa, se on ollut monta kertaa mulla sillain tilattavissa, mutta en ole muistanut vielä tilata sitä. Joo. Mutta katsotaan sitten, hei, vielä nopeasti, onko tässä nyt sitten mitään merkittäviä myyty sitten Suomessa VHS-nauhureista sitten? Tää on kans yksi, mistä me puhutaan täällä. LG Hifistereo VHS DVD-soitin, ei, on siinä Super VHS ulos, mutta ei HDMI:tä, mutta varmasti ihan hyvä peli kyllä. Ja mun mielestä LG on ihan hyvä VHS-merkki, että ei siinä mitään. Mä en tiedä miltä vuodelta tää on, mutta jos mun pitäisi veikata, niin tää on varmaan, olisiko 2000-luvun puolta väliä, 2005 jotain semmoista ehkä. 2000-luvun alkupäätä. Sitten oli myyty Salora, tää on varmaan vähän vanhempi VHS-soitin, niin Salora Digicomputer, ai että, futuristinen VHS-nauhuri siinä sitten. Mä tykkään tästä, kun on valkoinen ja sitten siinä tulee niinku numeronäppäimiä, näyttää niinku tietokoneelta. Siis tää on ihan alan merkkituote kyllä, että on SCART-deletin jopa siinä ja sitten näyttäisi olevan TV-remote, eli toi on vissiin ollut sitä varten, että TV:stä otat niin kun, siellä on saattanut olla tommonen liitin, sä TV:stä vedät sitten 3,5 tuuman johdon, ja se TV:n niin kun kaukosäädin sit ohjaa myös video. Ehkä. Tää on mun veikkaus vaan. Hauskaa kun on nauhurita. Hyvä juttu, jos se on. Sano sen, nyt löysin tämän kivalta kanavalta tuntuu. Kiitos Janne, ja siis mulla on varmaan, siis sulta ei lopu ikinä katsottavaa. Jos nyt alat back-katalogia katsomaan, niin siellä on loputon määrä VHS-hommaa kyllä sitten kyllä. Ja siellä hei, sieltä tulee Tommy Lee Cooper, 5 €, hyvä tätä uutta vuotta ja tikettiratentille, kiitos Tommy Lee Cooper, yes! Holy shit! Ja hei, muistakaa huomenna sitten, puhutaan Vinegar-syndromen subaamisesta sitten. Eli huomenna Videotalkissa mä pistän mun englanninkielinen kanava, mä pistän kaikki Videotalk, tai noin kaikki Vinegar-syndromen viime vuoden nämä subscriber-leffat, arvostellaan ne sillä, että erittäin hyvä, mitä en olisi muuta nostanut, ja sitten paskat, mitä en halua ikinä enää katsoa. Ja mä sitten kerron siinä sitten, että meinaanko tilata ensi vuodelle tämän kyseisen subaussetin kyllä sitten. Mutta kiitos Tommy Lee Cooper, tämä on vielä sinulle. Ja kyllähän sieltä kohta tulee ensimmäinen arvonta sitten. Kohta on 100 täällä. Vuoden ensimmäinen arvonta. Ja sitten kattokaa tätä. Oh my god. 90 beta-videokasetit. Alkuperäisissä laatikoissaan. Kaikki muoveissa käyttämättömiä beta-videokasetteja. Mä en voi kuvitellakaan, mitä joku tekee tällä. Onko joku, joka tekee omia nauhoituksiaan, tiedätkö, beta-kaseteille, mutta kuitenkin 29.12. on myyty sitten tämä. Kuinka pitkiä nämä on tossa? Okei, eli tässä lukee mitä? Rec time 30 minuuttia. Miten tää on erilainen pituus eri nauhurissa sitten? Model L500, L750, L830. Johtuuko se siitä, että nehän muutti Betamaxin sitä nauhan pyörimisnopeutta, kun Betamax alkoi häviää VHS:lle. Eli niissä myöhemmissä malleissa se sitten oli mahdollisuus nauhoittaa hitaammin sitä sitten.
tai että se nauha, mutta se laatu oli vähän huonompi sitten. Hei, Conero lahjoitti 1 kappaletta jäsenystä ja sen sai Anneko! Yeah! Jumalauta Anneko, tuut sinne Discord-serverille, eli sinne kato ohjeet tosta, miten lisätään Discord-serverille, tuu sinne juttelemaan siitä nyt, kun kerta on noin ihanasti tehnyt Conero, herra Conero sieltä, että lahjoitti kanavan jäsenet. Holy shit, tämä vuosi alkaa vauhdikkaasti todellakin. Ja Conero näin automaattisesti osti itselleen arpajaislipukkeen. Ai saatana, perkkele, kun on kova jätkä. Joo, mutta en voi kuvitella, että mihin joku kaipaa näitä, mutta I don't know. Niin, eli 195 minuuttia on L750 ja L830 saa 215 minuuttia. Mieti kuinka paljon se vituttaisi, kun sä vahingossa jätät sen 30 minuutin nauhoituksen, joku hyvä leffa tulee telkkarista tai jotain, sä alat nauhoittaa. Ei vittu, sulla oli väärä moodi siinä päällä. Joo. Sitten vielä katsotaan julisteet tietysti, Herran Jumala meinas unohtua. Onko siellä Jari Meistamo paikalla? Anteeksi, kun unohtanut vastata sulle, saakeli Jari Meistamo sieltä. Jos siellä on Jari Meistamo linjoilla, niin morjens vaan. Jari Meistamo on suuri julisteiden asiantuntija. Ja nythän on ollut kyllä pari aika kovaa julistetta. Puhutaan nyt vaan enemmän kuin 100 julisteista sitten. Eli joulukuussa myytiin 100 € sitten tämä kyseinen siisti. Eikö tässä ole myös se kalkkarokäärmen versio? Tää ei ole se kalkkarokäärmen versio, missä sanotaan, että kalkkarokäärme on herännyt tai jotain semmoista. Joo, laserdiskit on samankokoisia kuin LP-levyt, kyllä. Zone Survivor sanoo kyllä. Tommy Lee Cooper on kiitollinen työkaverille, kun vinkkasi tässä kanavasta muutama kuukausi takaperin. Saanut myös tuota back-katalogia tuolta tässä huolella. Kiitokset vaan tuottajille siis. Hei, toi on Tommy Lee Cooper, toi on niin kiva kuulla kyllä. Siis oon iloinen, että olet löytänyt tämän. Ja sanotaan terkut myös sitten tolle työkaverille, joka vinkkasi sen sitten. Ja Juhanimäki Aineli! Hei muuten, Raatteen tie tie uhtuu. Kai sä sait Juhanimäki Aineli sen viimeisen arpajaispaketin perille, kun olit kysellyt sen perään. Mä olin lähettänyt sen kyllä. Mutta joo, siinä meni vähän aikaa. Että kyllä ne aina Videospace-paketin, niin kyllä ne silloin täällä, joskus voi kestää vähän kauemmin, mutta kyllä ne tulee. Hyvää iltaa pulunpaukattelit. Pulunpaukauttajat. Laitetaan nyt arvosanaa saatana, tee hyvää uutta vuotta 26-31, jumalauta. Oi, Tevein on kyllä kova. Oi, Tevein on kova jätkä. Tevein on kyllä niin kova jätkä. Oliko se sillä, että Discordiin täytyy olla YouTube-linkki? Joo, siis sun täytyy vaan niinku, siinä on mun mielestä se ei ole mitenkään älyttömän vaikeaa. Sun täytyy vaan yhdistää se sun käyttäjätili YouTube-tiliin. Siis siinä on ihan nappi sitä varten, että connect. Ja se pitää olla se sama kanava, minkä sä yhdität siihen, kun se, millä sä niin kun oot jäsenenä. Elikkä Anne K-kanava. Joilla ei voi olla useampia kanavia kyllä. Huomaan, että sulla on oikein viskiläsiä. Kyllä. Ja tämähän oli elokuvaprojektori, joka lahjoitti näitä, mutta olin sitä ennen kyllä ostanut vastaavan kyllä. Että jaa, sieltä tulee vielä membershippiä, on ollut 68 kuukautta membershipinä, sanotaan tutipuntti siinä sitten, kyllä jo. Mutta nyt mennään arvontaan, illan ensimmäinen arvonta, vuoden ensimmäinen Raatteen-tie-arvonta, ja nyt tulette näkemään, miltä se tuntuu. Ne, jotka ovat uutuuks jäsenineen täällä, kyllä. Ja sieltä myös Evil Von Rete on ollut 68 kuukautta jäsenenä. Hyvä juttu. Erittäin kova juttu. Erittäin kova juttu. Pistetään täältä nyt arpajaiskonetta tulille sitten. Ja otetaan myös kaikki tuolta erästä 2 sitten. Ne mennään sinne tuota pikoon. Yes, sir.
Ja sieltä vielä Tutipuntti ja Evil Von Rete. Ja sieltä se lähtee vuoden ensimmäinen arvonta. Kaikki peli, saatana! Kaikki liiko! Saatana! Sieltä äijää kaatuu, niin helvetisti arvonta on käynnissä. Niitä mitä täällä tapahtuu. Ei saatana kuseti. Ei se vielä alkanut. Ei se vielä. Nyt on vasta arpajaiskone päällä. Vanha kunnon perinteinen Videospace arpajaiskusetus. Heti kun vuoden alkuun pitää pistää kyllä jo. Uusi vuosi, uusi sota. Tää on totta, tämä on helvetin totta, mutta vuoden ensimmäinen arvonta on nyt täällä. Ja sieltä se lähtee. Spin the fucking wheel. Aloittakaa sota, hyvä herrat. Siellä on Raatteen tien miehet ovat saapuneet Raatteen tielle paikalle. On pommit räjähtävät, miinat poksahtavat ja sieltä ilmatorjuntatykkikin puhuu. Mutta eihän siellä ole ketään ilmassa. Kaikki on siellä maan päällä. Siellä on motitettu saakeli vihollinen. Vihollinen on motitettu. Siellä venäläiset tulee, se yrittää jotain katalaa temppua, mutta ei se auta hevon vittuakaan. Sillä siellä on äijää rivissä ja sieltä aletaan konepistolle paukuttamaan niin, että veri lentää, suolet lentää, päät räjähtää ja mummotkin kuolevat siinä välissä, kun tulee niin paljon ricochet-osamia. Tevein on erittäin vahva. Mutta Teveinia putosi, on 2 Teveinia, 1 Teveinia, mitä saakeli, ei Samantre putos, ei tänä kertana ei tullut Orponi sieltä, Konero, Tutiputti, Tevein, kun Tutiputti, Tevein pääsee sieltä jatkoon, satana, se on Terminaattorin supersota, satana, ensimmäinen Rattentia arvonta, satana, siellä äijää menee, satana, ensimmäinen vuonna 2026, kuka on 2026 Rattentia voittaja, en minä tiedä näistä peleistä enää yhtään mieltä tehdään, satana, tässä ei enää mikään muu auta, kun pistää kaikki likoon, sieltä Tutiputti tulee sieltä, mutta Veini on koveva isantana, kyllä Teveini oli sieltä, tämän verta vittu, tämän verta, millin mittaisella erolla. Onneksi olkoon Tutipuntti oli kova sota, mutta Teveini vei. Erittäin isolla patteristolla Teveini vei. Huhhuti huijaa, puhhuti puijaa. Onneksi olkoon Tevein. Kirjoitetaan ylös tuolta arpajaisvoittajien Tevein, kyllä. Elikkä 2006 videopörssi. Ja se oli vasta ensimmäinen arvonta. Ainakin toinen on tulossa tässä sitten kohti lähetyksen loppua. Katsotaan sitten, jos tulee 200, niin sitten mennään vielä enemmänkin sitten. Tai ainakin sinne päin. Noniin, Tevein oli kova. Palataan julisteaiheisiin sitten niin siellä on kuulkaas 227 ihmistä vielä katselemassa, se on hienoa. Vasta tunti mennyt, aika rivakkaan tahti mennyt, mutta kyllä se täytyy olla videopörssi täytyy olla rivakka tahti. Tämä ei ole todellakaan mitään kissanaintia, vaan tämä on selvää Terminaattorin tappamispeli. Gremlins juliste. Elikkä ihan alkuperäinen, kivoja, nokkelia, kujelevia, älykkäitä ja vaarallisia. Gremlins. Tämä on mun mielestä ihan sika hyvä. Mä tykkään ihan sikana tästä kansidesignista. Minkä takia tätä ei voi olla siinä 4K? Se ei ole, mä en ymmärrä sitä. Minkä takia tätä ei voi olla? Mun mielestä missään DVDssäkään ei ole tätä kantta. Minkä takia ei? Let me ask you this. Tää on mun mielestä ikoninen ja tosi 80-luvun tämmönen tunnelmaikas, mysteerinen kansi. Mutta joo. Satasella mennyt tämä juliste sitten. Olisitteko pistänyt? Tää olisi pitänyt olla 4K. Niin just. Mitä vittu? Mutta sitten mä en kyllä tätä seuraavaa ymmärrä kyllä, että taitaa olla kalliimmallakin mennyt toi Gremlins. Sitä mä en tätä ymmärrä, niin kun nyt on kovaa arskapaskaa. No, kenties joulu on inspiroinut tämän ostamiseen. 27.12. 103 eurolla. Schwarzenegger, isäni on turbomies sitten. Put that poster down, come on. What's the matter with you? Put the cookie down. Now it's Christmas. You asshole. Where's my toy? My Turbo Man toy. Come on. I'm the Turbo Man. Come on. You ain't shit. I'm the Turbo Man. Ja, man. Myöntäkää nyt, kuka osti tämän. Myönnä sinne chattiin, jos sinä ostit Turbo Man julisteen kyllä. Olisiko muuten niin kuin Tutipuntissa, olisiko siinä ihan siinä pahvikantisessa, olisiko siinä muuten toi kanssa? Voi olla muuten. Kimmon leffavlogi, kyllä sinä olit äskeisessä arvonnassa mukana, sinä olet mukana nimellä kaikki. Jos kaikki voittaa, niin kuin on käynyt 1 tai 2 kertaa, sitten otetaan sitten
onnenpyöräpeli siihen sitten. Myönnettäköön, että se on aika pieni mahdollisuus, mutta ei mahdotonta. Viimeinen hyvä Arnoldi vai onko joku eri mieltä? No, ehkä vähän. Olisiko näitä mennyt roskiin lähes kaikki? Vähän jäljellä. Ai Veli-Pekka Koskinen. Onko sä heittänyt roskiin näitä? Voi ei, 103. Täytyy kyllä sanoa, mä en ole ikinä nähnyt tätä myynnissä. Siellä on 4 huutajaa, 9 € lähtöhinta. Että, no joo, toi pitää korjata, että toi näkymä on teille vähän erinäköinen kyllä. Joo. 9 € lähtöhinta ja 4 huutajaa, 2 eri huutajaa kyllä. Joo. Sitten oli Hitchcock, eli Alfred Hitchcock, Psycho, karmiva kauhutrilleri, Nye Shock Thriller. Joo, onks tää nyt ihan alkuperäinen julistejulkaisu sitten? 2.12.1960 on tullut ensi ilta. Tiedättekö, kuka merkittävä henkilö syntyi tasan 19 vuotta myöhemmin, kun tämä elokuva tuli Suomeen ensi iltaan? Tämä on tunnettu julkisuuden henkilö ja poliittisesti merkittävä sälli kyllä. Onko nähnyt leffan Cop, niin se missä on James Woods? Oon mä joskus, me ollaan Apassin kanssa vähän puhuttu, että pitäisi katsoa se ja sitten Rankka päivä. Siitä on 1 000 000 vuotta aikaa. Joo, se Retribution tietää. Kyllä, Vilho syntyi 2.12.1979. It's a me, Vilho! Se Mogadishu Heat. Joo, se syntyi jo. No en mä tiedä, vaikka se on syntynyt. Ei käynyt tämmönen käpy-ikäinen, niin pysty enää mikään ammattilaishiihtäjä olemaan, saatana. Ei rankka päivä, vaan siis rankka keikka. Sanoinko mä äsken vahingossa rankka keikka? Siis rankka päivä, mä tarkoitin rankka keikka, eli siis James Woodsin toinen kyttäelokuva. Mutta 150 Spykosta. Joo. Polkupyörävaras sitten, joo. Eli oliko tämä Bernardo Bertolucci filmi tämä? Eiku Vittorio De Sica. Vittu mikä sika. En ole ikinä nähnyt tätä leffaa. Siellä varmasti niin jotain tyyppejä, jotka heti sokeraantuu tästä. Mutta en mä ole kaikkia nähnyt. Mä tiedän, että tämä on klassikko 48 vuodelta. Ja 52 vuonna saanut Suomessa ensi illan sitten. Joo. Aika hieno. Tämä on varmaan ihan kuule tämän aikainen juliste, että tässä on hienoa vintagea kyllä, että se pitää sanoa kyllä. 150, ei, 1 huutaja ja 149 lähtöhinta kyllä. Ei näy Psyko, mitä? Miten se voi olla teidän ruudussa? Siis hetkinen, eikö teillä mukaan näy polkupyörävaras tällä hetkellä? Miten se voi olla eri aika? Siis mä ainakin näen tästä OBS:stä sen kyllä. Ai niin joo, bestselleri oli kans joo, sen on joskus aikaa sitten nähnyt kyllä. Psyko jäi jostain syystä näkemättä, okei. Hei, I'm sorry about that. No näytetään se nyt sitten, että nyt pitäisi Spyko näkyä kyllä, että näkyykö nyt Spyko? Siinä on Spyko. Paras selleri pitäisi kyllä hommata. Selleri on tosi hyvä kyllä. Sitten vielä yksi juliste, ja tämä ei ole mikä tahansa kissannäinti juliste. Tämä on kalleimpia julisteita kautta linjan aina. Ei jumalata 35 €. Come on, toverit, nyt tarvitsen teidän apuja. Ei anneta Videospacein hyyty. Ai mitä, siis hyytyä? Ai viskijuonessa? Ai no valauta te vein. Kyllä tosta saa ainakin 100 viskiä. Te vein on kyllä, ei jumaan kautta mikä mies. Mikä mies? Kiitos todella paljon te vein. TV:n
Veini, veini, vein, veini, veini, vein, veini, veini, vein. Vielä yksi juliste. Tämä on omistettu sinulle te vein viski ja juliste. Sieltä se tulee. Hei, yksi vielä ennen sitä viimeistä. Vielä yksi tässä. Miksi mä edes hyppäsin tän ohi? Tää oli 70, mutta ass finger. He's the man with finger in Rowley's ass. In Rowley's ass. Alkuperäinen kultasormi, Cold Finger juliste sitten. Ja tässä on hienoa tämmöistä 60-luvun ajan patinaa kyllä. 7 huutajaa, 9,50 lähtöhinta kyllä. Joo. Persesormista 70 kyllä. Ja tässä muuten oli, hei vielä, miksi mä en näistä puhun? Erilainen juliste, mitä yleensä on Back to the Future. Tämmöistä ei ole vissiin missään kotivideojulkaisussa ollut kyllä tämmöistä julistetta. Huulenheitto vanhempien kanssa ei ole mikään kumma juttu, että sitten törmää heihin jo ennen syntymäänsä. Back to the Future. Power of Love. Hieno alternative, tiedätkö, kansitaide kyllä. Ja siellä Ossi Los Angeles lahjoitti 1 kanavan jäsenyyden ja näin ollen myös sitten homasi itselleen arpajaislipukata. Kimmon leffavlogi sai kanavan jäsenyyden kyllä. Ai, Kimmo sitten hei Discordille juttelemaan sinne. Nyt sitten katso sieltä ohjaat, miten pystyt sitten yhdistämään tilisi sitten siihen Videospace-julisteeseen. Mutta joo, hieno Back to the Future Alternative juliste artti. Minä tykkään siitä. Tämä on todella farttia tämä artti kyllä. Jees. Mutta nyt se viimeinen juliste siinä sitten, mitä on nyt lupailtu jo vähän aikaa sitten. Kyllä niin. 471 € illan viimeinen ja vuoden ensimmäinen top 1 juliste. Arvaatteko, mikä elokuva tämä saattaisi olla? 471 €. Ollut kalliimpana aikaisemminkin monta kertaa. Tämä on varmaankin elokuva, joka ei kamalasti tarvitse esittelyä, kyllä ei kaipaa esittelyä itseensä kyllä. Tämä on kaikki tietää tämän elokuvan kyllä jo. Tupla uun. Ai tänään meni Paluu tulevaisuuteen 3. juliste. Okei. Joo. Se ei ole mulla tässä listassa. Toi refreshaa tämän, videopörssi refreshaa sen aina keskiöisen sen listan kyllä. Jutke Flupper tietää ja Jyri Kilpeläinen tietää. Se on Stjärnan Skrik, tähtien sota. Ai. Ja semmonen, lieneekö toi ainoa suomalainen juliste, missä lukee tähtien sota? Ei mun mielestä, ei taida sitten olla Reissuessa eikä Imperiumin vastaiskossa enää, eikä Jedin palussa tähtien sotaa siinä. Klassikko juliste, 4 huutajaa, 199, erittäin kova lähtöhinta, 199,50, mutta myyty Oulusta sitten hintaa 471 € ja 14.12. sitten, että on kovat hinnat, todella kovat hinnat kyllä. Joku oli pistänyt Halloween 3 Suomi-teatterille 700 € lähdöt. No ei ole ainakaan mun tiedoissa sitä, että olisi myyty kyllä toi Halloween 3 kyllä. Sanos nyt se Imperiumin vastaisko ruotsissa. Ai sieltä tietää mistä Vilhoti pitää. Minä tykkään Imperiumin vastaiskon ruotsalaisesta nimestä ja se on tietysti Rymdimperiet slår tillbaka. Vielä kerran. Rymdimperiet slår tillbaka. Nyt vähän sössötin. Rymdimperiet slår tillbaka. Niin. Siellä on pitkä teksti jotain
Kyllä tätä harvinaista kelpaa katsella. Ja tässä täytyy nyt painottaa sitä, että jos on kysyttävää, niin nämä teet ennen huutoasi. Viimeksi tämä yksi sankari oli hyvinkin sössimässä kaupankäynnin, kun alkoi itkemään, että hän etsi alkuperäistä englanninkielistä, vaikka selvästi näkimistä on kyse. Vitun spede! Ei voi muuta moisesta aivohoitotapauksesta sanoa. No, no okei, no. Siis en mä nyt ketään neuvo, mitenkä ilmoituksia kannattaa tehdä, mutta en mä nyt ehkä pistäisi tuommoista tekstiä omaan ilmoitukseen kyllä jo. Nensens rep. Naasit suns. Tuota kun kaidattaisiin rintamalla, niin alkaisi ryssellä punttitutista. Rymtimperiet slår tillbaka. Noni, siinä oli julisteet. Ja vielä sitten, katsotaan pari, onko täällä hyviä retrotietokoneita vielä. Niitäkin löytyy videopörssistä sitten, joo. Eli niille, jotka ei tiedä, niin videopörssi on tämä saitti, missä nyt täällä pyöritään. Ja se on tosiaan meikäläisen tekemä. Ja sieltä pääsee hakemaan... Mitäs toi meni nyt tuohon? Joo, ei mitään. Joo, no problem. Pääsee etsimään toteutuneita videokauppoja. Ja täällähän nyt sitten on myös mahdollisuus nähdä ihan klassikkokirja. Siis mä muistan, ei vittu. Pelit kevät 90. Pelit-lehden kevät. Siis mä muistan, mulla oli tää lehti. Okei, siis tää tuli luettua vaikka kuinka monta kertaa. Siis niin kuin montakohan kiloa paskaa mä oon paskantanut, kun mä oon lukenut tätä kirjaa. Pelit vuosikerta 90. Ja siis mä niin muistan tämän kannen. Mä mietin, että ei vitsi, olispa jonain päivänä, tuleekohan semmoinen aika, että pelit kehittyy niin hyviksi, että voi olla tämmöinen grafiikka peleissä. Että se olisi niinku kolmiulotteinen ja sit olisi tommonen monsteri ja sä voit lentää sen suusta sisään ja kaikkea tämmöistä. No, se aika on ollut jo pitkään kyllä tässä, että joo. Mitä tuossa on? Mutta joo, pelit, siis tässä on näitä, siis tää on kooste pelit, tai mikrobitin kooste mikrobittilehden peliarvosteluista. Oho, Jyri on muuttanut. Onnea uuteen kämppään, Jyri, kyllä. Heitin kaikki pelit-lehdet mökiltä roskiin aikana. Harmittaa jälkikäteen. Meni kaikki Superpower-lehdet kanssa roskiin, kyllä. Mikä on Pelikopteri? Eikö se ole se YouTube-kanava? Se sanon, että vitsi, nyt mulla on aivokatkos. Miten mä nyt en muista sitä tyypin nimeä? Se on tuttu sälli Tampereelta kyllä. Voi helvetti, kun mä en muista nyt. Anteeksi, jos siellä nyt hän katselee tätä. Vittu, kun mä en muista. Siis me ollaan tunnettu tosi pitkän aikaa. Ei nyt mitään ylimpiä ystäviä olla, mutta siis tunnettu varmasti enemmän kuin 20 vuotta kyllä. Mutta joo. Saakeli peli. Tämmönen, siis mä haluaisin kyllä tän. 42 markkaa. 120 on kyllä aika helvetin kova hinta kyllä. 120. Joo, Kauppisen Juka, kiitos. Joo, kyllä. Viimeksi näin Kauppisen Jukan siellä Retrokonissa sitten, joo. Sitten tää muuten pelitelehti, se on mennyt satasella. Tää oli semmonen, mitä mulla ei ollut, mutta jostain mä sain tän sit myöhemmin sitten. Tää oli 89. Joo. Mutta siis, voi vitsi, kun nää on kallilla hinnalla mennyt kyllä, että voi saakeli, kun nää on mennyt joskus aikanaan roski. Tosi, niin kuin mä sanoin, ne oli tosi huonossa kunnossa, mitä mulla oli, että varmaan just sen takia mä oon heittänyt ne menee, että ne oli niinku ihan ruotosena enää. Commodore 64C, täyssetti, siellä on levyasemaa ja sitten siellä on joystickia ja tää on tää ei-leipälaatikko-versio, eli niin, eikö se ole se uudempi versio sitten? Mutta 150 on sitten lähtöhinnalla, 145 on ollut ja lauantaina 20.12 on myyty kyllä, että
Kyllä, se on erittäin kovaa settiä kyllä joo. Mulla oli joskus nimenomaan tämän mallinen levyasema, tää valkoinen. Siis mun mielestä se oli mun mielestä helvetisti parempi kuin se iso saakeli ruskea molo-asema. Ainakin mun mielestä toiminta varmempi kyllä. Mutta mulla oli kyllä ihan tavallinen toi leipälaatikko 6 sitten, että ei ollut tommoista uudempaa versiota. Näähän on nykyään tosi arvokkaita, nämä monitorit, siis näitä on vaikea löytää. Ja näitä on varmaan niin kuin tuhansittain heitetty Suomessakin roskikseen kyllä, että Commodoren monitori, että tarkoitettu 6-nepolle sitten. Että. Ja siis, no monitori on aina monitori kyllä. Vapauttaja. Meikälä muutto alkaa kuukauden päästä. Ajattelin laittaa kanavan pystyyn vuosi unboxausta ja hyllyllä. No siinä kuule veli-Pekka, teepä se. Mä odotan innolla. Spectra-video. Mä en muista, mä olisin ikinä nähnyt tämmöistä tietokonebiistiä. 32 kilotavua romia. Puhumattakaan 80 kilotavuista rammuista. Herran jumala. Vitsi mikä tykki kyllä on kyllä tässä kyseessä. Mikä on Super Extenderi? Onko siinä varmaan Super Extender tuo ainakin 80 kilotavua lisää muistia kyllä. Katoitko jo paskispreeriä? En mä tajua. Siis, oliko tää mulle sanottu? Mä en tiedä mikä toi oli. Jaa, te puhutte. Niin, katoitteko jo paskispreeriä? Joo, okei, Joo, okei, te puhutte keskenään. Joo. Harvinainen Amiga 500 Chicken Lips kone. Mitä tää tarkoittaa? Tää kuulostaa mun korvaan vähän irstaalle. Chicken Lips. Thunder Lips. Chicken Lips. Hei soijamakkara. Chickenit, lipsit levällään sit. Kaveri oli pistänyt tilaukseen uuden Commodoren. On kyllä asian näköinen vehinen, mitä tuupessa sitä tutkailu. Itse olin aina Nintendo-miehiä kyllä. Joo, mä en tiedä mikä on Chicken Lips, mutta se on Amiga kuitenkin. 200 mennyt sitten Amiga-kaupaksi. Sitten on hienon näköinen Reuters videomonitori. Microsoft ROM Basic näkyy olemaan siinä ruudussa. Ja siihen on kytketty sitten, mikäs tää tämmöinen on? Alphatronic. Mitä saa? Erittäin harvinainen maailmanlaajuisestikin Reuters Model 1201 monitori eBaystä näyttää on yksi myynnissä. Alphatronic PC myös toimii ja nämä ovat olleet omistuksessa 80-luvulta lähtien kumpikin. Eli Alphatronic on joku tietokone. Alright. Joo, on kuullut, että Unosta tulee uusi versio kyllä. Näyttää hienolta, Alphatronic, kyllä. Mä tykkään tästä, tiiäksä, se 80-luvun tommonen alkupää ja puoliväli. Euroopassa tämmöistä kotimikrojen aikaa, että siis tää oli varmasti kymmeniä erilaisia kotimikroja. Tietysti näistä suosituimmat oli Suomessakin Commodore 64 ja sitten Amiga sitten varmaan siinä, mutta vähän tämmöistä niinku villiä länttä, tiettäkö? Mitä tahansa voi saattaa. Sun naapurissa saattaa olla joku toinen tyyppi, millä on joku ihan erilainen tietokone. Siinä on ihan erilaiset jutut, tiedätkö? Nykyään niinku, siis tää on vittu kaikki, vaikka sulla on PC, niin siis sulla on kaikki pelit saatavilla siinä. Ja sitten jos sulla on konsoli, niin aika pitkälti niissä on kaikki samat pelit on kaikissa. Että ihan tylsää aikaa kyllä. Mulla on myös tulossa C64 Ultimate. Pitäisikö videospaceikin hommata C64 Ultimate ja sitten alkaa pelaa Uno? Toivottavasti Uno on vaikeampi kyllä. Joo, vihermonitorissa oli viehättävä.
Sitten, hei, MSX, ja tästä mä taas puhun. Ihan sika hyvä. Mä muistan meidän koulukaveri Black Pexillä oli MSX, ja joo, sen nimi oli Black Pexi, niin se oli pitkään, kun mä luulin, että mikähän kone sillä oli. Siinä oli semmoinen ritaripeli, missä mentiin ritarilla, ja sitten siinä oli tosi hyvä musiikki. Siellä oli niin ruutu kerrallaan mentiin, seikauttiin tässä labyrintissä. Se oli se Sword of Gallios tai joku semmoinen. Tää on myöhemmin vasta tullut tää tieto, että mikä se oli. Mutta muistan, että oli kyllähän sika hyvä tää Konami MSX kyllä, että olin kateellinen kyllä silloin kyllä. Että. Tiedä sitten, ei näitä varmaan Suomessa kauhean montaa ollut kyllä. Varmasti puhutaan ehkä. Peksi oli black metal miehiä, sen takia se sanottiin Black Pexiksi. Hän ei ollut ihon väriltään muusta valitettavasti. Hui perhana. Hui helikkari perse. Ei ollut Ghost ja Goblins. Se oli Sword of Gallios tai joku semmoinen. No. Mutta vielä yksi kotimikro ja sitten päästään VHS-maailmaan. Tai oikeastaan tää oli monitori taas. 301 € on maksettu CRT-monitorista ja Amiga 500 tietokone siihen päällekin. Herregud. Kiitoksia. Gesundheit. On meillä stereot, televisio, mikro, altiuuni ja videonauhari on pakastin kahvinkäiten mikroprosessori ja pölynimuri. Mä en muista miten mä tiedän ton biisin, mä en muista miten toi yräillään kyllä, Jyri. Mutta semmonen 300 € setti kyllä ja näin. Mutta nyt sitten hei, mennään nyt sitten VHS-hommiin, mistä mä osaan sanoa ehkä muutakin kuin, että semmonen setti. Eli joulukuun 2025 VHS-kaupat nyt. Ei ollut kauhean montaa, mutta on täällä pari mielenkiintoista settiä kyllä. Aloitetaan tästä, mikä aina herättää ihmetystä. Eli Star Wars Episodi 3, Sithin kosto, yksi Suomessa viimeisimpiä VHS-julkaisuja. Joskin tämä väite on sitten, joskus joku sanoo, että se oli viimeinen, mutta ei ole. On tullut tietooni, että American History of Violence, siis ei American History of X, vaan History of Violence, se tuli vielä tämän jälkeen. Mutta Sithin kosto 43 €. Ja se on mennyt aikaisemmin 31 € ja 30, mutta kyllä se tiedetään, että Sithin kosto on mennyt sitten joskus jopa lähempänä 100 € sitten, että se on uskomatonta. Puhutaan kuitenkin VHS-kasetista, joka on 2004 julkaistu tai jotain semmoista kyllä. Joo, mutta Slithiksen kostosta tosiaan niin 43 on ihan hyvä hinta ja on yhdistänyt sen tänne Videospaceen sitten. Tää jossain, joku tässä on joku vika. Mä en tiedä mistä tää nyt tulee. Toimiiko täällä toi Videospace ihan normaalin tapaan kyllä? Ei, mulla ei toimi Videospace-api ollenkaan sitten. Api on kielletty. Toimiiko teillä Videospace? Mun täytyy troubleshootata tää, että mikä tässä on vikana sitten. Onko se mulla vaan tää juttu vai onko se kaikilla? Vittu saatana näitä vitun tietokonepaskoja saatana. Mutta sitten hei. Leffa, mä en oo vielä katsonut tätä leffaa. Okei, se on varmaan. Mä luulen, että toi vika tuli siitä, koska mä tänään räpläsin noita CloudWatchin noita pääsyjuttuja, niitä oikeuksia, niin mä luulen, että se on jotenkin nyt mennyt siitä jotenkin sekaisin lokaalisti kyllä. That's it. Mutta joo, hei, Cannonball. Ja mun ymmärtääkseni tämä on jonkin sortin spirituaalinen jatko-osa sitten tolle Death Race 2 -tonisella. Tämähän on ohjannut Paul Bartel, eikö ollutkin? Paul Bartelin ohjaama ja tässä näyttelee David Carradine ja tässä kaahaillaan American Hulk. Mutta en ole vielä katsonut tätä elokuvaa, tämäkin on ollut vasta varmasti 5 vuotta hyllyssä. Ja sen lisäksi mulla on vielä se Euroopan Visionin VHS hyllyssä, se vihreäkantinen.
Mutta ymmärtääkseni se on leikattu versio, tämä on leikkaamaton versio, mutta Cannonball on kuitenkin harvinainen julkaisu, ja se meni sitten 27.12. hintaan 50 euroa ja 49 euroa lähtöhinnalla sitten. Hanko Pohjoinen on myynyt sen sitten, ja semmonen kasetti siitä sitten. Näissä on kyllä vaan vittumaista näissä satana paska näissä, just näissä vitun Nordic, vitun Agfa Germanin paskoissa. Siis tää sarja on mun mielestä pahamainen nyt siitä, että nämä vitun kasetit, nämä toimii tosi randomista. Että tietäkää se aina kun ostatte tätä Nordic Videon N-seriessiä, niin jos mahdollista, niin pyytäkää myyjää testaamaan se. Ja sekään ei oikeastaan vielä tarkoita sitä, että se toimisi. Se saattaa toimia jossain videossa ihan hyvin. Ja sitten myöhemmin, kun se lähetetään, sä katsot siellä toisessa, niin ei tää toimikaan. Okay. Mutta niin kuin joo, tää taisi olla just tätä sottaavaa sorttia, että meni monta kertaa sillä lailla, että jouduin kaappaan sen monessa palasessa, kun se suttas kuvapäin. Joo, muistaakseni jo. Mut kuitenkin, niin harvinainen kasetti siitä huolimatta, ja elokuvan laadusta en kyllä tiedä yhtään mitään, mutta siis ei tää... Mä luulen, että jatko-osa on ehkä vähän huonosti sanottu. Siis mä luulen, että se on niinku se on niin sanotusti spirituaalinen jatko-osa, tai jonkin sortin remake, tiedätkö? Näin ainakin jostain mä oon lukenut, että se on yhdistetty sillä lailla kyllä. Joo, mä luulen, että Death Race on, siis sen takia Death Race on kulttielokuva kuin toi. Joo, toi ei ole Cannonball Run ei ole kyseessä tässä kohtaa kyllä. Mutta semmonen, muistaakseni ensimmäinen kerta, kun mä oon nähnyt myynnissä kyseistä leffaa. Ainakin monen vuoteen. Mutta sitten, ette voi uskoa, tääkin nykyään alkaa olemaan tosi harvinainen leffa. Mä annan teille vinkin, mistä mä puhun. Tää mainoslause menee kova, säälimätön. Kuka se on? Kova, säälimätön. Nö. Kova, säälimätön. Joo, se on Roger Cormanin tuottama toi Cannonball, jaatesakari. Ei ole Cobra. No kyllä se on Ville Lähde saattaisi kyllä pitää tosiaan hyvin paikkaansa tässä, Jyri, mutta kuitenkin se on joku toinen henkilö. Kova, säälimätön Schwarzenegger, Predator-saalista ja sieltä Tero tiesi se Schwarzenegger saa 51 euroa leikattu 5 minuuttia ainakin saakeli tää Schwarzenegger Predator, herranjestas, herregud, mitä täällä tapahtui, mutta kuitenkin on ollut 3 huutajaa eri henkilöä ja 11 huutoa, lähtöhinta sekin on ollut aika kova, 40 kyllä. Ei nyt tää tulee, jostain syystä tää Videospace toimii. Tasan 5 minuuttia leikattu ja Videospace tietää sanotaan K15 ruotsiversion leikkaukset ja siis tätä on leikattu vaikka kuinka perkeleesti kyllä joo. Mutta en mä usko, että näitä ostetaan sen takia, että näitä kattellaan, vaan niitä ostetaan sen takia, että nämä on hienoja hyllyssä kyllä. Joo, mutta 51 euroa Predator 1. Hei Jaana Vile, morjens. Mitä kuuluu? Ei olekaan tänä vuonna vielä nähty. Satu elokuva Predator. Jees. Huijausta, kun ei Schwarzenegger edes ollut Predator tässä sitten. Niin. Mä vähän ihmettelin silloin joskus, kun olin killinä, niin oli Schwarzenegger oli Terminator, Predator ja Commando. Mä ajattelin, että tää jätkä ei tee mitään muuta, tiedätkö, kuin tämmösiä niinku yksinkertainen ammatti. Ja siis mä luulin Predator, että pitkään siis Schwarzenegger on se Predator. Ja se on taas viidakossa ja se tappaa jotain ihmistä. Se on niinku, tiedätkö, jonkin sortin ammattisotilasta tai jotain. Siis mulla meni tosi kauan, että mä edes näin Predator-elokuvan. Siis ei sitä vaan ollut niinku nähtävissä tällään killeille kyllä. Sitten se tuli telkkarista, mä ajattelin, oi saatan, vittu kun on hyvä saatan. Mitäs leffaa Ville lähtee seuraavan kerran katsomassa Jaana Vilenin kanssa? No täytyy katsoa. Mä en oikein tiedä. En mä usko, että
Ja aina Ville ne kiinnostaa Kullervon seikkailu, toi Kalevala-seikkailu kyllä. Hän oli myös raakakin. Joo, mutta hei, dude, hei, ei tarvitse, älkää nyt alkoiko haukkua mua, koska niinku, ei siihen aikaan oikeasti ollut mitään internettiä tai mitään, tieksää, että yhtäkkiä killeille olisi kaikki tieto saatavilla kaikista Schwarzeneggerin elokuvista, että siis tietäjät tiesi saakeli. Ja mä en ollut yksi niistä tietäjistä kyllä. Kun mä olin tosiaan just joku 8 vai 9 vanha killi, niin joo. Mutta joo, hän oli myös raaka keikka. Raw Coop. Predator on melkein jännempi, kun on leikattu. No en tiedä kyllä, en mä tiedä. Joo. Mutta hyvän kuntoinen yksilö näyttää tässä olevan ja kova, säälimätön Schwarzenegger. Sitten hei, tää on muuten leffa, mitä mulla ei ole kyllä VHS-nä, mutta Bullet, oikein hyvä filmi, Lalo Schifrinin musiikit ja sitten, kuka sitten oli ohjannut toi, mä jotenkin aina muistan, että tää on Sam Peckinpahin elokuva, mutta eihän tää nyt ole Sam Peckinpahia. Hei, tässä on muuten onks tää alkuperäinen Warner Bros. Ai saakeli, vihreäkantinen ei kun sinietikettinen Warner Bros. Siinä on kyllä harvinaista settiä kyllä. Käydään kattoo. Joo, sen on ostanut, elikkä 61 Erkkiä on ollut sitten myyjänä ja oliko siellä mä vaikka Tervolassa on tämä jo kyseinen nauha sitten joo, mutta Bullet on kovaa filmi. Peter Yates oli joo. Niin aivan, että leikkaukset pisti mielikuvituksen liikkeen, joo kyllä. Piti aikas lailla meikata muskeleita suuremmaksi. Mä en tiedä, mitenkä muskeleita meikattaisi suuremmaksi. Joo, alkuperäinen sinietikettinen Warner Bros. Joo. Peter Yates Bullet on hyvä, on kova. On tosi kauan aikaa, kun mä oon viimeisen nähnyt tämän leffan. Pitäisi varmaan katsoa uudestaan. Saakeli, tämäkin on näitä leffoja. Minkä takia, miksi ei ole tulossa 4K? Miksei tää on niinku ensimmäisten joukossa, tiedätkö? Tämä on niinku klassikkoelokuva. Sama hintainen kuin Suomi Plus. Joo, Suomi Pluukka on kans kyllä tosi kovissa hinnoissa kyllä ollut tässä. Massilapset seuraavana. Eli näillä lapsilla kyllä massia löytyy. Stephen Kingin tosiaan Children of the Corn. Tätä mulla ei olekaan ja täytyy kyllä sanoa, silloin kun oli Cinemadromessa, mä en tiedä oliko se joku 5 vuotta sitten, mikä vittun tarro tässä? Onko tää ihan alkuperäinen? Kai se on, joku on vaan pistänyt vittuilokseen tommosen Buzz High Grade tarranto. Niin, silloin kun käytiin Cinemadromessa, mä en muista oliko tää nyt toinen elokuva tai jotain, me oltiin Raulin kanssa, että vittu mä en jaksa katsoa tätä satana, me mentiin baariin sitä sitten. Hän, joka kävelee vakojen välissä ja kaikki. Ihan tyhmä filmi. Mutta joo, ymmärrän kyllä, jos siellä on joku, joka tykkää tosi paljon tosta kyseisestä elokuvasta, mutta Meitsi-poitsi ei ole yksi niistä massilasten ystävistä kyllä. Onko siellä massilasten ystäviä kyllä? Joo, Korni-leffa. Siinä on hyvä luonne niitä. Korni-elokuva kyllä. Muistatko Ville vielä sitä hetkeä, kun tajusit, että suomalaisen kasetteja on saatettu leikata ja ihan helkkarista tuli sieltä kusetettua? Joo, siis monta kertaa, mä en muista mikä olisi ensimmäinen ollut, että mä niinku tajusin semmoisen asian. Mutta siis monta kertaa just jotain Van Damme-elokuvia, siis vittu niitä käytiin ostaa ja vittu se vitutti saatan. Ei niinku vittu edes ostaa mitään action-elokuvia, kun sä tiesit, että okei, tää on varmaan leikattu ihan vitusti. Ja ei ollut mitään, tiedätkö, paikkaa, mistä käydä ostaan, tai siis kattoon, että mitä on leikattu. Se vaan piti ottaa, tiedätkö, heittää arpa ja toivoa parasta. Mutta esimerkiksi joku Double Impact, siis ihan selvästi näki, että oli leikattu. Ja muistan elävästi, kun viimeinen partiopoika, se tuli, mun mielestä Filminetiltä tuli, olikohan se ensimmäinen lähetys. Se oli ihan vitusti leikattu. Varmaan saman verran mitä VHS. Sitten se myöhemmin tuli leikkaamattomana. Siis go figure. Ei mitään logiikkaa tässä. Mutta nämä on niitä aikoja, kun mä tiedostin, että ei saakeli, että siis... Joo, ja sitten Robocop, kun tuli MTV3, tai siis mainostelevisiolta. Mä en muista, se oli ihan vitusti leikattu. Ja silloin vittu, voi vittu, siis... Joo,
silloin kun nyt tuli tosta mieleen, silloin kun me oltiin mummun kanssa, oltiin tuolla Kylpylässä, missähän se oli? Se on jäänyt mieleen siitä, kun siellä oli se tosiaan filminetti, ja siellä mä katsoin 2 elokuvaa. Mummu meni nukkuun, ja mä katson vielä vähän telkkaria. Siellä alkoi muistaakseni, oliko se 9 vai 8 alkoi Roadhouse. Mä otin, jumalauta, Roadhouse, tämä on varmaan paras elokuva, mitä on ikinä nähnyt, saatana. Nyt oli kyllä tissiä ja oli hakkaamista niin paljon, että ai saatana, ei paremmasta väli. Ja sitten sen jälkeen alkoi 10 tai 11 alkoi Robocopia, ja sitten mä olin sitä, ei jumalauta, siis miten voi olla tää niin värisoida, tää on vielä parempi elokuva, mä en ole ikinä nähnyt näin hyvää elokuvaa, ei voi tehdä enää parempaa elokuvaa. Ja sit mä tulin takaisin Hervantaan sitten sen jälkeen, sen reissun jälkeen. Missähän se Kylppylä nyt oli? Se oli joku satana, Juupajoki tai joku semmonen. No, kuitenkin. Tulin takaisin ja sitten mun kaverin Ramppa oli vuokrannut sen VHS-nä ton Robocopin ja sanoi, että mä sanoin, vittu se oli hyvä, kun se ajoi sen äijän päälle autolla ja se meni ihan mössöksi tuulilasiin. Ja Ramppa sanoi, ei, en mä muista tuommoista kohtaa. Joo, se oli paras kohta. Niin. Silloin mä aloin tajusin, että hetkinen, tässä on jotain, this is weird, että minkä takia sä et muistaisi tuommoista kohtausta. Epis 313 heittää 313. Hyvää uutta vuotta ja jälkikäteen vielä hyvää joulua. Kiitos Epis. Mitenkäs siellä on Napilla ja Epiksellä lähtenyt vuodet käyntiin sitten? Joo. No niin, mutta massilapset sikseen ja mennään eteenpäin sitten. Hei, tää leffa mulla on. Nyt pitää olla tosi varovainen, että YouTuben sensuuri setä ei hermostu. Nimittäin Glory Stompers. Ja tää on hauska filmi siitä, että siis nämä alastomat naiset, mitä tässä kannessa on, niin nämä ei todellakaan ole tästä elokuvasta. Että mä en vittu tajua, että minkä takia. Niin, no alastomuus myy, mutta siis tää on siis Mustat paholaiset nimiset elokuva. Ja tää on tosi harvinainen kyllä, ja itekin maksoin tästä aika paljon silloin aikanaan. Mutta nyt sitten tämä elokuva on myyty 70 € sitten. Mustat paholaiset. Svarta djävulens. Joo. Että katsotaas. Joo, mä yhdistän sen tohon äkkiä. Mä katson, mitä mä maksoin tästä. Hetkinen. Glorista, mulla ei edes ole pistetty tätä tänne listalle. Mitä vittua? Mistä vittu tätä? Okei, mä en oo pistänyt edes listalle. Mulla virallisesti ei edes oo Videospacessa tätä leffaa. Kyllä mulla vittu. Te todellakin näitte, että mulla on tämä elokuva sitten tässä, kyllä. Joo, lisätään se tähän mun listaan sitten. Ai, ei kato jo. Tää on jotenkin kuule, tää on nyt resetoitunut tää yhteys tästä, joo. Nyt, joo, kyllä se on mulla tällä listalla. Maksoin aikana 50 maksoin tästä ja mä maksoin siitä vuonna 2019 kesäkuussa 50. Eli aika lailla samat hinnat on pysynyt sitten mustilla paholaisilla sitten kyllä. Joo, se oli kyllä hienoa aikaa, kun esimerkiksi Rapid Fire tuli DVD:llä leikkaamattoman. Se oli kyllä niin kuin siis, oi vittu, tästä ei enää filmiharrastus parane. Niin kuin. Nyt tulee kaikki nämä hyvä. Showdownin liittyy toki Rapid Fire, Jasonit tulee, Fredit tulee, kaikki leikkaamat. Herran jästäs. Oltiin totuttu, että se pitää ostaa jostain Hollannista, tiedätkö, ihan vitun kalliilla. Mutta ei enää. Kiitos DVD, se tuli sittenkin. Ja uusi videolaki tietysti. Mutta joo. Muistaakseni kyllä aika paska, aika paska filmi, mutta tosi harvinainen kyllä on tää Nikkei Sound City julkaisu tässä sitten tämä Mustat paholaiset sitten. Oho, sieltähän se tissi muuten taas näkyy. Satana, varmasti taas joku YouTube-sensuuri paskahousurobotti ottaa siitä hälärin sitten. Kuuluuko Black Pexi mustiin paholaisiin? Todennäköisesti. Itse asiassa Black Pexi näyttelee meidän elokuvassa Verirahat vuodelta 1995. Se on se uhri, keneltä hakataan pää kirveellä irti alikulkutunnelissa. Apassi vetää siltä pään irti.
Käykää kattoon Trash Video Finland, Veirirahat 95. Ja kyllä, Peksillä on mustaa päällä. Sitten hei, tässä on hyvä VHS-paketti. Porkys-trilogia, 91 €. Mulla taitaa olla näistä mulla taitaa olla toi Porkys 2 taitaa olla. En kyllä voi väittää, että mä olisin nähnyt kaikkia Porkys-elokuvia. Ei nyt sillain ole. Vai hetkinen, mä oon nähnyt varmaan sen Porkys 1. Se on se, missä ne pistää kikkelit siitä suihkurööristä sisään ja sit se liikunnanopettaja tulee vääntää sitä kikkelistä. Eikö se ollut Porkys 1? Joo. Mutta joo, Porkys on jossain määrin legendaarinen, mutta ei se nyt mun mielestä mikään hirveä erikoinen. 91 €, 59 € lähtöhinta ja Turusta myytiin tämä sitten 20.12. 2112. Miksi kaikki on leikkaamattomia versioita? Niin, se oli sitä aikaa kyllä. Sitten on ihan vitun paskafilmejä. No okei, no tavallaan tässä on tiettyjä charmia, mutta ei vitsi. 125 €, Norseman, Barbaarien kuningas. Mä joskus ostin tän videoaitasta, en tän versio, vaan se, mulla taitaa sen VTC-videoversio vielä tossa, ja mä astin, oi, tää on varmaan joku ihan vitun kova barbaarielokuva, ja sit mä katsoin, ei vittu mitä paskaa. No, mutta on se vieläkin hyllyssä kyllä. Ja tää on tosi harvinainen tää Videovision. Mä en muista, mä olisin ikinä nähnyt tätä. Mutta 125 € myyty. Tämä on tossa 39 € lähtöhinta Turusta myyty sitten. 2112 sitten jo. Ei jumalauta, The Vein heittää 11,87. Tasotaanhan hommat. Hei, okei. The Vein. Hei, The Vein. Arvaa mit. Hei, The Vein. Se oli siinä. Vuoden ensimmäinen viskipullo tyhjennetty. Singletonia on sitten The Veinin ansiosta. Ja kaikkien muidenkin superchatteja, mutta The Veine. Tämän jälkeen mulla sattuu olemaan kyllä tuossa klökiä vielä sitten, sitä vahvaa klökiä. Että eiköhän me sitä, jos tulee vielä superchatteja, eikö me maisteta sitä. Mä luulen, että tämä on 70-luvun elokuva tää Norseman. Joo, kiitos. Joo, ja siis toi muuten kun Ossi Los Angeles mainitsee, niin se taitaa olla se MGM niissä tupla-DVDissä. Jos on vähän, en ihan väärin muista. Ja tässä on tosiaan nykyään tää linkitetty Videospace-julkaisuun sitten. Se on mahdollista nykyään. Niille, jotka myöhemmin tuli nyt tähän, niin painaa vaan tästä Videospace-napista, niin voi kirjautua Videospaceen ja sitten yhdistää sitten videopörssikohteen Videospace-julkaisuun sitten. Kokeilkaapas. Se nyt varmaan saattaa olla, että mä tarvii vielä vähän hiomista se toiminta, mutta kyllä se nyt aika hyvin toimii jo. Joo. Sitten seuraavaksi. 185 €. Eräs poika Tampereelta osti. On vielä unboxaamatta. Pitäisikö se unboxata sitten? Mitäs on taas tullut huudettua? Kai mä otan tästä. Itse asiassa mä käyn nyt kusella ja sit mä huudan ei kun unboxaan ja sit mä voisin hakea kyllä kaljaakin lisää kyllä. Noniin, odottakaa hetki. Vuoden ensimmäinen kusella käynti. No on mä kyllä muutaman kerran varmaan tätä ennenkin, mutta sanotaan tällainen eetteriin tuleva kusella käynti. Noniin. Kusella taas vuonna 2026. Kusella taas 2 kuukautta.
on vuosi uus ja kuusellaan juu. Aina vaan uudestaan kuusella juu. Kuusella taas, mä olen kuusella taas. Uudestaan, vuonna 2026 vaan. Kuusella taas, woohoo, whoops. Mä olen kuusella taas, uudestaan. Mä olen 2026 kuusella taas. Kuusella taas, mä olen kusemassa. Äsken mä olin kuusella taas. En paskantanut eikä yrjännyt, enkä runkannutkaan. Aina vaan uudestaan kuusella taas. Se on mun pullona vai? Mitä te luulitte? Joo. 2026. Eka mun kusilaulu. Oi vittu tää kuohu on, saatana. Joo, Jakke Rautio, jos se on siellä paikalla, niin kiitos nyt vielä jouluolueista. Tää on vieläkin Jakke Rautio jouluoluita. En tiedä onko paikalla, mutta joo. No niin, pitäkää mielessä 185. Mä annan teille vinkki. Vestron on bestron. Mä tuun vielä toisessa videossa käsitteleen tätä, mutta tämä on teille nyt eksklusiivista, teille rakkaat live-lähetyksen katsojat siinä. Ootte niin kivoja. Panteri on laskeutunut. Vestron on bestron. Mikä se on? Mikä se on? Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Okei, Vestron Sybil Danning. Kuka arvaa? Oi vittu. Vittu mun paska ollut, kun kuohua näin vitusti. Mä oon housut nyt taas ihan vitun määrät. Vittu. Kyllä, sieltä tietää Mikko Heinonen. Se on tietysti Panteripartio, Panther Squad, Sybil Danning. Itse asiassa tää on leffa, minkä mä oikeasti haluan nähdä. Tää näyttää sikahyvältä. Tässä lukee, että Sybil Danning esittää seksikästä agenttia Honaa, joka yrittää pitää lakia ja järjestystä yllä. Hona, Panteri, on taistelulajien kiistaton mestari ja mielellään näyttää taitonsa. Vallankumouksellinen ryhmä sabotoi avaruuslentoja ja kidnappaa avaruuslentäjän. Avaruushallinnon päälliköt kääntyvät ilonan ja häikäilemättömän naisista koostuvan Panteripartion puoleen. Naisten tehtävänä on tunkeutua kapinallisten tukikohtaan ja nitistää kapinallisten johtaja avaruusohjelman ja koko maailman pelastamiseksi. Seksikäs ja vaarallinen Panteriryhmä tarjoaa katkeamatonta toimintaa. Oi, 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 Panteripartio. Ja kyllä, se on juurikin minä, it's me baby, me, joka osti 185 hintaa. 99,50 lähtöhinta. Siellä eräs paha kilpailija oli kilpa huutamassa, mutta kyllä minä vannoin, että minä olen Vestron videon omistaja. Ja tänä vuonna on tullut kyllä tosi monta Vestron julkaisua hyllyyn kyllä. Ja tää on yksi semmoista, mikä on ollut pitkään kyllä listalla. Siis semmoinen niin ihan niin top halu wanted listalla. En tiedä, onko julkaistu DVDtä. Ja se on kyllä ihme, nimittäin nämä on just sen tyylisiä elokuvia, mikä pitäisi ainakin jostain Vinegar Syndromelta tulla kyllä. Hienot kannet. Mutta joo, Sybil Danning on siinä, että se on niin kuin aina laadun tae kyllä, Panteripartio. Aina mulla tossakin vielä. Joo, noni. Se oli mun niinku, lahja tälle unboxaukselle sitten.
229 ihmistä vielä katsella. Meidän olisi päästy vielä vuoden parhaimpiin kyllä. No, mutta ei mulla mikään aika kiire. Toivottavasti teilläkään ei ole mikään kiire tässä mihinkään. Nämä on yleensä, menee pitkäksi, saattaa mennä pitkäksi nämä lähetykset. Mutta hei, 320 paketti oli tässä sitten, myytiin. Mä en nyt yleensä videopaketeista puhu, mutta siinä on kyllä saakelisti leffoja kyllä. Iso erä VHS-kasetteja kerralla kuvassa, suurin osa laatikot, mutta niitä on lisääkin. Elokuvia yhteensä on 800 kappaletta. 80 vuodelta ja 2015 vuodelta. En mä tiedä kyllä mitä leffoja olisi julkaistu vielä 2015 VHS:llä, mutta joo. En tiedä yhtään mitä tässä on ollut että jos siellä nyt joku on, joka sattuu olemaan ostaja tälle, niin sanokaa ihmeessä. Oliko tuo Best of the Worst? Saattaa hyvin olla, että tuo oli Best of the Worst. On kyllä ollut ostohousut taas Smegmassa, ei siinä. Mutta semmonen oli hei VHS sitten joulukuusta 2025. Mutta kuten luvattu, niin puhutaan nyt sitten niin vähän 2000... Ei vitsi, ei. Mä unohdin näyttää teille myös Tradera. Traderassa oli vitun kovia sitten. Traderas. Elikkä niin, jotka ei tiedä, niin tradera.se on Ruotsin huutonetti. Täällä on muutamia kasetteja, mitä mä teille haluan näyttää. Siis tää olisi niin kova saada omaa hyllyä, nämä setit tuossa. Ja nämä on kovia hintoja. Nämä on varmaan kalleimpia sarjoja Traderalla. Ensinnäkin Staden med levande döda, eli City of the Living Dead, Rysare, Rymt Imperium slår tillbaka. Staden med levande döda, eli nämä on Video Investin kasetteja. Eli Video Invest oli se on pahamainen levittäjä Ruotsissa. Ne levitti leikkaamattomina näitä. Ja siis varmaan yksi syy, minkä takia Ruotsiin tehtiin todella ankara videolaki sitten aikanaan. Suomessahan näitä julkaistiin Nightmare ja sitten toi Bloody Birthday, siis ihan Video Invest nimellä. Vaan vittu kun ei tullut enempää. Olisi ihan vitun siisti ollut, että olisi Suomessakin tullut kaikki nämä fullsit, kaikki, mä näytän lisää. 218 € tää, että se on se halvin näistä. 13 huutajaa. Tää videopörssi ei näytä Tradera huutajia, koska täytyy vielä tehdä se vitu, vaan vituttaa se satana, vitu XMLK-skema, niin täytyy tehdä se, että se sieltä poimii ne, mutta se on mahdollista kyllä. King Kong, voi vittu tää kuohua vieläkin, saatanan kalja. Joo, King Kong Kauhun saarella, se on todella harvinainen, löytyy multa hyllyssä, se on helvetin kallis kyllä. Sitten, tää ei ole Video Investi, mutta David Hemmings, Deep Ready kyllä on sitten tässä. Mulla ei mitään tietoa, onko tää leikkaamaton versio kyllä. Baroness Videovision. Ei mitään tietoa. Kyllähän Suomessakin, muistaakseni ainakin 3 eri julkaisua oli Deep Readystä. Kaikki oli ihan sikana leikattuja kyllä. Mutta hei, 232 € Deep Ready kyllä Joo, joisin lahista. No, I'm very sorry, mulla nyt ei ole lasia tässä. Sitten Video Invest. Oi malauta, tää olisi hieno. Niktmare City Rysare. Mä tykkään siitä, että tähän Video Investin nämä karsitaiteet ei se mitään muuta. Paitsi toi genre, että Rysare eli kauhufilmi. Ja Umberto Lenzin Nightmare City 276 €, 3037 kruunua. Rekommendar ålder 17 år och uppåt. Eli 20-vuotiaalta kielletty. Tää saattaa hyvinkin olla leikkaamaton versio. Mulla ei oikeasti tarkkaa tietoa. Video Invest teki, että ne julkaisi joitain leikkaamattomana ja sitten joitain myöhemmin leikattuna. Mä oon ihan taatusti varma siitä, että esimerkiksi New York Ripperille kävi näin. Eli tuli ensin se vitusti kun ensin tuli leikkaamaton versio, sitten myöhemmin vitusti leikattu versio. Sama kuin Burning ja sitten Zombie Flesh Eaters, mutta
En ole Video Invest-asiantuntija kyllä. Madrömstad. Joo. Ryssare, joo. Vois tehdä tunnukset Traderaan, sanoo Terskatti. Tee ihmeessä kuule. Joo. Sitten Necrofania Video Investi. 277 euroa. Nonne. Itse asiassa tää on mulle tuntematon elokuva. Mä en tiedä tätä elokuvaa. Onko joku nähnyt tämmöisen elokuvan kyllä? Ei kyllä se on mainoskikka ollut Ruotsissa toi K20. Sori kun niistin tossa. Mutta joo, 277. Ja sitten hei, Fulsi. Ai. Tää olisi kyllä kova sitten, varmaan Ville Komonen tykkäisi tästä kans hyllyssä. Huset på kyrkokardet. House by the Cemetery. Video Invest AB. Hiihto, laskettelurinne takakansi kuvalla kyllä. Siellä on 307 erkkiä on maksettu sitten Fulsista kyllä joo. Ihan sika hyvä, mä tykkään tästä. Ja siis mä oon ymmärtänyt näitä ei yleensä kauhean usein myynnissä kyllä näy näitä videoinvestejä sitten, että siinä mielessä on kova setti. 3383 kruunua. Joo. Ja sitten lisää. Siis tää on niinku uskomaton kuukausi ollut videoinvestille Traderassa. 321 € Omenskaklik Fossa. Elikkä, tää on Eaten Alive. Tässä on tää legendaarinen tää veitsi kaulalla ja tissit kansi. Umberto Lenzi elokuva, eli Veide Second, tää oli toi, niin, siis Eaten Alive, kyllä. Ja siis vittu kun Teipen ser mer eller mindre ut vara i nyskick. Mitä vittua toi tarkoittaa? Vittu ruotsalaisessa vittu kun mä en tajua mitään tämmöisestä typerästä kielestä, saatan. Hei, tässä on ollut aikaisempi ilmoitus on ollut kans. Ja se on myyty silloin 45 €. Ai, tää on vaan kansi. Ei någon kassett. Okei, tää oli vaan pelkkä kansi. Se on saanut jo 45 €. Mutta tässä on siis kassett också. Kyllä siis täytyy sanoa, että jos ne on Suomessa julkaistu kansia ja ne olisi niin saakeli harvinaisia, niin kyllä meitsi poitsi nyt löytyisi näitä legendaarisia Tornio X-kasetteja, niin, ja ne olisi julkaistu Suomessa, niin oi. Pistetään taalaa tiskiin kyllä, mutta I don't think so, että ne olisi kyllä jo. Noita hurri ja muitakin Fulsi VHS, niin sun arvonta kiihtyy. No, se olisi kyllä hyvä. Ja mä ostaisin, Traderasta ostaisin sadoilla euroilla näitä Fulsin näitä VHS, pistäisin ne arpajaispalkinnoksi. Make sense. Omanski Kvoossa, epäinhimillinen kauhu. Kiitos tästä. Mikä oli Veli-Pekka Koskinen oliko tää se ihanan inhakansi, tää Omanski Kvoossa? Hyvät Daisarit. No, Juda. Ja sitten vielä panokset kovenee. Okei, käännä seläimellä. Okei, mä pistän tähän. Tää ei suostu kääntämään. Tässä ei ole vaihtoehtoa sille. Ootas nyt. Avaa lukutilassa. Käännä valinta. Tossa on käännä valintakielellä. Joo. VHS-julkaisu elokuvasta Inhuman Horror, jossa näyttelevät Robert Kerman ja Janet Ågren. Video Invest AB. Kasetti näyttää enemmän tai vähemmän uuden veroiselta. Okei. Hei, kiitos tästä vinkistä jo. Niina Sukuminimi ei ole koskaan omistanut VHS-laitetta. Eikö oikeasti? Holy shit. Taidat olla Niina vähän nuorempi henkilö sitten. Koska sehän oli silloin tai siis niin kuin 90-luvulla, siis mä muistan, melkein joka kodissa, missä vaan oli VHS, oli myös melkein joka kodissa, jossa vain oli televisio, oli myös VHS-nauhuri.
Ihan, siis jos ei nyt joka kohdassa, niin 99,9% varmasti oli VHS. Missä ei millään ole mitään järkeä kyllä. Joo. Mutta sitten hei. 323 € videoinvestin ruottiversio De Döda Slott. En rysare. De Döda Slott. Eli tämä on Castle of Death. Mikäs tää nyt on sitten suomeksi? Suomi julkaisu De Döda Slott. Eli se on silloin niin Legend of the Blood Castle. Eli suomeksi se on Kauhurien linna-elokuva, joka on United-filmin julkaisema Suomessa. Ja ensinnäkin miksi tää nyt ei taas näytä tätä? Mun rekkausta tän. Joo, siis mulla on se hyllyssä Kauhujen linna. Maksoin 40 tästä suomalaisesta Kauhujen linnasta kyllä. Ilmeisesti tää on vähän harvinaisempi sitten täällä Ruotsissa kyllä tämä kyseinen vilmi sitten tämä Dödan Slott. Joo, mä tykkään Simple Design, kyllä. Mä tykkään kanssa. Hei, Juhani Mäkiainen, vielä Raatteen tie. Oi, 35, sitten vielä Raatteen tie. Oi, satana, meneekö. Oi. Vittu, kun viski on loppu, sanan, pitäis mun hakea sitä klökiä, satana, ei vittu, mä en tiedä, satana, venäläiset on VR, kaikki klökit, satana, helvetti. Tytötkin kattoi leffoja Ysärillä. Se on kyllä totta. Ja on se ihan totta, siis 2000-luvun alussa, niin ei kaikilla ole todellakaan DVD-soita. Tietysti minä olin ainakin Early Adapter. Mä muistan meidän porukasta Matsilla oli ensimmäisenä DVD-soitin. Se osti jonkun kotiteatterin järjestelmän ja siihen DVD. Ja me oltiin sitä, ei jumalauta, kun on hyvä kuva. Ei jumalauta. Sitten mä hommasin ensimmäisen PC ja sitten mä hommasin siihen sen DVD-aseman. Ja sitten DVD-purkukortti. Mä en muista mikä sen nimi oli, mutta siis siihen aikaan PC, siis raudalla ei pystynyt katsoa. Pelkkä rauta ei riittänyt, Pentium-rauta ei riittänyt DVD-elokuvan purkamiseen. Siihen piti olla purkukortti erikseen sitten. Joo, mitäs mun piti sanoa? Niin, se piti sanoa, että siis DVD-soittimet oli ihan vitun kalliita. Tiedätkö? Siis se oli high-end videohinta. Ja se saattoi olla joku 6000 markkaa. Mä en muista sit, olikohan se Apassi, mikä osti sitten niin vähän halvemman 5 tonnia. Ja se Matchin malli, joku Sony jotain, maksoi 6000 markkaa. Ja sitten se tietokone, niin mihin mä ostin, niin siis pelkkä se DVD-asema ja se kortti, niin mun mielestä oli 1500 markkaa. Tiedätkö? Plus vielä se PC-hinta siihen. Joo. Mutta joo, mennään eteenpäin nyt tästä videoinvestistä sitten. Ja tässä on vielä pari kovaa videoinvestiä, mutta jotta ei totuus unohtuisi, niin Traderassa myös Stjärjornas Creek. Siellähän se tulee. Ai jumalauta, Jedin pelu. Eikö. Rymdimperiet slår tillbaka. Ei vaiskaan, Stjärjornas Creek. Alkuperäinen tähtien sota, mutta muistakaa se, että silloinhan, eikö ollut joku 700 oli silloin joskus viimeksi, silloin kun ihmeteltiin tätä, oli katsotaan, löydäks mä sen aikaisemman Stjärjornas Creek. Se oli ihan sikakova hinta. En löydä, mutta 354 €. Suomessa on ollut lähemmäs 400 €. Tämä on mun mielestä ihan semmonen kova hinta, mutta semmoinen ymmärrettävä hinta. Muistakaa se, eikö se ollut, jos joku muistaa, niin mun mielestä oli tähtien, se oli joku 700 € viimeksi, kun me ihmeteltiin sitä kyllä. ...90-luvulla, siis ei ne todellakaan ollut mitään halpoja kyllä. No okei, voi olla, että mä liioittelin tässä äsken vähän hönöpäissä. Mutta siis silloin ne oli siis todella kalliita. Voisiko olla se justiin 3000? Okei. Puhuin paskaa. Yritin kusettaa teitä.
Yritin kusettaa teitä. Sitten Videoinvestin ryyssare. Ja tässä te näette, siis tää on ihan samoilla kansilla Suomessa julkaistu. Tää on sikaharvinainen. Mutta näitä julkaistiin 2 Suomessa. Ja tää on ainoa, mitä Suomessa julkaistiin Videoinvestiltä näillä kansilla. Tää vitu alppitausta kans. Mä en niinku tajua tätä, se on joku tämmönen laskettelumäki tuo taustalla. Mä en tiedä mikä toi alkuperäinen kuva on. Mutta tässä on ruotsin kielellä takakansi teksti, mutta siellä on tarra, että suomeksi tekstitys lukee tässä sitten. On tämmönen leimasin pistetty siihen. Joo, ja tässä lukee, tää on 18 år, eli 18 vuotta, mutta tää on leikkaamaton versio Nightmareista. Ja mihin hinta? Ruotsissa meni Nightmare 391 €. Onkohan tää VHS-kasetti vai onko se beta? Nimittäin mulla on tässä beta-kasetti täällä sisällä. Mutta mä en tiedä tästä ilmoituksesta, ei käy ilmi sitä, että niinku, kumpi se on sitten. Otroligt välbera chic. No, juu, nästan ut. Katsotaan, mitä tää sanoo. Nightmare houkuttelevalla Videoinvest-julkaisulla uskomattomana hyvin säilynyt kunto näyttää lähes uudelta. Vittu mikä, va helvete. Morjensta Arsi, tervetuloa jälleen kerran Videopörssin pauloihin Arsi. Ganska dålig film. No sitä se kyllä. Mutta vittu, mä oon niin tyhmä. Mä oon ostanut Nightmarein silloin hollantilaisena VHS-nä. Mä otan ui, vitun kova. Ja sitten mä kattelin. Joo. Oh, oi vittu. Okei, tää oli vitun kova tää loppu, mutta aika tylsä film. Sitten mä ostin sen Code Redin DVD. Mä katsoin sen uudestaan. Piti olla lisää kohtauksia. No niin, sitä varmaan olikin jotain lisää puhetta. Voi vittu, tää on tylsä. No, sitten ostin Blu-ray. Sama juttu. Ihan vitun tylsä. Eikö mulla just ollut joku 2 Blu-rayta siitä? Mä en niinku tajua. Ja sitten mä ajattelin, että okei, kun tuli se 4K Severiniltä, mä otan, en mä osta tätä, kun mä oon nähnyt tän jo niin monta kertaa, tää ihan paskafilmi. No, kyllä mä sen ostin sitten, kun puhuin videonästeistä, niin vittu. Ja siis se ei niin kuin edes haittaa niin paljon siis se, että niin kuin on mennyt rahaa näihin, mutta siis se, että mulla on mennyt aikaa katsella tätä vitun paskaa filmiä, niin ihan vitun paska. Ja siis tää on niinku, vittu, oikeesti, siis jos tässä ei olisi tätä vitun CJtä, tätä vitun pikkukilliä, niin tää filmin pituus olisi varmaan niinku, tiedätkö 70 minuuttia tai jotain vittu. Ja siis tähän ehdottomasti tämän leffan pitäisi olla lyhyempi. Tää on aivan liian pitkä. Ai niin, joo, Japen leffavlogi oli vielä silloin Cinemadromessa ja siis kaikki muut lähti baariin ja se oli illan viimeinen elokuva. Me jäätiin Japen kanssa katteleen tää loppuun asti ja siis vittu se oli tylsää. Vittu me oltiin sen Japen kanssa, ei jumalauta tää on tylsää. Mä oon nähnyt tää siis leffateatterissakin. Meinasin sanota hyvät, että kyllä mä ostin. Kyllä se löytyy hylly. Severinin 4K. Kyllä minä katsoin sen ja kyllä ei se, vaikka siinä oli 4 kertaa enemmän pikseleitä, niin ei se pojat auttanut. Se ei auttanut yhtään tylsyyteen kyllä. Joo. Mutta joo, hei, siinä oli video. Ei kun vielä yksi. Tää oli äärimmäisen kova leffa hyllyyn kyllä. Kyllä kelpaisi, yes please, Video Spacein Vilhollekin, tälle jätkälle. Niin check this out. En ryyssare, Videoinvestiltä. Mikä se voisi olla? Mikä voisi olla vielä kovempi film? Nyt mä pistän sitä klökiä lämpeneen tosta. En mä millään kattilalla keitä, mä pistän ihan mikroaaltouuniin kyllä tätä nyt lämpenee sitten tätä klökiä. Mikä voisi olla semmonen videonästi leffa, mikä on helvetin harvinainen Ruotsissa.
Mä annan teille vinkki. Mä laulan teille vinkki. Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di. Cannibal Holocaust, kannibaalien polttouhrit. Ihan viton siis tää on niin jotenkin. Siis katsokaa nyt tätä kantaa. Mä menen hakeen. Siis se on tylsyydessään tavallaan tosi nerokas kanssa kyllä. Vähän pistyn vettä siihen sekaan, ettei tosi saakelin kuuma. 5/5 kansi. Siis, ja tästä maksettiin 464 euroa 19 senttiä. 5101 kruunua, 42 huutajaa kyllä. Missä tänään? Mitäs tässä nyt sanotaan sitten? Ja tää on varmaankin leikkaamaton versio tuo. Rukkero Deodat on Cannibal Holocaust-elokuva kulttiyhtiö Video Investin AB:lta VHS:llä. Yksi poliisin takavarikoimista filmeistä 80-luvun alun videoväkivalta-aallon aikana. Video Invest AB Video Invest Rukkero Deodat kasetti hieman kulunut yläreunasta. Nauha siis, tai siis toi kansi. Häiriöitä voi esiintyä kasetin iän vuoksi, ei testattu. Di, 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 di. 464 euroa. Siinä kuule. Niinalle hyvä heräteostos sitten. Mun tänä vuonna pyörätejakso Howard the Duckissa on vähän sellainen väittelyvideo, missä Rauli, Jape ja Ville välttelee, kuka on kovin Howard the Duck-fani. No siitä ei liene epäilystäkään. Mutta joo, tää on kyllä one for the books, kyllä tää Cannibal Holocausti kyllä, että saa nähdä, koska seuraavan kerran tää tulee myyntiin sitten, mutta en mä tiedä, tää on niin sikatyyli. Nää vähän vituttaa täällä ilmoittanut, kun täällä olisipa se ottanut takakannasta kanssa kuvaa sitten. Joo. Mutta nyt kello on 9:30, nyt ollaan käsitelty sitten vuoden 2025 joulukuu. Mutta nyt sitten, hei, kuten luvattu, niin, mennään nyt sitten katsotaan vähän kovimpia, viime vuoden kovimpia kauppoja. Ei nyt mennä nyt kauhean, tiedätkö, yksityiskohtaisuuksiin. Elikkä mä nyt otan tästä, poistetaan aikamääritys, mutta järjestys pysyy. Mä en itse asiassa yhtään katsonut tätä itse etukäteen, mutta sen verran mä voin sanoa, että ei nyt katsota mitään filmipaketteja eikä mitään paskaa. Hei, hieno paketti. Elikkä 2025 vuoden parhaimpia. Okei, tietäkää se, että tämä videopörssi tietokanta ulottuu vain. Käynnistikö mä sen kesäkuussa vai toukokuussa? No kuitenkin tässä ei ihan koko vuosi, mutta suurin osa kuitenkin. 177 euroa on Never Ending Story. Eikö sitä ole se Soul Factorin kyllä? Ihan hieno paketti. Mä en ole ikinä nähnyt tätä elokuvaa ja quite frankly, ei kun tää on imprint. I don't give a fuck. Niin kuin oikeesti. I don't care. Sitten, oli muuten, hei, mulla on Traderavia tässä auki. Poistetaan se, puhutaan nyt. Niin, tää oli muuten kova, tästä me puhuttiin joskus. Elikkä kesäkuun täällä, niin Rambo 1, 2 ja 3, nämä on nämä Canal Plusan studiokanaalin elokuvat. 301 euroa. Okei.
mä en nyt ihan välttämättä ymmärrä kauhean hyvin tätä hintaa, että eikö nämä saisi uutenakin jostain, että 9 huutajaa kuitenkin on. Tää on mennyt jo vanhaksi tää ilmoitus kyllä. $301, vittu mikä hinta. Ja nyt siis käydään parhaimpia. Toi oli kesäkuun lopussa, just ennen heinäkuuta sitten. Sitten oli 200 oli myyty tää Man with No Name. Jos muistatte, niin tänään hän oli käyty läpi, niin se oli 160. Tää on ollut just siinä, tää on ollut syyskuussa sitten tää Man with No Name trilogia sitten. Mä ostin ykkösen ja kakkosen hintaan 25 ja ton kakkosen ostin jo. Niin, siis sitä just, mun mielestä nämä löytyy ihan niin kuin uutenakin, tiedätkö? En tajua. Mutta 300 on joku ostanut nää sitten. Sitten on näitä Halloween-bokseja näitä, mutta joo. Mennään, näin on kauhean kiinnostavia nämä tämmöiset boksetit ja siis elokuvapaketit. Katsotaan Blu-raysta sitten. Ja sanokaa, jos niin kuin haluatte, että joku tietty juttu, mitä pitäisi esittää, niin mä koitan esittää sen, mutta niin kuin, jälleen kerran täällä on taas leffapaketteja Blu-ray-osastolla tosi paljon. Katsotaan sitten, mikäs tulisi mulle ensimmäisenä kalliimpana Blu-ray-hintana. No okei, tässä on ihan mielenkiintoinen boksi. Tässä on kaikki nämä Hammerin Volume 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ei kun 6 asti nämä Powerhousein Hammer-boksit kyllä. Siinähän on, mitä? Juman kautta, se on 6 kertaa 24 eri elokuvaa, että tässä on kyllä paljon katsottavaa, että ja tää oli näköjään Traderassa sitten tämä. En huomannut katsoa sitä äsken tuossa. Katsotaan mikä oli yksittäiselokuva kallin viime vuonna, mikä ainakin tässä listalla. Okei, nyt löytyy. Vaikka tästä nyt puuttuu koko vuoden, niin kaikki tiedot, ei ole keväältä ei ole tietoja. Ensi vuonna, kun me käydään tämä sama keskustelu, niin sitten tulee olemaan. Mutta tiesittekö, mikä oli vuoden 2025 Blu-raysta yksittäinen Nordic-julkaisun kallein niistä? Mihin hinta on parhaimmillaan mennyt uhkavaatimus maalle suuntuun? Mä en millään muista mikä se olisi kallein. Tai uhkavaatimus. Ei se mun mielestä ikinä ollut mikään älytön. Sanotaan 30-40 tai jotain semmoista. Ei ole Ponterosa. Sunnuntaina heinäkuuta 22. päivä. Papillon. Pölyä Hoffmannissa ja Steve McQueen. Eli tää on se alkuperäinen toi VHS, alkuperäinen Blu-ray julkaisu Jep. Hirveet hinnat. Ja siitähän on se uudempi julkaisu kanssa sitten, että sitä ei pidä tähän sekoittaa sitten tähän Papiljoniin. Pölyinen Hoffmies. Joo, siis on. Siis kyllä mä sanon kovia hintoja, mutta en mä ole kaikkia kyllä näitä kovia hintoja tehnyt. Ja sitten oikeasti, mä tiedän, että se oli se mun mielestä Jokikyttä oli 230, mutta sitten joulukuun tää Go, tää on yksi vuoden kovimmista ostoksista Blu-rayssa, 180 Go. Ja siellä joku sanoi, että se on hyllyssä on tää nimenomaan suomikantinen Go. Niin tää on myyty huutohintaan €50 lähdet, 180 loppuhinta. Niin. Siitä vaan sitten Gouta tiskiin kyllä.
Volvo Tommi sanoi, että toihan on täysin No siis me puhuttiin aikaisemmin, mä en tiedä, Volvo Tommi on varmaan myöhemmin tullut linjoille, mutta siis puhuttiin aikaisemmin tästä ja tää on kyllä vähän erikoinen hinta kyllä tämä Go. Itsekin on hyvin hämmentynyt tästä kyllä tästä Go'n hinnasta. Mutta Midnight Express on saakelin kova leffa kyllä. Katsotaan vielä yksi kova Blu-ray, mikä ei ole boksi tai mikään ulkomainen limited edition. Joo. Gamera-boksi on mennyt 150. Jason-boksi. Joo, tää oli muuten hyvä. Tohtori Shivako. Suomikantinen Tohtori Shivago. Juhlajulkaisu. 149 €. Tää on ainoa kerta, kun mä oon ikinä nähnyt Tohtori Shivakon myynnissä. Ja tää oli toukokuussa sitten, 4.5. sitten, Dr. Shivago. Mä en oo muuten ikinä nähnyt tota leffaa kyllä. Ja mä vähän nyt veikkaan, että ei nyt ehkä välttämättä ole meikäläisen semmonen suosikkielokuva, mutta kuitenkin. Joo, se Uno-peli, se oli se 3,500 € kyllä. Voisitko Ville joskus pelata Scarface-peliä PS2? Mä oon joskus pelannut Nintendo Wiillä, mulla oli se peli oikeesti. Ja mulla on varmaan vieläkin se peli. Ei nyt Viitä enää ole, mutta vieläkin oli se, siis se peli on mulla. Se oli hyvä peli. Joskin vähän on GTA-klooni, mutta siis niin voiko mä sitä striimissä pelata, niin no en mä nyt yleensä olisi pelannut striimissä kauheasti pelejä, paitsi nyt Unoa tai näitä. En mä tiedä, onko se semmoista, mitä ihmiset haluaa katsella, että mä tekisin tämä vanha äijä saatana pelaa jotain pelejä saakeli. Voisihan ihan kiva. Voisihan sitä koittaa joskus. Mutta ehkä joku semmoinen peli. Sivako on aika raskas, mutta piristys kun Kinski vilahtaa kyllä. Joo, no olihan se kelmuissa, se kyllä antaa paljon anteeksi kyllä jo. Amazon saisi ton Gone DVD 15 €. Joo, mutta eihän se ole sama asia, siis sä saat DVD ja ulkomaisen, niin ei se ole sama asia kuin keräily, huippuharvinainen suomalainen kasetti tai levy sitten. Niin. Joo. Sitten vielä yksi Blu-ray ja nyt seuraavaksi mennään sitten DVD. Okei. The Quick and the Dead. Nopeat ja kuolleet. Ei ole yleinen. Se löytyy 135 € sitten. Löytyy. Myyty toukokuussa. Tää varmaan toukokuusta lähtien, kun alkaa olemaan tää videopörssi toiminnassa sitten. Ainakin se tietokanta. Mä en muista, koska tää saitti oli. Saittihan tuli varmaan vasta syksyllä, mutta se tietokanta oli jo toiminnassa. Ja automaattisesti harvestoi näitä leffoja kyllä. Friday the 13 pelistä voisit joskus ottaa revansa. Siis mä en osannut yhtään pelata sitä kyllä, ei. Täytyy sanoa, mä oon nähnyt varmaan Quick and the Deadin silloin viimeksi, kun se oli elokuvissa. En ole nähnyt sen jälkeen. Ja mun mielestä se oli ihan ok. Sam Raimin ohjaama. Gene Hackman ja Russell Crowe ja Sharon Stone ja... Kukas toi yksi äijä oli tossa? Leonardo DiCapriokin, no herranjumala, se on kova castingi saakeli. Herranjestas. Joo. Mutta mennään nyt siihen DVD. Katsotaan mikä oli vuoden kovin DVD sitten hinta. Mä nyt vähän tyhmästi aloitin tosta äsken kalliimmasta, mutta se on virhe jotain teet toistamiseen kyllä. Joo. Täällä onkin paljon isompia hintoja sitten. Katsotaan vielä yksi sivu taaksepäin tosta. Itse asiassa, joo, mä pistän mieluummin niin, että näytetään 120 tulosta sivulla. Ja sitten joo, voidaan ottaa tästä. Ei nyt katsota Pekkoja. Pekkoja me katsottiin jo tänään tässä joulukuussa. Vaikka mä tiedän, että siellä on paljon Pekko-faneja kyllä, mutta ei nyt katsota niitä. Joku näistä on vähän väärillä. Ei jumalata, uulala, uulala, uulala! Siellä on Teveini on kova. Teveini selvästi haluaa seuraavankin arvon
Veini haluaa piestä kyllä niin kuin seuraavankin arvonaan kyllä. Niin. Eikö te Veinin voittanut? Kyllä voitti. Mä näköjään en kirjoittanut sitä vaan. Mä avasin kaiken muun. Mutta kiitos The Wayne. Ja kaikille muillekin superchatteille kyllä hei. Uulala. Uulala. No niin. 3 kronor, voi vittu mitä paska. Siis täällä on oikeasti tosi paljon 3 kronoria. TV Series Complete. 180. Predator Ultimate Collection setti. Spedeso kokonaan 199, Hovimäki 199, ei mennä. Jaa, no niin, tässä oli tää legendaarinen vanha suojella janottaa. Ai niin, tää on jo niinku, tiedätkö, joo, 200 € Neil Simon. Tää on tää surullisen kuuluisa vanha suola janotta. Mutta siis 200 € mielestäni erittäin keskinkertainen, ellei jopa surkea komedi. 9,50 lähtöhinta, 44 huutoa, 9 eri huutoja. Hoho. Vanha suola janottaa kyllä. Herregud, sanon minä. Sitten no, ei vissiin videopörssiä myöskään ilman Fennada filmiboksia. 219 €. No, tässä on ihan sikana kyllä noita leffoja, mutta se on kova boksi. Mä ostin sen saman filmin, mutta mä luulin huutavani eri versio ja maksoin sitä 70. En sentään noin paljon kyllä. Mutta tässä oli oikeasti yksi vuoden kiinnostavimmista myynneistä. Eli Manchurian kandidaatti oli sitten, kesäkuussa oli Tää on ainoa kerta, kun mä oon nähnyt tän ikinä myynnissä. Ja 231 €, mikä on äärimmäisen kova hinta kyllä niin kun, suomalaisesta DVDstä kyllä, yhdestä leffasta kyllä. Mutta siinä se on tosiaan Manchurian kandidaatti ja huippuleffa on kyllä. Ja mun tietääkseni tämä on ensimmäinen julkaisu Suomessa, mitä tästä leffasta on koskaan julkaistu, ja toistaiseksi vissiin ainoa julkaisu kyllä. Liitetään toi tuohon Videospace-linkitys tehdään tähän. Joo. Ja sitten, no tietysti, Antti Kökkö! Arpelipi lopulla videopörssiä juuri katsottu vaimon kanssa Heretic Grantin vähän erilaisen roolissa. Suosittelen. En ole muuten nähnyt, eikö se on se pappihomma? Joo. Mutta hei, Antti Kökkö, hyvää uutta vuotta. Kiitoksia. Itse asiassa otetaan tätä Tomahawk-olutta tästä sitten. Kiitos. Ihan tuota pikaa. 25 ja sitten on seuraava arvonta sitten. Mutta check this out. Antti Kökkö, Suomen filmiteollisuus. Itsenäisyyspäivänä sen kunniaksi on ostettu 290 Suomen filmiteollisuus. Ja mun täytyy kyllä antaa shoutoutit tuolle Super Heavy Valrukselle, eli hänen kanavallaan on sitten alettu käymään läpi tätä boksia, ja mä en nyt muista monesko jakso siinä oli, mutta mies on kovaa tekoa. Aikoo käydä ilmeisesti koko boksin läpi sitten, että terveisiä vaan Heavy Valrukselle siitä sitten. 290, siinä on kyllä jo. Malauta. Täytyy sanoa, siinä on kyllä Valruksella Balls of Steel kyllä. Anatomia, 300, mutta muistatte sen, että viime vuodelta, tai toissa vuodelta, tää taisi olla se niin kuin kaikkien aikojen kallein DVD-kauppa. Kuka muistaa paljonko se oli, tää Anatomia? Mä käyn katsomaan, mä oon nimittäin kirjoittanut sen tonne Videospace-listalle kyllä. Egmont Entertainment. Mennään kattoon se tästä. Anatomia on myynyt. Hintaan 399 €, 24.2024. Sitten Anatomia on myyty
Videopörssin kalleimmat kaupat kertota 669 € on Anatomia myyty 8. heinäkuuta vuonna 2023. 669. Tämä tieto löytyy Videospaceista kyllä ja tulevaisuudessa myös sitten Videopörssissä sitten. Herregud. Anatomia on kyllä, se on kyllä kovien keräilijöiden keräilykohde kyllä, täytyy se sanoa kyllä, että oh. Ja sitten hypätään kaikki TV-sarja, no okei, vittu, akkaa päälle, niin kuin, oi Jesus fucking Christ. Tässä on kolme DVDtä, 360, ei jumalauta. En tajua, mä en vittu tajua. Joo, siis toi kakkonen myynnistä pois vedetty vitun DVD, mutta niin kuin, ei vittu. Mitä erikoista tuota? Siis mä en tiedä, mä en ole ikinä nähnyt anatomia. Siis erikoista anatomiassa on se hinta, 669. Joku on kerran maksanut sen hinnan. Tai en mä tiedä, onko se oikeasti maksanut, mutta sillä kaupat tehtiin kyllä Huutonetissä. Mutta joo, jos siellä joku nähnyt, siis ymmärtääkseni Anatomia ei edes ole mikään kauhean erikoinen leffa kyllä. Sitten, haluatteko te tietää, mikä oli kaikista kallein, mikä on Videospörssi rekordissa nyt säilynyt vuodelta 2025? Ei ihan mikä tahansa räpeltäjien boksi, vaan Suomen vilimiteollisuus, 599 € ja 90 senttiä. Joku ei kyllä yhtään katsonut, vaan painoi heti liipasinta, osta heti hintaan, maanantaina 16.6.2025. Jesus Christ! Ja 290 oli sitten puoli vuotta myöhemmin, mihin hintaan tämä meni. Mutta kyllä se Suomen vilimiteollisuusboksi, niin se on kyllä rahan arvoista shittiä kyllä. Se on aivan taattua kyllä. Liitetään tämä myös tähän Videospace-ilmoitukseen sitten. Suomen vilimiteollisuus, kyllä. Olisiko videon paikka tehdä arvostelu anatomista? No, ei mulla ole sitä. Mulla ei ole anatomia. Mä en ole nähnyt sitä ikinä, eikä mulla ole sitä, joten en mä nyt pysty tekemään sitä arvostelua. Tietysti jos joku pistää postissa semmoisen, niin lupaan tehdä kyllä. Mun mielestä paras efekti tuossa anatomissa on se, kun eka myytiin suovidemona kovaan hintaan, sit saman tien ilmeisesti kaikkien Espanjan paskaa huutanetti täyteen. Ei jumalata, Tevein on kova vilimiteollisuuden kunniaksi, Tevein 200! Tevein on uskomaton mies! Nyt sitten, hei, jos haluaa olla toisessa arvonnassa vielä mukana, niin hei, nyt kerkiää vielä heittää siellä Tevein teki se, you made it happen, man! Tulisiko, kyllä mä toivon, että Teveinille tulee tupla voitto tältä illalta. Tevein on kyllä niin kova jätkä, niin kova, sakeni harmi, onneksi nyt sentään mulla on, ei noin viskiä ole, mutta kyllä on tossa tässä on tätä vähän klökiä kyllä, että sitä riittää kyllä, enemmän kuin tarpeeksi. Hei, Tevein, he's the man. Ja tää menee nyt ihan hyvin. Nyt me ollaan käyty 2025 parhaat 4K, Blu-rayt, DVDt. Voidaan vielä vähän katsoa VHSia. Ei kun laserdiskiä, sit mennään VHS. Te muut kyllä. Vedä 1,8% kalja ykkösellä. Nobody's. Ei mulla ole enää 8%. Mä oon juonut ne kaikki jo. En mä varmaan pystyisi kyllä. Mutta nyt sitten arvonta. Annelia Juu sanoi, teet tärkeää työtä, Ville. Mieheni lähti juuri tutkimaan leffahyllyä, koska meillä lienee tuo Tohtori Shivako Blu-ray kanssa. Hei, tää on ihana kuulla Annu sieltä, että siellä oikeasti tästä ohjelmasta on jotain hyötyä. Siis toi on semmonen asia, mitä mä tykkään kuulla kyllä. Niin kun.
Ja siis kiitos, että olette katselemassa tätä ohjelmaa sitten kaikille katsojille. Kyllä, paljonko meillä on tällä hetkellä vielä katsojia? Tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilannut kanavaa. Tällä hetkellä katsojia on 218, mikä on ihan perusluku. Kyllä hyvä. Paljonkohan toi SF-boksi maksoi uutena? Eikös joku sanonut, että se olisi ollut uutena 189? Nyt heitän ihan perseestä, mutta about. Joku varmaan muistaa sen SF-boksin hinnan. Mutta ei se ollut kyllä todellakaan mikään halpa niin kuin uutenakaan. Että niin kuin ihan sillä ilman tarjousta tai mitään, niin. Sano sitten, Annu, löytyykö toi Shivako Suomi-kansilla? Oliko se Shivako Suomi-kansilla vai oliko se? Mun mielestä sitä ei ole julkaistu edes noilla Skandikansilla. En ole ihan varma. Kanava kasvaa kuin en sano mikä. Pullataiki. Knullataiki. Joo, TV:n on nyt kyllä kone. Nyt mennään illan toiseen superchatti-arvontaan. Ihan mahtavaa. Vuoden toinen superchatti-arvonta. Ja otetaan erä 2 siitä esiin. Pelurit peliin. Raattiin tiellä ratkaistaan. Riidat raikat. Riidat raat. Ja sieltä valittu erä 2. Ja sitten kaikki on nyt mukana. Kimmo ja kaikki ne. Siellä on tämä nimi. Täällä lukee lopussa kaikki. Toki se on aika vaikea saavuttaa tämä, mutta ei mahdota. Ja sieltä se lähtee. Sieltä se todellakin lähtee. Onko siellä pelurit paikalla? Sotilaat sotisovassaan sitten jo. Ai, siitä on Nordicon Shivakosta on. Okei, no hyvä tietää Buzz Light. Okei. Ja siis just näin, että en mä tiedä kaikkea, että saa koko ajan kommentoida ja korjata, jos mä puhun paskaa kyllä. Noniin. Yhdellä on M60 ja mulla vesipyssä. Saattaa olla, Veinillä on kyllä niinku kova panostus tässä. Te Veinin nimiä on. Katsotaan. Tuleeko tupla The Vein? Tuleeko niin kuin tupla The Vein kisa? En tiedä. Mutta sieltä se lähtee. Jos joku voittaa muu kuin The Vein, niin olen hämmilläni sitten. Mutta sieltä lähtee. Sota on sytytetty toista kertaa herran vuonna 2026 3.1. Ja sieltä lähtee Teveinit ja muut miehet. Sieltä tipahti heti 3 ja 4 Teveiniä lisää. Sieltä tippuu Teveiniä, mutta ei se mitään. Teveinillä on niin kovat panostukset. Se on odotettava Teveiniä puto. Mutta siellä on Ossilo Channel. Se on vielä siellä paikalla Epis 33 Teveiniä puto. Siellä on kaikki vielä paikalla Teveiniä Epis 33. Ei ole muita kuin enää Epiksiä ja Twainiä kaikkia. Ossilo Angeles. Teveiniä puto, Epis putos, nyt on enää 3 muuta, Teveini putos, Ossilo Angeles, ei, 2 Teveiniä, 1 Teveini ja kaikki putosi ja Ossilo Angeles. Tämä on mahtavaa Titanien tappaa lopputaistelusota, mutta tuleeko sitä Ossilo Angelesin voitto tai Teveini, mutta näyttää siltä, että Teveini on kyllä todella vahvoilla, sieltä se viedään loppuun asti, se viimeinen mies saapuu satana raatteen tieltä elossa, siellä on Ossilo Angeles, siellä on varmasti panokset mukana, mutta Teveini on kova, kyllä se Teveini on kova, siellä ei mitenkään kamalan edes ennalta arvaamattomasti, Teveini on illan toinen voittaja. Herra Jumala, mitkä panostukset. Sieltä Teveini jyräsi isoimmalla pommeillaan kyllä. Isoimmalla pommeillaan. Ossi veti kovan luun kurkkuun, mutta se oli noble cause, mutta ei riittänyt tällä kertaa. Nyt Teveini vielä 3. arvonta siihen sitten. Mutta vielä on Supersäkki-jäsenten arvonta. Mä en muista, kai Teveini oli myös Supersäkki-jäsen. Mä en muista, mutta kyllä se kohta käydään läpi sekin kyllä. Tuplavoitto Teveinille. Ja kiitos oikeesti. Tevein. Kova superchat.
Nyt sitten mennään eteenpäin. Ja sitten katsotaan laserdiskiä. Mä poimin muutaman laserdiskin tästä. Okei, soittimia kyllä. On, ja Tradera on kyllä niin on ihan kiistaton johtaja kyllä näissä laserdiskeissä. Jos ei nyt puhuta soittimista, niin, eikä paketeista, niin kallein mä näytetään sitä Star Wars Special Collector's Edition trilogia. Ai. Elikkä yksi leffa, ei kun trilogia, niin 109 € myyty sitten tuolla videopörssissä, ei kun Traderassa. Kattokaa sitä ET, 100 myyty Extraterrestrial Special Edition. Tungnumeret box i top chic. Amerikas NTSC utgåva. Mutta katsotaan nyt sitten mikä voisi olla tässä sitten kickboxeri. Van Damme kickboxeri 70. Ja mun mielestä nämä on vähän käppäisiä nämä tämmöiset niinku bulkki laserdiskit. Että siis mun mielestä just laserdiskin hienous on se, että jos siinä paketoinnissa jotain spesiaalia. Vai mitä olette mieltä? Mutta. Katsotaan mikä on ensimmäinen Huutonetin myynti, joka ei ole soitin tai siis ruottalaiset jyrää kyllä niin kovaa, tiedätkö, tämän laserdisk-osastoon. Suomi ei pääse edes lähelle kyllä. Tästä mä oon kateellinen. Tää olisi niin siisti kyllä tää Galaxy of Terror 30. Tää olisi kyllä niin siisti laserdiski kyllä. I love it. Mutta katsotaan tästä nyt sitten siis kaikki voi mennä itsestään näitä selaileen sitten, että mikään ei estä teitä. Eli videopörssi.com. Niin, Suomen kallein laserdiski. Tää on mennyt multa ihan ohi kokonaan. Okei. Soylent Green. Charlton Heston, Lee Taylor Young. Soylent Green. Deluxe Letterbox Edition. Tässä kyllä mun mielestä ehdottomasti olisi pitänyt olla se alkuperäinen hieno kansi kyllä tässä, mutta siinä se on kuitenkin 60. Osta heti hintaa. 36. Ja seuraava on sitten Halloween H2O. No mä tiedän, että se on H2, mä tykkään osata H2O. Onko Laserdisc ollut missään iso juttu? No siis Jenkeissä ja ainakin siis Japanissa tosi iso juttu. Euroopassa kyllä, mutta ei juuri ollenkaan Suomessa ja vähemmän Pohjoismaissa kyllä. Joo, Laserdisc yritti päästä mainstreamiksi, mutta ei pääse. Ja hei, joo, se oli toi Indiana Jones oli se. Eikö mä muuten peräti ostanut tän? Ei kun en mä osta. Mä joskus mietin, että mä olisin tilannut tän, mutta en sitten tilannut. Eli 22 € for a few dollars more. En tilannut sitä. Joo, niin mitäs mun piti sanoa, niin katsotaan sitten vielä nopsaa. Mikä oli vuoden kallein juliste? Joo, vuoden kallein juliste. Ei saakeli, ihmiset on kyllä crazyjä. Tähtien sota. Stjärnornas Creek. Hyvä kuntoinen juliste. 656 €. Herregud. Sitten oli myös 471 €. Yes. Sama juliste siis. Ja 401 € 50 senttiä oli, eli sama juliste kyllä joo. Oliko Laserdisc parempi kuin SVHS?
No siis ei periaatteessa, ei teknisesti periaatteessa, niin kuin kuvan laadultaan ei periaatteessa. No siis se, että se on optinen, niin kyllä sitten, mutta siis ihan samanlaiset analogiset häiriöt pätee siihen, eikä se resoluutio yhtään sen parempi. Tietysti hifistelyt varmaan niin kuin osaa sanoa paremmin tämän asian, mutta niin kuin, ei merkittävästi. Ei merkittävästi kyllä. Sitten on Jedin paluu. 291 euroa toukokuussa myyty. Ja sitten tietysti, minun suosikkini, Rymt Imperiet slår tillbaka. Laserdisc oli loppuvaiheessa myös HD-ready eli 1080. Oliko oikeesti? Siis mun mielestä progressiivista kuvaa on vasta DVDllä olla. Sekin oli DVD niin kuin siinä puolivälissä. Siis 720p kuvaa. Mikä on siis 1880 kuvaa tai pikseliä käytännössä, mutta niin kuin sitten oli Robocop, oli 279 euroa. Tietysti mikä on Robocop ruottiksi. En robot snoot. Sitten tässä oli tää yksi juliste, minkä jos sä hommat aivan taatusti, kun sä tuot muijan tai äijän kotiis, niin varma saanti on, kun sulla on tää seinällä. Malauta, sit meinaan pöksyt lentää kyllä vieraalta heti niin kuin, tiiäksä, korvien taakse ja sä anna tulla niin kovaa. Heti kun näkee vilauksenkin tästä julisteesta. Ja tämä juliste on myyty 185 euroa. 11.11. No niin. Mä pyöritän samoja vitsejä siellä, nobody tiesi mistä mä puhun. Eli Super Mario All Stars, 4 eri peliä. Suomalainen Super Nintendo Entertainment System. Joo. Se on meinaan pillua tulee aivan taatusti kyllä, kun tämmönen vedetään seinälle. Mikähän kokonen tää on? Tää on aika iso, 100 senttiä kertaa 70 senttiä kyllä. Takapuolella on kirjoitettu pelin nimi. Robot Snoot. Sony Muse 1080i Hi-Vision Laserdisc HD. Oh my god. Okei, mun täytyy nyt mennä opiskelemaan. Mä en tiennyt Laserdiskiltä kyllä, niin kuin, että siinä olisi ollut 1080i resoluutio. Herra jestas. Okei. Persettiä kyrpää tulee ovista ja ikkuna. No ei sillä, että siis jos jollain tytöllä, kenen kylään mä menisin illalla, niin sillä olisi toi juliste seinällä, niin kyllä mä ottaisin housut pois ja varmaan ihan ilmaankin. Että ei sen välttämättä Super Mario All Stars julistetta tarvita kyllä. If you catch my drift. Mutta nyt sitten se, mitä kaikki ovat odottaneet tänä vuonna tähän asti, on se, että mikä oli Kalleen videonauhurikauppa sitten videopörssissä. No sehän oli tietysti JVC Super VHS ET. Tiedätkö, mulla oli tämmöiset ihan samanlaiset videot. Ja vittu, mä oon sanonut tätä monta kertaa. Okei, hei, jos siellä on JVC-faneja, I'm terribly sorry. Mulla on ollut 2 erilaiset videot, vai 3 JVC-videot. Kaikissa on sama vitu vika. Se vitu tracking ei toimi. Ja vittu, varmaan 1000 kaappausta on mennyt pilalle satana, mitä mulla on kovalevyllä. Mitä mä oon vasta myöhemmin tajunnut, niin se satana äänirait. Se vittu träkkäilee itsestään koko ajan. Vittu stereoääni pörisee satana kuin peräsmiehen persereikä. Kuuluu toisesta kanavasta koko ajan tommonen. Se on täysin katsomuskelvotonta paskaa. Kaikissa vitu JVCssä on sama vitu vika. Ja 2 niistä oli noita Super VHS. Ihan paskaa mun mielestä.
Mutta joo, 272 € myyty on tää sitten 26.11. Ja sitten mitäs muuta, mielenkiintoisia yksittäisiä nauhureita sitten. Joku sellainen vanhan näköinen, joku oikein kunnon romu. Mutta ostin tosiaan Ernolta tänä vuonna sen HDMI, sen LGVHS. Siis mä oon ollut tosi tyytyväinen, siis helvetin kova nauhuri kyllä. Se muuten on tässä listalla, pakko olla. Eikö se ollut, ei se, hetkinen. No, muista Huutonetistä sen osti. Miksei se ole tällä listalla? Se oli 70. Mulla oli tosta numeroa pienempi malli. Paras mitä mulla oli nauhuri. Siis Veli-Pekka Koskela, sä tykkäät JVCstä. Te Veini sanoi, oli todella paskali JVC. No se on kyllä Jean-Claude Van Damme VHS-video. Yeah, GVC. Miksei se nyt näy tässä se mun... Hei. Joo. Tää oli se, minkä mä ostin. Tää oli se, mistä mä tein videon. Tää oli se pikkuvikainen, se Ernolta ostettu tää JVC. Tampere. Joo, Erno toi sen, mä tunnen Erno, niin Erno toi sen mulle tätä kämpille. Ja sitten se sanoo, että tää on varmaan likainen sitten. Tässä sanotaan, tässä sanotaan, että käytin koneessa ilmeisesti likaista kasettia. VHS-nauhurin kuva on nyt sekaisin. Eli siinä oli käynyt niin, että Erno oli pyörittänyt jotain vanhaa näitä vitun Nikkessä on sitten raskaita kasetteja saatana. Niin se oli niin kuin pysähtynyt se nauha. Ja sitten Erno oli niin kuin katsonut, että okei, tää meni likaiseksi. Koittanut puhdistaa ja ei lähde millään ja siis näin. Ja mäkin ajattelin, että okei, toi on ihan selvä oire siitä, että se on likaa. Ja mä ostin nää, ja koska mä oon hakenut näitä HDMI-videoita. Pyörittelin sen vaikka kuinka kauaa saakeli nauhaa, ja saakeli otin sen topsipuiko. Tää kaikki löytyy sitä videolta, mikä mä tein. Putsasin, ja vittu mitään muutosta ei tapahtunut. Mä otan, voi vittu, kun tää käy niin vittu huono säkä näiden videonauhoitteiden kanssa. Nauhureiden kanssa. No, lopulta mä vein sen sitten tuohon Tammelontorin liepeille olevaan TV- ja videohuoltoon, ja se äijä oli, että ei satana VHS, se on mitäs vittua tää tarkoittaa. Ja sitten mä sanoin, että mikä se oire on, ja sitten sanoin, no ei, en mä usko, että se on likainen, että mä katson sitä vähän aikaa ja näin. Ja sitten se oire löytyi siitä, että kuule, se soitti sitten, että tässä on kuule kuvapää paskana, että tää SP-kuvapää on paskana, että LP toimii tosi hyvin ja ääni toimii tosi hyvin, niin kuin toimikin kyllä. Mä en LP-nauhaa edes kokeillut siinä, mutta joo. No niin, siinä kävi sitten ja sitten se sanoi, että hei, hyvä uutinen on se, että mulla löytyy nyt varaosana ihan sama nauhuri, että mä voin ottaa siitä sen kuvapääjätä. Vai haluatko, että mä ostan uuden, että näitä saa vielä tehtaaltakin, että se olisi maksanut 150 se kuvapää sieltä tehtaalta, mutta tosta se otti vaan, niinku, oliko se nyt 30 sitten otti siitä, että se otti sen varaosana siitä. Ja on toiminut tosi hyvin kyllä, että yhteensä se korjaus maksoi sitten sen, mitä mä sanoin siinä videolla, olisiko se 70 sitten, että periaatteessa 140 tuli tämän nauhurin hinnaksi mulle, mutta tää on tosi kallis nauhuri, siis mä oon pitkään etsinyt tätä, tää on esimerkiksi Tervolan miehen suosittelema lippulaivanauhuri kyllä. Siinä näkyy HDMI-liitin siinä skarttien vieressä kyllä. Että hyvä kuvalla, että kyllä joo. Ei Erno, ei se ollut mitenkään kusettamista. Mä ostin tämän pikkuvikasena kyllä ja ei se ollut mitenkään, siis Erno on tosi luotettava jätkä kyllä ja näin, että ei se ollut mitenkään hänen vikansa. Että siis se oli ihan rehdisti sanonut sen, että se hänen mielestään tämä on likainen ja siis mä olisin ihan, mun conclusion oli ihan sama, että tämä on pakko olla likaa, mutta eipä nyt ikinä ole kuvapää rikkinäistä nauhuria tullut vastaan kyllä, että älkää luottako Erno, kunnia Enrolle. Niin. Katsooko joku muu dartsia, alkaa just MM-finaali. Mä jäin ainakaan kato kyllä. Joo, mutta se nauhureista nyt sitten. Katsotaan vielä. Mikä oli Kallen retro-tietokonekauppa? Pitäisikö tähän videopörssin ottaa myös retropelit mukaan sitten? Se voisi olla ihan mielenkiintoinen osasta.
Katsotaan vaan yksi. Nyt alkaa olemaan ilta siinä vaiheessa, että voidaan mennä siihen pääasiaan sitten. Retro-tietokonekaupoista kallein oli Commodore 128 ihan pakasta vedytyssä kotelossaan ja levyasema myös mukana sitten 1073 euroa oli sitten ja 16 huutajaa kyllä jo. Joo. Mulla oli se LG 889, eikö se ole 329, mutta joo. Siis oliko se niitä siinä HDMI-liitintä? Se on se yksi pykälä siitä alemmas, siinä ei ole HDMI-liitintä. Jos Veini puhuu, ei kun Diomies puhuu tosta. Jep, mutta nyt sitten mennään. Mikä oli kalleimmat VHS? Joo, 389 ja siinä ei ole HDMI-liitintä. Joo, just näin. Eli se 399, siinä on HDMI-liitintä. Joo, siellä on mielenkiintoisia hintoja. Otetaan tää työn alle kehityssuunnitelmaan tää No siis mun mielestä se on 399, se mikä mulla on, siinä on HDMI-liite, mutta siis mun mielestä se yksi pykälä alempi, niin siinä ei ole. Mutta okei, en mä tiedä. Nyt sitten kalleimmat VHS. Katsotaan ensin, mitä Vilho-poika osti. No mä ostin ainakin tämän osan. Tää on mulla, maksoin 200 siitä. Vitun järkevä kauppa. Ihan vitun paskafilmi. No ei vaan, no on se paskempaakin nähty, mutta tein siitä justiin Videospace-videon kyllä tässä. Ja sitten, okei, tää oli aika kova. Koston enkeli fiksi. Ohoja. Hohoti hoija. Elikkä tää on tää Nikke Soundcityn kuuluisa VHS ja yksi näitä koviskaseteista, mitä silloin etsittiin. Joskin tästähän on se valkokantinen, mitä mä en ole ikinä nähnyt missään kyllä. Seksikorneri pitää olla taulukauppojen katsastus. Sitten Rymt Imperiet slår tillbaka. 201 euroa. Syyskuussa. Ja ilmoitus on nyt vanhentunut. Ilman videopörssiä nämä ilmoitukset olisivat kadonneet jo bittiavaruuden tuuliin. Että näitä ei pystyisi enää jälkeenpäin katsoa. Mutta nyt onneksi me pystytään katsoa näitä. Sitten Carles Bronson on teippaaja, eli teilaaja. Tää on muuten, tätä mä kans huusin, mutta luovutuin sitten kuin pikkuvauva ulisteen. Meinaan kalliiksi tää tuli, 201 euroa. Ja itse asiassa mä tykkäisin kyllä nähdä semmoisen elokuvan, että Charles Bronson oikeasti teilaisi jonkun ihmisen. Niille, jotka ei tiedä mitä teilaaminen tarkoittaa, se tarkoittaa sitä, että pistetään kärryn pyörään, äijä sidotaan, maha viiletään auki, suoletetaan irti ja se suolet kiinnitetään johonkin ja sitten pyöritetään se kärryn pyörään niin, että ne suolet lähtee irti pikkuhiljaa. Se on oikeasti sanan varsinaisen merkinsä teilaamista. 388 on oma ja siinä ei ole HDMI. Joo, just näin. Joo. Niin, se on kyllä hyvä kysymys. Onko millään muulla valmistajalla HDMI-liitintä VHS-nauhurissa kuin LG:llä? Nyt yhtäkkiä kun mä mietin, niin ei voi tulla mieleen. Ja siis se, että siis LG:llä ainakin siis se on se digitaalinen kuvanparannus myös, mikä koskee sitä VHS-kuvaa myös. Ei DVDtä. Siinä on myös DVD, mutta niin kuin joo. Fixing the Shadow on hyvä leffa teilaamisesta. Okei, mä en ole nähnyt sitä. Sitten, tää on kyllä uskomaton tää, siis
Texas V2000. Tää löytyy meikäläistä kyllä. Ja tää on vielä Betamax-kasetti. 225 €, Texas V2000. Toi on huikea summa näinkin marginaalisesta elokuvasta kyllä. Äärekioskilta tuli vuokrattua Bronsonin teippaaja. Kärrynpyöräosio meni kyllä oikein. No miten se oikeasti se tapahtui? Ai teillä se murrettiin raajat. Aha. No mä oon kyllä kuullut semmoisen version siitä, että siellä kiskottiin, se oli disembowelment nimenomaan. Mutta joo. Mitä jos murskaisi raajat ja sitten pistäisi kärrynpyörän? Sen lisäksi vielä sitten ottaisi tuon suolet irti kyllä. Mutta oli niin tai näin, mä haluan, että Charles Bronson menee tekemään sen jollekin huumekauppias kusimulkerolle. Sitten oli erittäin kova setti, 250 €, mieshervannasta, VHS, video CD ja DVD, jumalauta. Kukaan ei kyllä varmasti tajunnut, kuinka paljon tää menee, mutta 3 huutajaa, 250. Mä en tiedä, mikä se alkuperäinen lähtöhinta oli tässä, mutta Mats oli varmaan tosi tyytyväinen sieltä sitten, vai oliko tää Matsin myyjä, mutta niinku kuitenkin äärimmäisen kova hinta kyllä sitten se. 250 sitten. Sitten sunnuntaina 28. päivä syyskuuta Monster from the Outer Space. Äärimmäisen harvinainen Svenska Walters videojulkaisu kyllä sitten. Tän silloin vittu kun mä ostin tän jostain filmiaitasta, elokuva-aitasta. 80 markkaa. Mä ajattelin, jes vittu on harvinaista paskaa tällä. Sitten mä vaihdoin sen johonkin ja mä ajattelin, voi vittu tää on kyllä niin paska filmi ja mä vaihdoin sen johonkin. Mä en muista mihin se oli. Ne oli kyllä ihan hyviä filmejä mihin mä vaihdoin. Sitten myöhemmin, että voi vittu kun mä vaihdoin sen, saatana kun se on niin paska filmi, mutta niin hyvä filmi. Ja sen jälkeen ei ollut pitkään aikaan näkynyt sitä, mutta sitten myöhemmin löysin sen, en muista mihin hintaan, mutta 257 € on maksettu Monster from the Outer Space, hirviö toisesta avaruudesta sitten jo, Svenska Walters, ja varmasti on Svenska Waltersin yksi harvinaisimmista vilmeistä kyllä linkitetään tääkaan. Mitä vittua? Monster from... Monster from... From... Monster... Mitä vittua? Minä ihmen nimellä tämä Monster? From the Outer Space. Ei vittu. Niin se on Hirviö avaruudesta nimellä, joo, niin onkin jo. No niin, linkitetään se. Hirviö tuli mua vastaan, tuolla metsätiellä. Hirviö tuli mua vastaan. No niin. Sitten Tähtien sota, 265 € on toukokuussa myyty. Tämä juurikin tämä kyseinen kasetti siitä. Tämä on se, mikä tasaisesti myy kovaan hintaan kyllä. Panasonic DMP BD 70V VHS ja Blu-ray kompromissi. Okei. No siinä hei mitä, Twain, kommentoiko mä jo Twainin superchatti? Otetaan taas, Twain!
Mä en edes huomannut sitä. Anteeksi, te vein. Otetaan taas hölökyn kölkö. Luvataan nyt sitten, että Veini on pistänyt niin vitusti superchattia, että vielä yksi superchattien arvonta, vaikka ei tulisi mitään muuta. Tai jos ei kukaan muu lähetä superchattia, niin se on The Veinille 3. palkinto sitten. Ole hyvä, The Vein. Mutta jos joku lähettää vielä superchattia, niin sitten on arpajaispelin aika. Nyt on vähän pelaajia. Hei, munaaja, 275 €. Tää ei sano kunnosta mitään. Joo, tää on muuten ensimmäinen kerta, mä oon ikinä kuullut, että olisi Blu-ray VHS-kombo. Laadulla on hinta, itsellä on vain mieshermasta DVD. Jätkät on legendaat siis. Tarviiko arpoa? No siis ei tarvi, jos ei tule mitään muuta superchattia, niin ei tarvitse arpoa. The Wayne on the winner. The Wayne, kiitos. Sitten aletaan lähestyyn. Oi no niin, tutipuntti, no kippis, no niin. Oi. Kiitoksia tutipunttia kaikille muillekin superchatteille. Näillä sponsoroidaan Video Space ja Videopörssi toimintaa. Mitäs mä nyt sanoin? Viime vuonna, kun uuden vuoden jutussa käytiin läpi näitä menoja, niin viime vuonna niin 2400 meni serveri ylläpitokustannuksiin ja vaan niin puolet siitä vuodesta oli Videopörssi myös toiminnassa. Että varmaankin tänä vuonna serverikustannukset tulee menee johonkin 3 000, eli nämä auttaa tosi paljon nämä supersäkki-viestit sitten kyllä tähän kustannuksen hoitoon kyllä. Että kyllä se on rahaa kuule. Mutta mä sanon taas sitten erikseen, tämän vuoden sitten viimeisessä lähetyksessä taas näitä lukuja pistetään pöytään. Mutta hei, check this out. Pako New Yorkista, alkuperäinen Nordic Videon kasetti. Tää on se oikea kasetti, tää keltainen etiketti. Ei se VTC-rupu, se jälkimmäinen kasetti kyllä jo. Lanaaja on kyllä kova. Artwork on upea. Se on ihan totta kyllä. Onko kukaan lähdnyt NIT-konfigureiden? Joo, hei, me tehtiin silloin Jeren kanssa pari vuotta sitten se Manaaja Special. Me puhuttiin myös Ninth Configurationista, koska sehän on niinku periaatteessa niinku aito jatko-osa Manaajalle. Joo. Se voi olla vaikea löytää. Juuso Paakko! Kippis myös täältä. Kiitos Juuso Paakko, kiitos. Hölkyti. Mutta joo, Hei, tässä muuten oli tää, mistä mä puhuin. Kalkkarokäärmejuliste. Hei, nyt se ei mennyt tänne. Te ette näe kalkkarokäärmettä. Mä painoin jotenkin liian nopeasti. Tässä on tää juliste, mistä mä puhuin. Eli tää on myyty 81 € hinnalla elokuussa. 10 miljoonaa asukasta. Jokainen heistä on rikollinen. Manhattan vankila, kun kerran joudut sinne, et ikinä pääse pois. Edet sitten Snake Plesken. Niin tossakin on kirjoitettu päin vittu. Kalkkarokäärme. Mä jo ihmettelin, kun Kimmo sanoi, että meneekö 300 rikki, mutta onko täällä oikeasti 300 katsojaa, mutta ei joku 220. Siis se on paljon katsojia, don't get me wrong. Mutta joo. Tää on legendaarinen kyllä, tää Snake Plesken kanssa kyllä. Sitten, 300 kasetteja oli myös Stone. Tää on kyllä, eikö me just pari lähetystä sitten puhuttu tästä Stonesta, ja tää on se, missä on niinku ehkä about eniten kirjoitusvirheitä tässä kansissa kyllä koskaan. Mutta joo, Stone on, no ei se mun mielestä mikään kauhean, siis se on ihan ok leffa, vähän erikoinen elokuva. Niin, ja leikkaamaton niinku, nimenomaan tää just tää sinikantinen versio siinä sitten.
Se on mennyt 300 ja sitten myös joulukuussa meni 150 sitten tämä Stone kyllä sitten. Kyllä Stone maksaa, ei siinä mitään. Kuka ottaa kasin alussa tuollaisen kannen vuokramassa käteen? No kyllä mä olisin ottanut. Stone on sikakova. Se on ihan sairaan kova kyllä. Ei vittu, kohta on pakko mennä kuselle, saatana. Ei sättänä, kun hirveä kusihätä. Sitten hei, nyt ollaan niin kuin top-liigassa. Okei. Eikö siellä tällä hetkellä huutonetissä myynnissä King Kong kauhunsa saarella? Niin tässä on sitten VHS, sama mikä löytyy meikäläiseltä, ihan sikaharvinainen kyllä joo tää. Ja on kovissa hinnoissa ollut, 325 oli kaupat tehty. Eikö se tällä hetkellä ole joku, onko se 250, mitä siellä huutonetissä on kyllä? Niin, joo. Mutta siis on rare-settiä kyllä tämä. 325 syyskuussa. Ja kyseessähän on Toho-elokuva. Ainoa vaan mikä huono puolelta se on täyskuvalla, että siinä menee about puolet menee ohi sivusuun kyllä sitten. Sitten oli Fredin painajaiset. Kukas katteli jo siis mun videon tosta, kun mä tein Fredin painajaisista, niin tässä on tää sama setti, mikä mulla on. Eli Showtimein isokoppaiset 8 vuokrakasettia. 355 €. Jesus Christ. Mä taisin nää saada silloin, kun oli niissä juustolaatikoissa. Jos et ihan väärin muista, niitä oli kaksi Fredin painajaissettiä. Niin mä myin Henkalle toisen niistä seteistä. Ja olisiko mä pyytänyt joku 50 niistä silloin. Siis Alterstream Henkalle. Niin, joo. Mikä mun mielestä on ihan ok hinta. Mutta 355. Eikö nämä Europa-filmit ole rareja melkein kaikki? No, on ne varmasti rareja, mutta moniko niistä on haluttu, niin ei kauhean moni. Kitano sanoo, 2 €, pitäisi jonkun erisiksi Miinaan mennä. Hei, siinä on miehen puhetta. Siellä on tosi vähän pelaajia viimeisessä arpajaiserässä. Kiitos Kitano. Kiitos Kitano. Hyvä. Se on pelimiehen elkeitä kyllä tässä. Ja hei, muistakaa sit huomenna Video Talk live-lähetys, eli mun englanninkielen kanava. Puhutaan siitä, että kannattaako ottaa Vinegar Syndromen tää Yearly Subscriber-paketti, mihin kuuluu 33 filmiä sitten. Niin käydään vähän läpi näitä 2025 vuoden leffoja, mitä mä oon niistä mieltä. Ja sen jälkeen mä päätän, että painanko liipasinta. Ja mä en tiedä vielä tätä. Mä en tiedä, mihin se liipasinka kaatuu sitten. Että tulkaa nyt varoittaa, että älä ota, älä Juman kautta ota. Joo. Mitäs? Oho. Paljon se maksaa? Siis se on tonni, 1000 €. Ei ole Fredin painaisella voinut olla ongelmaa MPA:n kanssa, koska se on TV-sarja. Siis ei MPA katso TV-sarjoja. Ja siis mikään ei ole koskaan pakottanut ketään, siis tiedätkö, että se on vapaaehtoinen MPA. Ei se ole pakko, niin kuin, jos sä haluat esittää elokuvaa, ei se ole pakko käyttää sitä MPA:lla. Hyvä esimerkki esimerkiksi Day of the Dead. Ei sitä käytetty MPA:lla. Silti sen näytettiin elokuvateattereissa, Jenkeissä. Ja sitten hyvä esimerkki uusista filmeistä. Esimerkiksi toi Terrifier. Mun mielestä mitään niistä ei ole käytetty MPA:lla. Silti niitä on esitetty laajasti elokuvateattereissa. Eli periaatteessa sillä ei ole ikärajaa. Kuka tahansa voi tulla katsomaan sitä. Jenkeissä siis. Joo.
Sitten hei, vielä ennen viimeistä Ultimate-settiä, niin siinä oli Dirty Harry-boksi, kaikki molokansilla, jos oikein näen, niin 400 €, 5 elokuvaa, 400, aika kova boksi kyllä sitten kyllä. Koska sen takia MPA, koska useimmat elokuvateatteriketjut ei ota näytökseen sitä. Ne ei näytä sun elokuvaa, jos ei silloin MPA:n ikärajaa. Sen takia. Ja myöskin useimmat mediat, sanomalehdet ja sanomalehdet ja televisiot ei mainosta elokuvia, jolla ei ole MPAA-ratingia. Näin ainakin joskus ennen vanhaa kyllä. Meikäläisen lapsi on samassa läjässä 400 €. Kyllä jotkut teatterit näyttää niitä. Mutta siis joo, hei, go look it up. En mä tiedä. Mä oon kans niinku kiinnostunut tästä aiheesta, että mä aina opin jotain uutta näistä hommista kyllä, kun niistä puhutaan. Joo, ja siis mitään, esimerkiksi jos Netflix tekee leffan, vaikkapa Night Comes for Us, mulle tulee aina tää ensimmäinen esimerkki, siis se on aivan äärettömän väkivaltainen elokuva. Se ei missään olosuhteissa saisi ikinä R-ratingia MPAlta, mutta ei sillä ole mitään väliä, ei niiden tarvitse tarkastaa missään. He näyttää sitä omassa palvelussaan kyllä. Ja mä en tiedä mikä siis elokuvatarkastama, mun mielestä eikös noin suoratoista palvelut, ne on mun mielestä vapautettu elokuvatarkastamisesta. Koska se olisi mahdotonta niin kuin, tiedätkö, kaikkien palveluiden tarkastaa niitä elokuvatarkastamassa, kaikkien ohjelmaa mitä siellä esittää. Mä en tiedä mikä esimerkiksi on, jossain kun puhutaan, niin mikä esimerkiksi on joku BBFC, eli brittien elokuvatarkastaminen, katsoako ne kaikki Netflixin elokuvat, tiedätkö, mitä siellä esitetään? En osaa sanoa tosta. Joo. Ja mietitään joku Sadnessi. Niin se ei todellakaan saisi niin kuin MPAlta R-ratingia. Ei missään olosuhteessa. Ei missään olosuhteessa. Mutta hei, viime vuoden kaikkien aikojen kalleen VHS-ostos oli filmipaketti. Ja se oli joku crazy hullu osti tämmösen Meteor-videopaketin. En tiedä kuka tämmönen typerä persepuikko saattoi olla kyllä. Se on varmasti joku täydellinen idiootti kyllä, joka osti 5 VHS-elokuvaa hintaan 1000 € yhteensä. Se ei varmasti mikään tämmönen tamperilainen idiootti, jolla nyt sattuu olemaan nämä äärimmäisen harvinaiset kasetit käsissään, mitä ei ole ikinä nähnyt myynnissä missään, niin se ei varmaankaan ollut tämä kyseinen mies. Enkä ole muuten vielä kattonut näitä, mutta tonnilla sitten toukokuussa tuuttas menemään sitten. Halpa oli kun rahalla sai. Siteeraten erästä Tervolan suurta ajattelijaa. Halpa oli kun rahalla sai. British Board of Film Classification, sama kuin MPA. No ei todellakaan ole, ne on ihan erilaisia instansseja kyllä. Siis vain niin meinaako sama niin lähestymistapa. Joo, tämmönen perspuikko osti sitten. Mutta siis oikeastaan sen takia mä ostin, tässä oli nämä kadunenkelit, prostituzione, äärimmäisen harvinainen. En ole ikinä nähnyt missään myynnissä, italialainen joku filmi. Ja sitten myös oli tää toinen, tää Kauhujen ranta. En ole ikinä nähnyt missään myynnissä. Semmoset tuuttasin kyllä. Tonnin seteli ilmeellä. Halpa kun perseellä sai. Tee Rauli. Tonnin setelisketsi toteutettiin tosielämässä. Kyllä, se oli juuri näin. Muistatte kun... Eikös tää ole semmonen drop my... Voi vittu! Eikö se ollut sillä lailla kun mä painoin liipasinta videopörssissä? Se on se drop mic, että...
Kattokaa tätä, mä painan sitä moro ja sitten lähetys poikki. Eikö se ollut just näin? Nyt mä menen kuselle. Siinä oli vuoden 2025 VHS parhaimmisto, ja nyt me ollaan käyty läpi ne, mitä mä lupaan. Ai vittu, kun nyt tulee kusta, saat. Ai, kun sattuu kusirööri, ai. Noniin, kuselle taas. Mä olen kusella vaan. Uudestaan. Mä olen kusella taas. En paskanna yrjöile, enkä runkkaamassakaan. Aina vaan uudestaan. 2026 kusella on vaan. Kusella taas. Mä olen kusella taas. Ups. Uudestaan. Mä olen kusella taas. Kusella taas. Mä olen kusella vaan. Uudestaan. Mä olin kusella taas. En paskantanut yrjöily, enkä runkan. Ei jumalauta, siellä tulee superchattia heti kun kustaa. Iltaa taas, onko vielä postittanut arpajaispalkintoja? Hetkinen, Ghost Dogi. Mitäs arpajaispalkintoja? Ootas nyt. Oliko sä listalla tossa? Mutta kiitos Ghost Dogi. Kyllä mä oon muista kaikki sulle lähettänyt. Ghost Dogille olen lähettänyt kaikki arpajaispalkinnot kyllä. Juodaan tästä nyt sitten. Jos Ghost Dog tai joku muu kun kokee, että ei ole saanut arpajaispalkintoa, suosittelen lähettämään sähköpostia sitten. Siis vitsi kun mä en muista. Koska tää oli Ghost Dogi? Koska Trotec-lähetys. Joo, siis oliko tää The Revenge of the Earthquake? On lähettänyt. Se on helposti kuorella lähetetty. Joo, se on helposti kuorella lähetetty. Toivottavasti se ei huku mihinkään. Mä oon lähettänyt se aikaa sitten jo. Mutta tässä on ollut kyllä postin pyhiä ja kaikkea on ollut tällä, että kyllä se varmaan tulee kyllä. Ja se oli se Slipcoveri Revenge of the Earthquake, mikä on lähettänyt kyllä. Jos et ihan jotain omia muista sitten. Mutta siinä oli nyt sitten Videopörssin nämä antimet vuodelle 2026 starttiin. Mennäänkö vielä vapaaseen selailuun? Nimittäin nyt olisi 219 €, mitä on superchatetty. Me voidaan mennä katsomaan vielä sitten seuraavia tärppejä sieltä Videopörssistä, Huutonetistä, mitkä on tällä hetkellä myynnissä sitten. Niin kuin mä lupasin. Thunderbolt heittää 4 €. No kyllä. Sieltä kun tulee superchatti, niin meikä jaksa. Thunderbolt saadaan 4 €. Vielä kun Lotto kusahti, niin kokeillaan vielä täältä. Se on pelaaja, pelimiehen puhetta kyllä. Joo, Skifi-trilogian saat... Hetkinen, Skifi Bluuka. Jouluaaton livessä. Just tämän takia mä sanon, että hei, lähettäkää aina viestiä. Skifi jouluaaton live. Joululähetys. Joululähetys. Mikko Heinonen, Tuti Plotti. John, oisko, Freakazoid. Mulla on 5 voittajaa tässä jouluaaton lähetyksessä. Mun mielestä tää oli just se, mistä mä vielä katoin sen, että kaikki tuli, mutta Lavuaarien kokuse. Mutta hei, laita sähköposti oikeesti, niin ei nyt aleta tässä miettimään tätä. Johnille on tullut Skifi-trilogia. Joo, siis mulla lukee 5 nimeä jouluaaton lähetyksessä tossa, niin ei siinä lue Ghost Dogi. Mutta jos nyt jotain muuta, niin
löytyy, että mä en ole nähnyt jotain. Siis se on täysin mahdollista, että mä en ole nähnyt jotain. Tässä on sen verran, Kosteen vuoden loppu oli kyllä live-lähetyksissä, niin juuri sen takia mä tarkoitan, että niinku, tiedätkö, ei se haittaa tee, jos lähettää sähköpostia. Arvon takaa softa kaatu ja koodikyykky. No siis just näin. Mutta John oli ainakin semmonen, joka voitti sen viimeisen, kyllä sen mä tarkastin. No niin, mutta hei, nyt mennään vapaaseen selailuun, että niin, katsotaan siitä. Meni se Skifi. Joo, Skifi Trilogy oli Special Edition oli tossa, mutta sitä ei taida enää olla kyllä. Voi hetkinen, onks mulla tossa yksi Special Edition? Katos, joo. Mä en muista, onko tätä mitenkään korvamerkitty, tätä Skifi-trilogiaa kyllä. Että kyllä tässä on vielä yksi slippi Skifi-trilogiaa. Mulla on 3 Skifi-trilogiaa. Joo. Noniin. Vielä ainakin 2 arvontaa sitten tulossa. Ja hei, 223. Siellä on vähän pelureita seuraavaan arvontaan, mutta antaa olla kyllä. Antaa olla. Noni, mennään katsomaan. Otetaan vaikka tästä, hijackataan tää sivu tästä. Mennään Huutonet. Tietysti aloitetaan vaikkapa Blu-ray-osastolta. Ja sitten mennään tähän sitten. Window Capture. Nonne, otetaan tästä vielä konsole pois päältä ja pienetän. Oho. Jumalauta. No niin. Tää on joku paskahousu näkymä tässä. Mennään tästä Blu-ray. Vittu näitä mainoksia. Nämä mainokset täyttää kaiken. Alrighty then. Cure Limited Edition Ultra HD. Mä muuten mennä zoomilla taaksepäin tästä. Nyt saadaan järkevämmän kokoiseksi tätä. Näitä mainoksia, saatana runkku. Video Butcher oli kyllä tolla kovaa paskaa harmi. Joo siis, mulla on vielä jossain tallessa se Last Boy Scout Videos Butcher, mutta ei sitä voi julkaista. Se on, siis Warner Brosilla tulee heti banni. Mutta Blu-rayssa isäni on turbomies. Klappjakten! Klappjakten. Ai, superharvinainen. Svenska Pekka. Mä luotetaan ruotsi-versio, mutta en ole ihan varma, onko Klappjakten ruotsia vai onko se tanska. Sanokaa heti, jos tulee jotain kiinnostavaa. Elää ja kuolla LA:ssa. Nyt on kova setti. 2 € lähtöhinta. Nyt on kova setti. 1 € lähtöhinta. Musta jotenkin tuntuu, että me tullaan puhumaan tästä seuraavassa videopörssissä kyllä. Fajani on kullin imi. PS3 tarra. Ui jumalauta.
Mikäs yksin kotona? Hei, mulla muuten on suomikantinen yksin kotona ykkönen. Eksynyt New Yorkissa. Pitäisikö tääkin ostaa sitten? Tää Blu-ray-tarralla varustettu. 49 € get out of here. Get the fuck out of here, man. Ja elokuva, jossa kuuluisasti esiintyy Yhdysvaltain presidentti herra Donald Trump. Mulla on tarralla tässä toi Los Angeles. Ossin Los Angeles. Himäni voimaa, tahdon mä käyttää ja persettä näyttää. Veljenpoika saa aina hullut naururimakat, kun mä laulan silleen, että himäni voimaa, tahdon mä käyttää ja persettä näyttää ja niin. Ai kun se pitäisi se eka myydä 50. Ja persettä näyttää. Hei, nyt sitten. Mä en tiedä tiettekö te sitä, mutta on suomalaisia YouTubejia, jotka on Jape Leffavlogi ja sitten toi Rauli totuuselokuvasta, niin tässä on se heidän kraalin maljansa siis elokuvakokemuksista, tää Howard the Duck. Joo. Ei tarvi muuta kuin katsoo meikäläisen video tässä keväällä, kun mä tein, niin siinä yhdessä sitten tuli kehumaan tätä elokuvaa kyllä. Katoin tämän kesällä Rauli niin, että mitäs Tabukissa tykkäsit kyllä. Faija kun sekoo raivosta, niin sen pahimmista kirjoista on karvainen persi. That's bad, man. Noniin, ei mennä enempää Blu-rayhin. Katsotaan ihan nopsaa. Mä oon vähän koittanut bongata Deadly Spavnia Blu-rayssa, mutta ei oo nyt tullut hyvää saumaa siihen. Mä vähän kallis oli. Se myytiin heti loppuun se Synapse. Ja mä tiedän, että Deadly Spawn, niin se kuvanlaatu ei kauheasti tule parantumaan siitä, mitä se Blu-raylla on kyllä. Siis se on ihan hevon paskaa se Blu-ray. Se on 16 mm kuvattu eikä niin kamala hyvin kuvattu. Mutta tässä on mielenkiintoisia kyllä. Esimerkiksi Cafe Flesh. Tää oli Special Edition. Mä tilasin tän Standard Editionin. Mä en tiedä, tää kaveri, joka myy, niin on hyvä myyjä kyllä tässä, mutta saakeli tää myytiin äkkiä loppu. Nää on vähän näitä, vähän näitä Videocar-syndromeja, XX-hommia, niin ei. Mä ajattelin, että näitä on XX-rated filmejä tarpeeksi katsottavana, mä en tilannut, mutta joo. Tulee Standard Edition sitten kyllä. No, Reanimator Possession, itse asiassa mun selän takana näette, no ei se näy sinne, mutta siellä on Possession just katsottavana. Siinä onkin tossa, niin näkyy Possession, niin pitäisi katsoa toi nimenomaan Second Sightin toi. Ja samoin kuin Reanimator on siinä heti vieressä, niin nämä kaksi siis tarkoitan. Abyssia 11 €, Terminator 25 €, aika hyviä hintoja, ei siinä mitään. Hei muuten, Boogie Nightsin, oon tilannut sen Steelbookin WoW HDltä. Siis se on lähetetty varmaan 2-3 viikkoa sitten, ei ole vieläkään tullut. Mutta joo, Boogie Nightsia odottelen innolla. Ihan vitun tyhmä kuva mun mielestä tää niinku. Joo, mä tajun, että siinä on Heather Graham ja se on tässä elokuvassa, mutta mun mielestä se Steelbookissa oli just oikein hieno kuva kyllä siinä. Niinku, miksi just tommonen? Miksi sitten pitää? Siis se alkuperäinenkin kansi on tosi hyvän näköinen. Mutta joo, ei mä valita ikinä Heather Grahamin kuvasta, mutta niinku se, että voisi olla paljon. Siinä on Nightmare on Elm Street, kaikki Steelbookit samassa ja vielä on muoveissa tää paketti kyllä. Siinä olisi kyllä keräilijän unelma. Pitäisikö mun ostaa oikein tämän? Ja vielä Warner Bros. Kotelo siis saakeli. Siinä on oikein uusi muoveissa kyllä. Ei oo kun ekassa on suomenkieliset tekstityt kyllä. Pitäisikö mun oikein huutaa tää kyllä saakeli? Vaikka mulla on se vaikka mulla nyt löytyy se toi
se Standard Edition, eikä sekään huono, mutta jumalauta, on tässä kova setti kyllä. Marko Miseri myy 280 Urjalasta. Huudan nyt saat. Ai saatan. Mikä Uniap? Siis tää joo, Uniap mainoksia tulee täällä Huutonetissäkin kyllä näköjään. Joo. Aloitetaan tuossa 11 viimeiset arvonat sitten, niin mä katson vielä sitten nopeasti vilkastaan DVDtä. Vai pitäisikö, ai niin Sex-osasto varmaan pitäisi vielä kans katsoa, vai vitsi. Mitäs olisi DVDllä? Haluatteko mä katson Sex-osasto? Hei, kato, Hellboundi. Siinä olisi nytten Hellboundia 120. Mä varmaan sanoin tämän viimeiskin jo, mutta pitäisi Apassin kanssa katsoa toi Hellbound ja Hitmani Norrikselta sitten. Vähän vähemmän tunnetut kovat Norrikset. Ja nyt on paska. No, miten se ottaa? Hei, Wickerman, Suomi-julkaisu, 5 € lähtöhinnat. Jumalan kautta, nyt on kova. Heti huutaisi, jos ei mulla olisi tätä vielä kyllä. No jos kertaa Veini on heittänyt niin paljon supersäätöä, kai me sitten vielä porkkia katsotaan sitten kyllä jo. Nyt on kova hinta kyllä, Suomi-kantinen Wickerman. Aleksi Mäkelä boksi 50. Musta tuntuu, että me ensi videopörssissä tästä puhutaan kanssa. Oli kiva, kun Samvan lainasi tätä Aleksi Mäkelä boksia silloin joskus aikanaan. Joo. En ole kyllä nyt vielä katsonut noita muita siitä sitten. Ai. Skyscraperi. Siellä se on. Anna Nicole Smith. Anna Nicole Smith Skyscraperi. Löytyy vielä se, mikä Michaeli lahjoitti se Blu-ray, niin on vielä katsomatta tässä kyllä. Tämähän, eikö Skyscraperi joskus mennyt 150 tai jotain semmoista crazy? Oho, DVD, John Woo Hardboiled. Niin kaikkihan nyt tietää, että varmaan synnytysosaston vauvakin tietää, että on tulossa Arrovilta ja Shout Factorylta tuli jo, mutta Arrovilta on tulossa se uusi 4K-julkka. Mutta suomalainen DVD on huudettu 30 tästä 24 € lähtöhinnalla. Ja okei, nämä DVD-laatu nyt ei ole mitään kamala hyvää kyllä tässä, mutta siinä on suomenkieliset tekstit kyllä sitten. Ei nämä mun mielestä nämä suomalaiset DVDt ei ole englanniksi dupattu. Ne on ihan alkuperäisen ääniraidalla kyllä. Joo, 150 Skyscrapia kyllä joo, täällä livetetään vieläkin. Kohta vasta alkaa paras osasto. Nyt kaikki lapset ruudun ääreen, kohta aletaan katsoa pornoilmoituksia, jos löytyy jotain hauskaa sitten jo. Nyt kannattaa tilata kanava ja kommentoida sitten sieltä. Ja nyt mennään sitten ennen pornoilmoituksia. Mennään katsoa vielä, mitä olisi tällä hetkellä myytävissä VHS. Mitään, hei, no niin, kattokaa tässä. Jos muistatte, niin 350, eikö se ollut niin? Niin myytiin tänä vuonna Europa Film esittää tää King Kong kauhun saarella. Ja on harvinainen, kyllä on. Mä oon puhunut tästä jo niin monta kertaa, että en nyt jaksa kertailla sitä näitä.
Sitten Paluu helvetistä. Tämä on muuten hauska filmi. Pitäisi katsoa uudestaan. Siis niin tämmöinen, mikä kierrättää vanhoja naisvankila-elokuvan pätkiä. Linda Blair on siinä. Ryntäät paljon. Vai oliko se alasti? Ei muistaakseni ehkä tässä. 5 euroa hyvä lähtehinta kyllä. Ja sitten Rocky 2. Oliko se muuten niitä? Tää multa puuttu. Ei kun Rocky 3 puuttu jo. Ja on kunnon Warner Brosin molokannet kyllä. Tehtävänä tappaa. Leslie Nielsen elokuva. Tehtävänä tappaa. Ja tästähän on se se helvetin hauska se vaihtoehtoinen kansi. Mä oon näyttänyt sitä monta kertaa. Mä en oikeesti jaksa mennä hakemaan sitä, vaikka se on kyllähän sika hyvä, mutta ehkä jonain kertaa. Ja joku on vielä sutannut kuulokärkikynnällä tuohon kanteen jotain. Sitä ei ole kiinnostanut tää elokuva senkään. Ja ihan vitun paska filmi. Siis mä oon katsonut varmaan 2 kertaa ja ihan vitun paska. Mitäs? Justine Ran palvoit. Ui. Mikäs tää tämmönen typy on? Ui. Sitten Suomessa, onko tää nyt 1/4 Al Adamsonin filmistä, mitä on julkaistu Suomessa? Niin sanoisin, että tää on varmasti niistä harvinaisin, tää Blood of the Dracula's Castle, eli Verilinna. Onneksi ei ole Spermalinna. Mutta tosi paska filmi. Sword Kill tosi paska. Polttava kuolema. Spermalin. Serpikokadun tiikeri. Yön saalistajat. Ei vaan yön saalistajat. Destroyers. Sword Kill on ihan hieno kasetti, mutta valitettavan kyllä paska filmi kyllä. Tää on hieno kasetti. Mikäs se hinta nyt? Vittu kun tää leiskau. Mitä sattuu saakeli? 6 euroa lähtöhinta. Voinko laittaa kovemmin? Ei kuulu hyvin. Eikö tää kuulu hyvin tää? Tää on aika lujalla kyllä mun mielestä. Tai siis normaali äänellä. Entäs nytten? Kuuluuko vielä paremmin? Kuuluuko paremmin nyt sitten? Ne. No mä pistin nyt vähän lujemmalle. Mutta suosittelen pistää ääntä sieltä omasta laitteestaan kovemmalle sitten. Joo. Noniin, ei mitään. Soturi ja sokea miekkamies on huippuvilmi. Leikattu, mutta ei paljon. Tää on silti Suomessa kielletty kasetti ja on paljon verta ja suolenpätkiä kyllä tässäkin jäljellä kyllä joo. Volvo Tommila on Sword Kill. Joo, mulla on kans jossain toi Transworld video hyllyssä kyllä. Joo. Ja sitten kello alkaa läheneen 11. Kaikki lapsukaiset on varmaan pois ruudun äärestä, joten sitten mennään sex-osastolle. Hei, tässä on Justine on taas tää sama Justine. Mä taidan mennä naimisiin tän naisen kanssa. Haaremin salat. Kuka tää Justine on kyllä? Mun täytyy varmaan ostaa Justine-elokuvat. 20 senttiä, 40 senttiä yhteensä. Ei olisi kyllä paha. Ei todellakaan olisi paha kyllä ostaa nämä Justinet sitten. Hei vielä sekin, missäs toi muuten näkyy noin. Toi supersäkki on tossa. Supersäkki luku on tossa ton alla, tän kuvan alla, joo okei. Nuu, ei kun nyt se meni ton alle, no. Ei vittu. No niin, nyt on hyvä. Soosi 70s boksin pyörimään taas. Halpaa jynkeröä. Justine Nothing to Hide on hyvä.
No niin, nyt sitten. Yleisön pyynnöstä. Mennään aikuisviihdeosastolle sitten. Nyt mä joudun siirtämään tän nyt varmuuden vuoksi tänne sivuun, koska jos sieltä vähänkin näkyy jotain härskejä juttuja, niin sieltähän tulee hirveä paskahalvaus tuolta huuton. Markus Mandel heittää 2 €, kiitos 2 €. Ei mitään, Markus Mandel, kiitos sinun. Spermalinna. Kiitos. Ja arvonta on vielä tulossa, älä mene pois. Nyt kirjaudutaan sisälle tästä. Ja sitten mennään K18-osastolle, jossa löytyisi vaikka spermalin. Ohoijaa, mikäs heti tuli? Jaha. Oi vitsi. Liian näkyvä tää ensimmäinen sivu tässä. Tommy Lee Cooper 2 € loppuillan tippi, kiitos. Tommy Lee Cooper vielä mukaan arvonnassa. Hei, nyt mä otan vielä yhden juoman sitten, niin päästään rauhassa paneutumaan tähän tärkeimpään osastoon kyllä. Joo, otetaan tästä. Missäs on? Niin, tuolla korkina vai joo. On kyllä ollut hyvä yleisö taas tänään kyllä, se on aina helvetin mukavaa. En mä muuten olisi näin pitkään tässä kyllä. Ei vitsi, tää on radikaalin filmi. Yes. Megapaketti. Okei. Tässä ei kyllä lue mitään takakannesta. 6 huone, megajynkky. 15 eri tyttöä. Joo. Tää taitaa olla mun jälkeen tehtyjä filmejä. Mä en muista, että mä olisin ollut mitenkään mukana tämmöisessä DVDssä sitten. Että tämmönen DVD. Ei oo Al Casino. Mutta epäilemättä tässä on Al Casinon näitä kohtauksia kyllä. Ainakin näyttää tutulta tää. Kukas tää nyt oli tää? Mä en muista mikä tän nimi oli. Se... Oliko toi Silky toi blondi muija? Joo. Sori kun mä en pysty näyttämään näitä oikeesti. Mä mielellään voisin näyttää. Uivelot, kotimainen elokuva. Magic Birds. Kullervo Koivisto. No tää on kyllä itse asiassa aika hyvällä maulla tehty tää kuva kyllä. 20 € ja 50 senttiä on sitten kaupat tulossa tästä. En ole kyllä ikinä nähnyt tätä filmiä kyllä. Tämähän kuvattiin jossain Lapin siellä Jänkässä kyllä joo. Juno Media Destroyers on tosi hyvä. Se on Kirjo H. Santeka. Siellä ihan sikana ammuskellaan kyllä joo. Mennään välineet-osastolle nyt sitten. Ville lähti mulle yhden Radical DVDn arvontapalkinnon, olisiko ollut tiukan jäykkä yhditä filmi. Kyllä se luki 50 kilometriä MM Heat. Todella massiiviset rinnat, silikoonia, Tampere. No niin. Ei voi olla seksikkäämpää kyllä. Päälle puettavat. Mä voisin kuvitella, kun joku mies pistää nää päälle. Niin. Joo. 32 €. Siveysvyö ja häkki. No ne. Nyt sitten kaikki tuhmiaiset. 10 €. Teräs. Lukkoa ei ole sitten. En tiedä. Tää varmaan pistetään kikkelin ympärille tää sitten. Ja... Seuraavan kerran kun Rauli tulee kylään, niin pitää hommata tämmöiset
Imukuppi dildo uusi. Tästä me puhuttiin jo viime kerralla. Seksinukke. Uusi erittäin aidon oloinen, tuntuinen, viehättävä vaalea verikke, aidot hiukset, siniset sinut, paino 45 kiloa, pituus 163 senttiä. 3 väylää käytössä. USB, mitä siellä kaikkea USB ja sitten toi Serial Bus, mitä kaikkea. Mutta nivelet toimivat hyvin, pysyvät siinä asennossa, mihin haluat taivuttaa. Tehtaan laatikossa. 750. Mieti kuinka nolo, satana kun mä en taas voi oikein näyttää näitä, mutta siis mieti kuinka nolo olisi, kun sulla olisi tämmönen jossain vaatehuoneessa ja sitten joku tulee vaikka, niin, tän 750. Firewire ja Lightning. Sulla olisi tämmönen vaatehuoneessa, äiti tulee käymään ja sitten, mikäs täällä on? Voi vittu. tai menee joululounaalle ja mä tuon tyttöystävä ja sit sä toisit sen nuken ja alkaisit asettaa sitä ruokapöytään. Äiti tulee ja rakastuu jättää faijan sen takia. Joo, ei se ole mikään ihan kevyt, jos on 40 kiloa, niin. Ja siis toi on aika iso, 163 senttiä, niin ei ole ihan mikään helppo edes kantaa ympäriinsä kyllä. Pitäisikö ostaa tämmönen testattavaksi ja voin tehdä erikoisvideon siinä, että Videospace testa. Seksinukke, Turussa myydään. Oho. Erittäin aidon tuntunen luksusmalli, jossa vakinassa on vibraattori ja nukke voihkii. Vakinan lisäksi myös anaali ja suu käytössäsi. Tehtaan laatikossa. Toivottavasti tämä on sillä lailla suunniteltu, että jos vaikka sattuu pistää jotain siihen suuhun, niin silloin se voihkinta ei kuulu. Tai se voisi muuttua se voihkinta sitten, mutta se on vähän epärealistista sitten kyllä. Joutuuko ostaa matkalipun, jos kuljettaa junassa? Joo, tää nukke on selvästi deluxe-malli. Mites mä nyt tän näyttäisin teille sillä, että ei jotain paskahalvausta tuu tähän. 950. Nämä on meillä sangen härskejä kuvia tässä, mitä tässä nukesta on otettu kyllä. Että täytyy kyllä sanoa, että ei se väärässä ota. Todella isot tissit kyllä lukee tästä. Testivideo vaan kuuluu. Ähinää ja Ville voihki. Harmi kun en voi näyttää. 950. Oi jumalauta. Ohoja. Rantala on tehnyt nää. No niin, pitäisikö ostaa penishousta? 35 €. Näytetään tästä kun... No, etten taas saa tätä, että niin kun, jatkuva loukkaava kielenkäytö, seksilelujen esittely, keskustelu seksuaalista perversioista sekä seksuaalinen tanssi. Nämä on ne syyt, mistä mä oon saanut joskus varoituksia YouTube jostain algoritmipaskasta. Mutta joo, penishousut. Silikoni vyötärömitta 50-100 senttiä. Penisontto ja halkaisija on 55 senttiä. Peniksen koko mitta on 13,5 senttiä kiveksiin saakka. Aika lyhyt saatana. 13,5 senttiä. 12,5 senttiä. Niin okei, minkä takia jos sä teet se niin penishousut? Miksi sä tekis saman tien kunnon kokosta penistä, eikä mitään vitu 13,5 senttiä? Niin, harmi kun en taas voi näyttää teille. Anneko ainakin sitä metän, jep, niin just. Oli se Hesa Nussi nukkia. Joo, niin Rauli ainakin sanoi, että siellä on joku se mesta, missä pääsee johonkin seksimyymälän takahuoneeseen ja siellä on semmonen nukke, mitä pääsee panemaan.
Niin, mikä tämän... No, olisiko tää sillä lailla, että jos on kaksi tyttöä, mikä pelehtii keskinään, niin voi pistää välillä toinen penishousut päälle sitten. Aina no. Penisrengas klitoriskiihottimella. Siveysvyökalu. Fantastic Pussy and Ass. M-size. Lähtöhinta. Penispumpun pilluti. Myydään kuvan, penispumpun sylinteri ja 6 kappaletta pillutiivisteitä. Joo, siltä ne näyttää, joo. 15 €. Mikä on pillutiiviste? I don't get it. Eikö sillä BB-tyypillä ole joku dollhouse, missä ne nuket aina nusastuu Joo. Mä muuten viimeksi ostin sen pornolehden ja se tuli kyllä postissa. Mä unboxasin sen. Mä en ole vielä kerkenyt perehtyä siihen kunnolla, mutta eiköhän me viimeistään juhannuslähetyksessä perehdytä siihen, siihen julkaisuun sitten. Oliko se Kalle 76 vuodelta tai jotain semmoista? Historian havina, vanhoja seksilöilyjä laatikossa. Katsotaan mikä tää. Girl Starter Kit. Nyt lähinnä keräilykäyttöön. No hei, come on. Kuka ei keräilisi vanhoja seksilöilyjä? Veikkaisimme, että 90-luvun alussa olleet alansa huippuja. Nyt lähinnä keräilykäyttöön. Toki voi käyttää muuten, mutta laadullisesti nykyaikaiset ovat kivempiä ja laadukkaampia. Materiaalia voi olla haurastunutta, kovettunutta tai muuta sellaista. Joten älä unohda, jos haluat sitten marista. Eli nämä eivät ole enää nykyaikaisempia leluja. Nouto Vantaan tikkurilla tai post. Tää on muuten Aaton julkaisu. Se asuu lähellä Vantaan tikkurilaa. Aatto taas sanoi. Se on vittu varmasti löytänyt jostain laatikosta näin. Käytettynä vielä. Myymälä sijaitsee Vantalan tikkurilassa vastapäätä K-Supermarket Yliveto. Okei, eikös Ossin Los Angeles ole myös sieltä päin? Vantaan tikkurilassa K-Market Ylivetoa vastapäätä. Tämä on mun mielestä hienoa, että kerrotaan, että missä tämä on sitten. Taksiaseman kohdalla ja meille pääset myös huomaamattomasti ovesta sisäpihan kautta. Erotiikan liike Punainen Kuu Oy. Ja 193 ihmistä vielä katsoo tämmöistä törkylähetystä lauantai-iltana. Typerä tamperelainen ylipainoinen mies lukee seksi-ilmoituksia huutonetistä. Punainen ball gag, suukapula, silikonitekonahka, 4 senttiä. Aha. Uusi avaamattomassa pakkaus oleva klassinen, mutta innovatiivinen silikon ball gag, pallo, suukapula, punainen pallo, läpimältään juuri sopiva 40 milli. Silikoni on miellyttävä, mutta jämäkkä materiaali, ei riko suupieliä, eikä muutenkaan ole tarpeettoman epämukava. Aikuisten vastuullisen hauskan pitoon. Tai no, heittäydytään, eihän tuohon muutenkaan tukehtuakaan voi. Ei kuitenkaan nautittavaksi sisäisesti. Hullut päivät, nyt halvalla. Laskin hintaa. Kiinnostaako joku muu väri vai pitääkö sointua naapurin verhoihin? Kysy. Pari muutakin vaihtoehtoja saattaa löytyä sattumanvaraisesti. 9 €. No ei ole paha, ei ole paha. Spermalin. No niin. Nyt on välitietä lähtenyt. Mennään lukee, olisiko täällä noita lehtiosastoa sitten? Mitä lehtilöytöjä? Joo. Tää pitäisi nimetä Spermalin. Uutuudet. Seksilelu uutuudet. Okei, lehdet ja kirjat. No niin. Jallu Lollo. 13 kappaletta, 18 kappaletta.
Nippu vanhoja miesten lehtiä. Erotiikan maailma. Nippu vanhoja jalloja. Halo. Kalu 3/96. Lehti on hyvä kuntoinen. Big Boot. Dian Hansson. Big Boot Book. Eli kuvia isoista pyllyistä. No, ei varmaan mikään huono kirja kyllä. Sitten High School Special, Five Fist Fucking. Tää kertoo Raulin lukioseikkailuista. Hän on nimenomaan vastaanottavana tyyppinä. Mä en jo pelästy. Joo, tää on erittäin härski lehti niin. High School Special, Five Fist Fucking. Tää ei missään olosuhteissa sovi kenellekään silmille kyllä tää. Joo. Herranjestas. Jesus Christ. Uulala. Uulala! Uulala! Ratto 2/81. Charlien enkeli. Alkupisteessä. Matka Taimaahan. Persettä saatu. Well, I'm sure about that. Suomen suurin miestenlehti Marietta kohtasi Kanarian gigolot. Sepä se, että miettikää silloin, ei tästä edes ole kauhean montaa vuotta. No varmaan 20 vuotta. Mutta siis Prismassa R-kioskilla oli siis ne oikein tosi härskiä pornolehtejä oli. Mä en tiedä, onko enää niin kuin edes R-kioskilla jotain miesten lehtiä siinä. Jos ne on varmaan jossain vitrinin takana. Niin. Jermu 2/70. Tosimiesten aikakausilehti. Joo, tää näyttääkin hyvältä lehdeltä kyllä. Hämmästyisitte, jos tietäisitte, mitä kaikkia teille tarjotaan. 2 jämerässä aikapoikien lehdessä nimittäin joka kuukausi Jermu tarinoi iskevästi miesten mallin tapahtumista ja tilanteesta, johon ei aina sitten tarinoida. Rikospoliisi mukana. Okei, mitä rikospoliisi tekee siellä mukana? Niin kuin? Jallu 6/94. Urpo Leppäsen Private Show seksiklubissa. Hollywoodin isotissit. Itse, kukahan tuossa on Hollywoodin isotissit? Varmasti pakko olla toi Skyscraperi. Mitä se on taas muistikatkos? Anna Nicole Smith. Pakko olla kyllä tässä lehdessä. Onko Ville zombiasun arvostelu? En ymmärrä, mitä tarkoitat. Mennään vielä yksi sivu sitten. Mitä? Hei, hetken. Wait a second. Mummon alusvaate. Mummon mallikansio. Aikakausilta 95-2006. Okei, I don't get it. Mummo Vainan mallikuvia kohtuudella katselluista kuvakansioista. Hustler, Playboy, Erotikats, Jallu Suomitytöt. 19. Miten niin mummon? Muistan, kun Lynn Lemain kävi Suomessa ja pölli Iiro Seppäsen rahaa. En voi kyllä väittää, että olisin muistanut tämmöistä asiaa kyllä. Extreme Special, Lolitas Anal. Kyllä, tämä ei yhtään liioittele tämä kuva kyllä.
Rupert Bondak. Men Only 3/85. Homolehti vai? Ei, tää oli ihan... Kyllä tässä on naisia tässä kuvassa selvästi. Very best of 50 and over 3. Eli, jaha, okei, 50 and over. Nämä ei ole mitään, tiedätkö, Pornhub yli 50. Nämä on ihan kunnon yli 50, tiedätkö. Taksikuski rakasteli Ulan tukkoon Kotkassa. En tajua. Siis Ula Radio vai? Mutta Ratto 4/1979. Suuri tyttöparaatti, 15 sivua, 10 kaunotartaa. Monsieur Mosse ja poikaystävä Nakuin. En mä halua nähdä Monsieur Mosse ja hänen poikaystävänsä Nakuina kyllä. Näin Pori rakastaa. Sen mä haluaisin nähdä kyllä. Siellä Veli-Pekka Koskinen sanoo, että viimeiset ajat kun pornolehdet jollain tavalla elivät, oli se aika kun vielä saa DVD-messissä. Tämä kiinnostus loppui kaikki. Erikoislehtiöt jossain erikoisparissa elävät jollain tavalla. Joo, mutta siis kyllä mä sanon, että internetin räjähdys, niin se oli se viimeinen kuolinisku siihen sitten, että tiedätkö. Ei enää ollut kannattavaa, tiedätkö, niin kuin julkaista lehteä. Ja siis se justi, että tiedätkö, kuka tahansa pystyy, niin kuin, varsinkin kun tuli nämä laajakaistat, niin ei ollut mitenkään edes niin kuin puhelinlaskun takana se, että tiedätkö, sä latailet jotain pornokuvia vaan. Se on niin kuin käytännössä unlimited se, mitä sä voit ladata kyllä. Vittu tää ostattaminen saa pääpunassa, jos hyväksy näitä viestejä. Ai jaa, mä en huomaa yhtäkään, mutta hei, siellä Tutipuntti on ahkarana adminina siellä hyväksymässä viestejä kyllä. Monsieur Mosse oli kova juttu Tampereen yöelämässä aikana. Ai jaa. Siis nimi on kyllä tuttu, mutta tää ei ole kyllä nyt semmoista, mitä Pikkuville olisi kyllä niin kauhean tietoinen ollut kyllä tästä. Mutta joo, hei, nyt aletaan olla ihan loppupuolella. Vielä otetaan arvonat tässä. Jos haluat osallistua, niin pistä superchattia. Jos haluat vielä lisää arpajas lipukkeita, eli superchatti-arvonta ja sitten vielä supersäkki-jäsenet-arvonta otetaan tähän vielä loppuun. Joo, katsotaan vielä yksi lööppi-osasto täältä kyllä. Joo, Alaston Suomi. Silloin aikanaan tehtiin yhteistyötä pitkänkin kaavan kanssa. Härski oli hyvä jätkä, joka sitä veti. Mä en tiedä, onko Härski enää nykyään. Ei Alasta, anteeksi, joo, nyt mä sekoitin seksitreffeihin. Joo, mutta siis on mä Alaston Suomi jätkätkin tavannut kyllä. Ja sehän oli kans Tampereelta, mä en tiedä, onko enää. Mutta itse asiassa siinä, missä mä nyt asun, niin ei ollut kauhean kaukana toi Alaston Suomen toi serveritila. Mutta en todellakaan tiedä, onko enää. Siis tää oli tyyliin niin kun, varmasti 20 vuotta sitten, kun mä siellä kävin. No okei, ehkä ihan, sanotaan 15 vuotta. Joo. Hassan Osman, Jallun haastateltava, en tiedä kuka se on. Naku kiekkoilua. Soita kontakti-ilmoitus Lemmen Posteljoonille. No en soita. Kisu on Tampereen karaoke-emäntä. No herranjumala, jos on muuten aika isot tissit kyllä. Hyvistä herroista tuttu Hassan Osman. Okei, eli se oli se, varmastikin se, mikä se oli se tollu, ei kun, mikä, hyvät herrat saattaisi olla nykypäivään suhteutetuna kohtalaisen rasistinen TV-sarja kyllä. Mikä ei mahdu perseen eikä pärise, venäläinen perseen päriset. Noniin. Freakazoid. Arvontaa vielä Freakazoid 85, kiitos. Illan viimeinen superchattaja ja vuoden ensimmäisen lähetyksen viimeinen superchattaja. Joo, nokikeppi oli se termi kyllä, mitä kauppaneuvos Paukku käytti kyllä. Ja voi olla, että siihen on joku syy, minkä takia hyviä herroja ei ole uusintana näytetty kyllä
varmaan 30 vuoteen kyllä. Joo. Mutta eiköhän tässä ala ole nytten videopörssin antimet tältä illalta. Oli hauska ensimmäinen lähetys kyllä. Ainakin mun puolesta, toivottavasti teidänkin puolesta. Helvetin hauskana teille puhua näistä jutuista kyllä. Ja näin. Mutta nyt sitten vielä arvonnat, eli superchattaajien arvontat, osa round number 3. Ja sen jälkeen vielä supersäkkijäsenten arvonnat sitten. Ja sit voidaan sanoakin, että Soronno. Tässä onkin nyt, ei ole kauhean monta eri nimeä, että nyt tulee helvetin kova arvonta kyllä. Ai niin, The Veini on vielä edellisestä erästä tossa kyllä. Joo. Niin. Yes. Eli arvonta siitä ja sitten niin. Täytyy muistaa The Veini ottaa tossa, koska ne tuli sen jälkeen kyllä sitten. The Veini. Joo. Elikkä noin viimeiset tosta. Noin. Illan viimeinen superchattaajien arvonta sieltä sitten ja sitten aletaan hyvästeleen jäähyväiset tältä viikolta. Ei tältä viikolta, koska huomenna vielä se videotalkki, eli Vinegar Syndrome Subscriber Setti. Mutta nyt sitten sieltä se lähtee viimeistä kertaa tänä iltana. Sieltä se lähtee taas. Se pyörii sittenkin, kuten Galileo Galilei sanoi, satanan perkeleen runkarit, vittuun kirkkoherrat. Sieltä se lähtee. Ja äijät on pistetty riviin, satana. Sieltä tuli pommi alkaa, satana. Tokion palopommitus Räytteen tiellä. Miten se tänne on tullut sieltä, satana, Tokiosta tänne? Ei, se on Hiroshima, ei se ole Nagasaki. Ei se ole mitään muuta kuin Raatteen tie, satana, kovin Terminaattorin teurastusperilöily. Sieltä äijää on tipattu. Ghost Dogi, ei tippu. The Vein vastaan The Vein. Mä olin ihan varma, että The Vein vastaan The Vein koskaan aikaisemmin Video Spacein historiassa ei ole ollut The Vein 3 kertaa. Tämä The Vein on kolmas kerta. Tämä on varmasti Video Space historiassa ensimmäinen kerta, kun The Vein kolminkertainen voittaja peräkkäin. Kolminkertainen voittaja. Veine. Voiko tää olla? Herranjestas. Oh my god. Holy shitballs. The Veini hävisi. Holy shitballs. That was some prime fucking. Holy shitballs. Siinä oli eri kova. Joo, The Veini on nyt 3. kertaa. 3 peräkkäistä. The Vein. 3 peräkkäistä arvottaa peräkkäin. En muista koska olisi näin ollut. Mutta nyt sitten, hei, superchattia, ja hei, nyt pyydän tosi paljon anteeksi, mä en muistanut katsoa näitä uusimpia, tää ei ole päivitetty lista. Jos jonkun nimi puuttuu tästä, niin sano ihmeessä. Mutta nyt otetaan lauteille nämä, siis tää on se lukee se päivämäärä tossa, koska on viimeistä tarkastanut sen, mutta eipä tää nyt yleensä kauhean tiuhaan muutu kyllä tää supersäkki jäsenten lista, mutta jos nimesi puuttuu tästä, niin sano se ihmeessä sitten, niin lisätään se tähän pelipöytään niin sanotusti. Mutta nyt sitten, onko paikalla supersäkki jäsenet? 19.12. on tää lista viimeksi päivitetty, eli pari viikkoa. Elkemp, CB Fin, Niko 75, Someday, kylläpäs tää menee hitä, Korodei, Mies Velatasta, Niko Räsänen, The Vein,
Voisiko olla niin? Voisiko olla niin, että The Vayne veisi vielä 4? Siis tää olisi niinku match made in the fucking heavens. Siis jos näin olisi sitten. Mutta kopsataan tätä tää nimilista sitten, ja jos nyt joku vielä puuttuu siitä, niin mä lisään sen siihen kyllä. Jos joku sanoo sen, seuraavalla kerralla mä tarkastan sen vielä paremmin. JK, Te Sampola, Timo M, California Jani, Markus Käänsäkangas, Marko Noma, Juhani Mäki Ainali, Bobby Lupo, Dream Evil, Mikko Heinonen, Samman Tre, Marko 71, Konero, Jakke Rautio, kiitos kaljasta, Savikko 24, Niko K, Juuso Paakko, Te Kaippaja, kerran 2. Ja lisäänpä vielä sitten myös kaikkien nimen tässä, jotta täytämme sääntövelvollisuuden YouTuben arvontasäännöistä. Kerran 2. Einari Keskiaho, Kaima Perkele, Team Ketunleipä, Henk Meisters, Harri Jokin, Baritoonisti, Kökkö 83, Antti Kökkö, Freakasoid 85, Danket, Yläpelti, Nappioilla Jaepis, 313 ja Oisku, siellä ne on. Kaikki kunnia Supersäkin jäsenen annettakoon, hallelujaa, hallelujaa. Ja sieltä se lähtee, viimeinen arvonta, ja kaikki on myös sinne lisätty sinne. Ei ole tullut viestiä, että joku olisi puuttunut, mikä on positiivinen enne kyllä tähän arvontaan, että se on varmaan ihan hyvin kuitenkin organisoitu. Ja sieltä se lähtee. Sieltä se lähtee. Jumalauta, sieltä se lähtee. Ja sieltä se lähtee. Viimeinen arvonta tänä vuonna, viimeisessä lähetyksessä, saatana ensimmäinen, voiko se tulla The Vayne, voisiko olla 4 kertaa voitettu, The Vayne on vielä pelissä, mutta siellä Rattentiellä satana, se vie pyörii sittenkin, Rattentie pyörii, The Vayne pyörii sittenkin, Baritoonisti tipahtaa, ei tipahtanutkaan, mä katsoin väärin, Timo Noma, Papillupo tipahti, Cordell tipahti, Dream Evil tipahti, siellä Baritoonisti tipahti, Niko 75 tipahtui, ei voi olla totta, The Vayne on vieläkin mukana, ei Keskiaho tipahtaa Marko Noma, The Vayne! Ei tullut 4 kertaa The Vayne sentä. Marko Noma, Niko K, Marko Noma, Niko K, kumpi voittaa, kuka vie viimeisen palkinnon? Ensimmäisen lähetyksen viimeisen palkinnon, se on aina paras, kuin en tiedä onko se paras, mutta se on kuitenkin jotain, The Vayne ei vienyt, mutta sieltä tulee, Niko K, tulee, todella kova, Niko K. Holy shit balls. Onko siellä paikalla Niko K? Tässä uudessa versiossa voi voittaa, vaikka ei olisi paikallakaan kyllä. Niko K. Nyt heitetään tästä Niko K. No niin. Niko K. En tiedä, onko Niko K paikalla, mutta sen mä tiedän, että on ollut tosi hyvä lähetys ainakin mun puolesta. Jälleen kerran haluan kiitellä sieltä kaikkia kanavan jäseniä, kaikilla kanavan tilaajia. Jos et ole vielä tilannut, niin tilaahan kanavaa. On tullut vissiin 1 tilaaja tämän lähetyksen aikana. Onko tullut toista? Katsotaan sieltä. Ei ole tullut kuin 1 tilaaja, eikä se mitään. Se on hyvä. Yksikin tilaaja on aika hyvä. Kaikille kanavan jäsenille, Supersäkki-jäsenille ja Uijujui-jäsenille kaikista kiitoja, kaikille superchattajille. Jos ette tule huomenna katsoa videotalkkia, niin nähdään sitten viikon päästä. Jos en ihan väärin muista, Apasin kanssa suunniteltiin se, että olisi viikon päästä meillä on synkkäaiheinen live, eli 2025 vuonna kuolleet julkisuuden henkilöt, top 50. Niitä on meidän tosi pitkä lista. Jos ei se nyt ollut ensi viikonloppuna, niin sitten se oli jollain toisena viikolla, mutta siis tammikuussa kuitenkin jo. No niin, nyt toivotan teille rakkaat katsojat oikein hyvää yötä ja kiitos seurasta ja palataan sitten seuraavissa tulevaisuuden aiheissa. Olkaa iisisti ja muistakaa ottaa rennosti.